Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita. Tässä aamukahvin merkeissä mennään nyt. Mä katson nyt puhelimella, että tämä pyörittää hyvin, koska tuossa on se ongelma ollut, että kun lähtee toiselle välineelle pomppimaan, niin se ei tykkää tämä ohjelma siitä. Katsotaan nyt löydäisikö tätä täältä. Tuolla se on ja ei saakaan vielä ainakaan toistu tosta. Toistuuhan se kuuluu. Morjes vaan joku. Joo, toimii se. Morjes vaan Jokisampa. Kiva, että olet vielä paikalla, kun tuossahan se ähtärissä oli se moottori, jotka onnettuus, vai mikä se oli, jäihin meni porukkaan. Mä pelkäsin, että olit mukana, niin hyvä, että et oli. Huomenta vaan Petri Hourula. Täällä kahvia nyt kiskotaan jo. Kohta on Hourulan motti mennyt, kun tän juo. Hyvää huomenta Miia. Ja eikö ole kiva Miia, kun alkaa nyt näin aurinkoinen ja keväinen viikonloppu. On kyllä hienoa. Eli tästäkö se kevät nyt alkaa? Mä katsoin, että pitkin Suomea on aurinko paistaa tänään ja tuulikin on tyytynyt ja niin edespäin. Me saadaan hyvä viikonloppu tästä aikaiseksi vielä. Että siltä pohjalta niin kiva päivä. Vähän pikkasen on semmoista nuhantynkää, mutta mä en ottanut allergialääkettä, kun oli eilen ulkona, niin keväiset siitepölyt käy nokkaan, niin tässä mennään. Kesää odotellessa, mutta nyt kevätkin on kiva, tänään on kiva päivä. Vetellä on 3. motille laittu tippumaan. Jokisampala ateriakuljetusta viikolla. Mullakin alkaa sitten se röi olemaan tuossa ajankohta. Se on ihan kiva. Saa kesäfyrkkaa niin sanotusti. Joo, kyllä se tästä lähtee tämä kevät mainiosti käyntiin. Ja tosiaan itsellä on se paino pudonnut sen, 6 kiloa oli silloin parhaimmillaan, että varmaan kilo tullut takaisin, kun tuossa on kauhean nälkä, niin siinä 110 kieppeistä ehkä pikkasen yli on tällä hetkellä. Että semmoinen ihan kohtuullinen paino. Nyt täytyy varmaan tarkkailla, mitä syö, ettei ei syö ihan kaikkea, mitä mieli tekee. Omalla tavallaan nyt toi ruisleipä ja vehnäleipä on pois, niin siinä ei ole semmoista mielitekoa niihin. Mutta tuurailua olla talvella silloin tällä väli viikonloppuna. Sehän on hyvä setti sellainen. Tervepä terve, erittäin hyvin sanottu. Ja huomenta Samulle ja mukavaa keväistä viikonloppua molemmille teillekin. Ja kesän hommista ei tiedä milloin alkaa, mutta se on kiva nyt ajella, kun on tämmöinen aurinkoinen kevätpäivä. Niin osittain tietysti on liukasta tuo paikka paikoin, mutta pikkuteille. Mutta muuten hieno viikonloppu tulossa ja Jokisalon puistotyötä Elva Taras muuta ei tiedä milloin alkaa. No se kuitenkin, että on jotain valoa tunnelin päässä. Tuossa eilenhän oli tommonen, että tuolta Tampereella oli ajanut roska-auto junan radalle. Ja se on aika lähellä sitä Nokia-areenaa, mistä se on vetänyt sinne aitojen läpi radalle. Junaliikelle oli ihan sekaisin eilen. Ja Lassila Tikanojan roskapuski ilmeisesti oli tämä. Mutta sen mä huomasin tuossa, että siitäkin aika paljon kaikennäköistä huhua liikkuu, että mitä siinä oli tapahtunut. Mutta poliisihan sulki pois sen jo, että alkoholilla ei ollut osuutta tuossa, että vaikea sanoa, että onko siinä vaan sitten ollut, sehän tapahtui 7 aikaa aamulla, että onko siellä ollut sitten niin liukasta, että se on yllättänyt kuljettajaa vai joku paniikki iskenyt sitten, kun lähtenyt auto sliiraa ja
pitänyt painaa jarruun, niin on painanut kaasua. Emmehän me voi tietää, mutta voihan se myös kyllä sairaskohtaus tai joku, ei sitä tiedä. Mutta aika hyvinhän tuommoinen roska-autokin on mennyt aidoista läpi kyllä. Sinänsähän se oli hyvä puoli, että se meni tuolle Nokia-areenan puolelle, eli koski enemmän Tampere-Jyväskylän rataa. Eli se oli ehkä siinä se parempi siltä osin, että pääratakin oli jonkun aikaa suljettuna, kun sähköt oli poikki, mutta junaliikenne pääsi kulkemaan sitten jossain kohti. Muutama tunnin myöhästys tuli. Jokisamppa on jep suunnilleen 3,5 tunnin päiviä. Samulla on 3. mukillinen menossa kahvi. Se on Petri Hourulla 1,5 mottia sillä. Viltti kertoo, että onko vetoja viikonlopulla viritetty. Ei ole kyllä mitään pelejä viritettynä. Eli mä katsoin tuossa noita vakiotakin, niin siellä on jotain alasarjoja, koska maaottelut painaa taas päälle, niin ei ole mitään peli-intoa kyllä. Jos yhden lapun laittaa lottoa niin, ja eurojackiin, niin sekin on nyt paljon. Saa nähdä, saanko laitettua. Mutta mitä sanoo, toipa kiva yllätys. Tämä lähetys tuli itsekin jo ajoissa herättyä. Joo, tämmöinen perjantai. Mitäs Petellä on viikonloppuna mielessä? Kävely ilmahan loistaa. Mä en tosin tiedä, onko siellä pikkutiet vielä ihan umpijäässä vai onko ne jo sulannut. Jokisamppana tuli uutinen, että ei ole kenenkään oma vika, jos ei töitä saa nyt. On niin heikko työ. Niin maaottelutauko, joo. Ja Suomi-Malta tänään. Joo, en tiedä, onko siinä mitään pelaamista. Että kyllä nyt Suomi ton voittaa. Vai voittaako vilttiketju? Kyllä mä sanoisin näin, että Suomi ton voittaa. Mutta vakioon on turha mitä laittaa. Mä yritän keskittyä siihen vakio ykköseen vielä. Ja nythän on semmoinen tilanne, että jos me saataisiin Englantiin oikein kunnon myräkät ja urakelit, niin ne on joskus keväällä ollut parhaita niin rivillisesti noi vakiopelit, kun on kurakelit, niin yllätystuloksia on enemmän. Vilttiketju meinaa, että alle 2,5 maalia otti Suomi 1-0-2. Mä en kyllä vilttiketju usko tuohon. Mä sanoisin näin, että Suomi tekee vähintään 3 maalia. Mutta tämä nyt on tämmöistä. Enhän mä mistään mitään tiedä muutenkaan. Mulla on kaikki pelit mennyt päin persettä. No joo, nyt osui niin HPK S tasapeli osui kyllä tuossa, kun pitkä veto laitoin, mutta siinä on semmoinen huono puoli, että mä pelasin kaikkiin 4 otteluun tasapeli, että siinä jäi pikkasen miinuksen puolelle siinäkin hommassa. Se on vähän kuin Kenoa pelaa, niin aina siinä vähän jää miinuksen. Jokisamppa sanoi, että oli myös suunniteltu, että väestö saatava kasvaa, että onko nuoret talkoisiin. Niin Jokisamppa. Viikonloppu aurinko paistaa, niin ei muuta kuin ähtäriläisiä tekemään. Huomenta vaan Kai Mikael. Heräsi jo 7, nyt hieman kahvia, crossrunner 30 minuuttia, samalla tätä katsellen. Juu, sä vetelet crossrunnerilla aamureenit. Se on kyllä hyvä ton yleiskunnon kannalta tuommoinen crossrunner. Vilttiketju sanoi, että maltillisesti Maltaa vastaan. Miia sanoo Kai Mikael, että heräsin kanssa 7. Jokisamppaa sanoi, että illalla olisi aikaa, kun työt alkaa vasta 10. Niin, kerkesit pari ähtäriläistä lähettää alulle. Mutta muistahan semmoinen Jokisamppa, kun rupeaa tekemään noita ähtäriläisiä vähän enemmän, niin se on kallista hupia sitten, että lasten teko ei ole halpaa hommaa kyllä. Jotkunhan ei ole siihen panostanut, ne on vetänyt senkin kurkusta alas, että se on hyvin kallista puuhaa. Vaikka se tekohetkessä ei välttämättä maksa paljon, mutta jälkikäteen ne kulut on aika isot sitten. Samu on herännyt 4, kun uni loppu kesken.
Mikä Oulu -3 tyttön näpit jäätyy saamulle hennoissa hanskoissa. Mutta plussallehan sielläkin tänään vissiin menee, kun aurinko paistaa pitkin Suomeen. Pete laittoi yksityisviesi, jos sitten katsot, älä kerro muille. Joo, katsotaan mitäs Pete on laittanut. Mä juokin eka tän kahvia, mä voi kahta asiaa. Mä oon tyypillinen mies, ettei voi kahta asiaa tehdä samaan. Näin naiset ainakin valehtelee, mutta katsotaanko. Joo, niin. Tuossa on tämmöisiä käytännön juttuja tullut tehtyä kaiken näköistä. Ja tänään mä kattelin aamusta niin niinkin mielenkiintoista kuin Helsinki-Vantaan lentoasemaa, kun koneet laskeutui ja nousi. Onpa muuten hyviä videot oli tänään siellä. On mulla kyllä mielenkiintoisia. No, mä katselen noita lentokenttää. Madeiraakin mä aika paljon katsonut, mutta jostain syystä ne on siirtänyt kameran liian lähelle niitä jollain tavalla. Se ei näy enää niin hyvin, mutta Helsinki-Vantaan kentän koneita on kattanut laskeutumia nousuja. Se on kyllä ihan viihdyttävää. Siinä rentoutuu. Samu sai 4-5 tuntia nukuttua. Joo. Mä en tiedä, mä menin itse nukkumaan joskus 20:10 ehkä, olisiko ollut. Ja sitten semmoista sekalaista unta ja heräsin tuossa joskus vähän ennen 5 mä kävin vessassa ja sitten mä menin takas nukkuun ja heräsin tuossa joskus vähän vaille 7. Ihan voisi sanoa, että kai tässä on nukuttu sitten. Jokisamppa nukkui 7,5 tuntia, mutta Jokisamppa nuori, niin sä oot kasvavassa iässä, niin silloin pitää nukkuakin pitkään, mutta rupeaa ikää tulee, niin unen määrä vähenee. Mia nukkui tosi hyvin ja Mia nukahti ennen 23 aikaa. Joo. Sitten kun rupeat menee 10-9 aikaa nukkuun, niin sit sä oot vanha. Näin mä oon ajatellut. Mä menin ennen 10 ja rupes väsyttää vaan niin helvetisti. Mä katsoin telkkarista Farmi Suomi ensimmäistä osaa. Eli sinänsä, vaikka se on sille käsikirjoitettu ohjelma, niin onhan se vähän viihdyttävää kyllä, mutta joo, sitä tuli katsottu ensimmäinen osa. Tänään voisi katsoa toisen osan. Pete sanoi, että pikkasen vajaa 7 tuntia nukut, mutta riittävästi. Oliko Petellä se snorkkeli käytössä? Oliko sulla se snorkkeli? En muista. Mutta silloin, jos aika hyvin pystyy nukkumaan, jos 7 tuntia voi snorkkelin kanssa nukkua. Se on paljon kyllä. Ilmeisesti siihen tottuu sitten. Mutta mä en muista, oliko sulla se snorkkeli. Mutta jos ei ole ja noin hyvät unet, niin ei kannata kyllä hankkiikaan. Joo. Katsotaan mitä näkemme tällä. Sulla on C-Cup-laite, onko se sama sitten? Niin? Joo, mä Pete näin ton, en mä kellekään sano, ei se mulle kuulu edes nyt yhtään mitään. Eipä se mulle mitään merkitystä ole tosta. Yleisesti ottaen mä sanoisin näin, että se on ihan, jokainen elää omaa elämäänsä ja näin se pitää ollakin. Mä oon yrittänyt itsekään oikeastaan omia asioita jaksa sanoa kellekään, kun ei ne kellekään oikeastaan kuulu. Että tupetellaan sitä, mitä itse halutaan, että turha oikeastaan kysellä enää paljon mitään, en mä jaksa mitään vastailla, kun ei se kuulu kellekään, kun mä en ole holhouksessa. Eikä
se riittää, että meillä on puhelimet, jotka vahtii meidän liikkeitä, niin ei niitä muuten sen kummemmin tarvitse kertoa, että piruako se kellekään kuuluu. Mä oon tässä avoimesti kertonut kaiken näköistä ja silti niistä, mitä mä oon avoimesti kertonut asioita, niin silti niistä keksitään valheita ja muuta paskaa, niin miksi sitä kertoo sit yhtään mitään? Eikö se ole parempi, että keksii suoraan sitä valhetta ja paskaa, niin ne jää se valivaihe pois. Ne on paljon valheethan on paljon kiinnostavaa, kun totuus on tylsää ja valheet kiinnostaa enemmän. Mutta joo. Markus sanoi, että aamupuurot ja kahvi ja uniopelaite näyttää 6 tuntia 57 ja tuli nukuttua salille päivällä muutama työpaikka Hamas Vantaalle ja Keravalle. Joo, mullakin on tänään salireeni edessä ja tänään mä vetoja ajattelin vähän tehdä, mutta ei nyt mitään maastavetoja tai muuta, että kyllä rauhallisesti mennään vielä, mutta olot on ihan hyvät ja ihan normiolot ja tuossa tuli eilen juteltua tästä asiasta, niin mullahan on siis pitkän aikaa ollut se veto pois ja muuta. Ja ilmeisesti se johtui juuri, tämä vaiva olikin vähän niin kuin pitempiaikainen, eli se oli siitä johtuen, että oli niin kuin virrat pois. Nyt on ihan toiset olot, virtaa on ja intoa ja kaiken näköistä muutakin. Eli kyllä tuommoiset meillä ties kellä on kaiken näköistä vaivaa, mitä ei heti tiedä, että ne tulee jossain vaiheessa ilmi, niin se vaikuttaa. Että ei se pelkästään vaikuta ehkä aina tämä synkeä talvi ja pimeys ja kosteus ja märkyys ja mitä nyt pakkanen, että se voi johtua, että siellä taustalla on joku sitten elimellinen ongelma, mitä ei nyt silleen tiedosta, kun ei ne päälle päin näy. Niin se voi olla siitä, että oli semmoista alavireisyyttä jonkin asteista. Mutta yksi, mikä Mia on kyllä selkeä, että kyllähän mä viime vuonna otin ehkä vähän liian monta kertaa alkoholiakin. Tuntuu siltä, että sekin voi vaikuttaa, että oli vähän veto poissa. Toissa vuonnahan se oli vielä vilkkaampaa, kun oli niin hyvin multiliveä silloin, mutta kyllä sekin voi vaikuttaa, että pysyy tuosta alkoholista erossa. Tietysti rommia silloin tällä, niin sehän on ihan kuuluu juttuun, mutta ei sitä kyllä usein kannata ottaa. Kyllä olisi kamala ajatus, että jos nyt pitäisi viikonloppuna ryypätä, niin kyllä mä lähtisin karkuun sitä asiaa. En kyllä alkaisi ryyppäämään. Tuossa mä yksi päivä otin muutama kalja ja se oli ihan ok. Jano lähti. Mutta kyllä sitten kesällä, kun on aurinko paistaa ja tekee auringossa, kun etelässä aina sen kaljan ottanut, kun on kävelyllä ollut, mutta en mä tiedä, onko sekään niin välttämättä. Pete sanoi, että et kai sä viime vuonna ottanut yhden käden sormin laskemaksimis 2. Joo, mutta Pete, se on mulle paljon sekin. Se on aina suhteellista, että mikä kellekin on paljon. Sanotaan, Pete, jos mä joutuisin tuommoisen yhden kopan juomaan, niin se olisi mulle paljon kyllä. Se olisi raskasta settiä. Siinä menisi monta viikkoa aikaa. Samu sanoi, että onneksi kohta hiekat lähtee käyntiin, niin pääsee pyörälle, ei tarvitse pelätä rengas rikkoa. Eikö sinulla Samu ole paksut renkaat siinä pyörässä? Eikö ne tehoa? Huomenta vaan, Katja, ja mukavaa kesäistä, tai ei kesäistä, mutta keväistä perjantaita ja viikonloppua. Jokisamppa oli viime viikonloppu Uumajassa, siellä ei ryyppäillä paljon. Joo, tuosta junahässäkästä tuossa aamulla puhuttiinkin just, että Lassila Tika ja roska-auto oli ajanut tuonne junan radalle ja sitten varoin spekuloitu on ollut siinä tästä asiasta ja aika paljon siinä on just sitä spekulointia. Ei ole selkeästi kerrottu, että oliko se sitten joku ajovirhe vai oliko se sairauskohtaus tai mikä tahansa, mutta alkoholilla ei ollut osuutta asiaan. Pahin, mitä mä itse kuulin, tai oikeastaan pahin, mutta
pari henkilöä käveli ohi ja ne puhui tästä onnettomuudesta. Se ukko sanoi hyvin tietävästi, että se oli joku ryssä, joka ajoi sinne. Näin hän sanoi, ohikulkija. Mä mietin vaan, että tämmöisestä tapahtuu tämmöinen juttu, niin huhuja lähtee aika nopeasti liikkeelle. Totuus voi siinäkin olla tylsä, että se vaan on henkilö ajanut ja ollut liukasta ja ajovirhe ja panikoinut ja painanut jarrun sijasta kaasuun, niin siinähän se on. Mutta ihmiset tykkää niin aina semmoisista huhuista ja tämmöisistä. Ne on kiinnostavampi, kun totuus voi olla tylsä. Jokisamppa sanoi, että kaupassa vaan 3,5% kalja. Niin, kakkosoluttahan Ruotsissa on tunnetusta. Ari Korvakin siellä keväisellä mielellä. Aurinko paistaa ja fokeli tsunga. Kai Mikael tulee kirjoittelemaan, kunhan veivaa crossnoin 30 minuuttia liikunta ottaa paljon uniapnea. Mullakin tänään on AHI-indeksi 0,1, mutta 30 minuutin tauko. Joo, mä en noista ymmärrä mitään, kun ei ole uniapnea. Tietäjät tietää. Samu, sä oot kyllä terävä kivi löytää maastopyörän renkaan läpi myöskin. Mutta jos on ne fat-pyörät, ne läskipyörät, meneekö se niistäkin läpi? Ei se kyllä auton renkaasta ainakaan kovin helposti mene, vaikka on siinäkin yli 1000 kiloa painoa. Niin eikö nämä fat-renkaat estä tuon? Jokin sanottu Umojan paalit menee kiinni jo 0,30. Pete toivottaa Ariselle huomenta. Katja sanoi, että sitten on pakko olla sairaskohtaa, se ei tuollaista muuten tapahdu. Mutta Katja, paniikki. Mietipä, jos joku nuori kuski, ajat roska-autoa, mikä on täynnä niin biojätettä. No, tämä oli typerä juttu tämä, mutta tasohan ei tule nousee. No joo, se ajaa tällä kuorma-autolla, menee reippaasti siitä aamulla, ja sitten kun on liukasta, lähtee perä niin alta, niin sitten se pitää tiellä ja ottaa ehkä jalan pois kaasulta, ja sitten se huomaa, että nyt mennäänkin aidan läpi, niin se painaa paniikissa jarruja, ja se meneekin kaasupolkimelle, ja sitten jälki on ton näköistä. Kyllähän se mahdollista on. Varsinkin nuori kuljettaja, no vanhallahan se on aina se sairauskohtaus, että nuori kuljettaja, niin kyllähän se voi läpäisestä lähteä että painaa kaasua jarrun sijasta. Ja sitä ei tiedä, mikä se vauhti on ollut, jos on vaikka silleen rehvakkaasti ajellut siitä tulemaan 60, ja sitten tekee tuommoisen virheen, että auto rupeaa lähteä pois ja painaa voimalla niin jarruja ja se meneekin kaasulle, niin sitten se pamahtaa ekan aidan läpi, niin paniikkihan siinä iskee. Onhan se mahdollista, ei voi tietää. Huomenta vaan DG. Vai BG, mikä tuo nyt sitten on. Katja, ei varmaan ihan 40 kilometriä ollut vauhti. Joo, sitä mä mietin, että 2 aitaa meni läpi ja se perimmäinen aita meni vielä ihan sileeksi, ja sähkökoppi meni nurin tai rikki, niin onhan se vauhti. Mutta yleensä, Katja, tämmöisissä asioissa ihmiset spekuloi, koska ihminen ajattelee sillä tavalla, että ei tuommoista voi sattua, mutta se voi sattua kenelle tahansa, eli näin se vaan on. Ei se, siis kaasu ja jarrupolki on vierekkäin, ei se tarvitse kovin kummosta juttua on, että vaikka kuinka rutiinikuski, että voisi virhe tapahtua. Eihän meillä siis olisi kolareita, jos ei ihmiset tekisi liikenteessä virheitä. Tuossa oli just Lempäälässä, katoin uutisointiin, niin siellä oli, oliko se nyt 4 auton kolari Lempäälässä, eli siinä on jo 4 kuskia tehnyt virheitä samassa kohtaa, niin kyllähän siis oikeasti virheitähän sattuu, ja ei se tarvitse ihan sitä isoa draamaakaan. Me olemme kuitenkin apinoita, jotka on opetellut ajamaan autoa, eli opetettuja apinoita, niin ei se sen kummallisempaa. Jopa tietokoneet tekee virheitä, yllätys. Pete sanoi, että kunhan vaan ei kännykkää räplää, että sitäkään ei voi tietää. Niin. Tai on nähnyt UFOn Pete ja lähtenyt UFOn perään, eihän sitäkään voi tietää. Katja sanoi, että olihan se sähköroska-auto, nämä kiihtyy aika nopea, juu. Ja ehkä niitä on roskapuskeilla.
Ei tuommoisia typeriä juttuja tänne nyt jaksa. Jos on ollut suht täys kuorma, niin paino siellä 30 tonnia kyllä kevyesti aidoista läpi. Joo. Kännykkä sairauskautta kesä tulee, naiset vie huomioon. Niin, sitäkään ei voi muuten tietää. Mutta mitä sitten, Markus, jos oli naiskuski? Eihän tuossa ole kerrottu sukupuolta. Meillähän siis on semmoinen oletus aina, että jos roska-auto kuski olisi jostain syystä aina miespuolinen. Sehän voi olla naisoletettu tai jopa muun sukupuolinen. Eihän sitä voi tietää. Eli ajatuksena, että roskakuski olisi aina miespuolinen. Eihän se ole näin. Joo, vaikea sanoa. Mutta kyllähän tuosta huhuja tietty liikkuu, ja me tiedä kerrotaanko sitten sitä sen tarkemmin koskaan. Ja tarviiko meidän edes tietää? Me tiedetään se asia, että roska-auto on aamusta ajanut parin aidan läpi radalle. Niin mitäs Katja olet mieleen, tarvitaanko me mitään muuta tietoa tuohon? Koska yleisesti ottaen nämä huhut on monesti paljon kiinnostavampi kuin totuus. Mä olen sen sanonut niin monta kertaa, että juorut ja valheet kiinnostaa enemmän, kuin totuus on yleensä aika tylsä kuitenkin. Ja virheitä tosiaan sattuu. On sitä itsellekin sattunut. En mä tosin kyllä roska-autoa ajanut, mutta mä muistan nuorempana, mä olin Renlundin varastossa töissä tuolla Vantaan Hakkilassa. Ja mä ajoin trukilla siellä varastolla, sähkötrukilla, ja mä vein tavaraa sinne näihin varastohyllyihin vein tavaraa. Ja sitten kävi sillä tavalla, että mä kävin sinne perälle viemässä tavaraa niin ylimmäiselle hyllylle, ja sitten tulin pois siitä hyllyn välistä ja sitten lähdin peruuttaa ja mä unohdin pistää aisat alas. Ja sitten kun mä peruutin, niin se osui siellä ylhäällä semmoisiin tuuletusjuttuihin, tai siis näihin ilmanvaihtopömpeleihin, ja ne tipahti kaikki alas sieltä katosta, että tämmöinenkin on sattunut, ja en ollut kännissä, enkä ei ollut sairauskohtaus, eikä näkynyt mitään naisia lähistöllä. Ihan tämmöinen ajatusvirhe vaan, että unohdin vetästä sen kelkan alas sieltä, niin sieltä tipahti nämä ilmastointipömpelit alas. Mutta ei se nyt sinänsä vaikuttanut mitään, joku tuli laittaa ne takaisin sinne ja jatkettiin hommia. Mutta joo. Katja sanoi, että ei tarvita, ei pidetä hyvää juttua totuudella. Jokin sanoi, että ei tarvi, vaikka ihmiset on uteliaita. Käsittääkseni toi Lassila Tikanojan auto mikä tonne ajaa. Jokin sanoi, että tekevällä saat. Niin, näin, tuossa Jokin sanoi, että saat muuten oikeassa. Jos mietit toi autokuski, jos aamulla jäänyt kotiin maata mötköttämään, niin ei olisi tapahtunut totakaan. Eli se kun lähtee töihin tekemään, niin siellä on aina riski, että siellä voi sattua jotain muutakin. Toki kotonakin voi sohvalta nousta, niin voi housut repeä haarasta, mutta ei se nyt ole valtakunnallinen uutinen ja tuskin se junaliikettä pysäyttää. Tai en mä tiedä, no tuskin. Mutta joo, näin se vaan on. Markus sanoi, että okei, en tunne sieltä ketään. Joo, sehän on iso firma, joka kaupungissa on näitä on. Näitä ja varmaan sitten roskakuskeilla on eri jaostot kuin jollain muilla. Joo, mutta kyllä mä sanoisin, että tuossa varmaan valitettavasti tämän kuljettajan ura tuossa kuskina on varmaan tuossa kohti taputeltu. Ja mä en tiedä sitten vakuutusyhtiö noin kai tuommoiset jutut sitten korvaa luulissaan. Toivottavasti ei joudu sen työntekijän niskoille, koska onhan tuo aika raadollista, jos junaliikenne pysäytetään ja korjataan raiteet ja muuta, niin se laskuhan on siis ihan älyttömän iso kyllä. Mä katsoin, tuossa uutisoitiin sitten, niin junat oli pysähtynyt jossain Ylöjärvellä ja missä ne oli pysähtynyt ja laskenut porukkaa pois junasta
junasta, kun ne tiesi, että ei moneen tuntiin pääse perille. Mutta tuossa mietin, niin osa ihmisistä joutui kiipeämään näiden aitojen ylikin, niin on se ollut aikamoista settiä kyllä. Aika haavoittuvainen on tämä Suomenkin rataverkosto. Et yksi auto radalle, niin koko liikenne on solmussa. Katjasan firmoilla on vastuuvakuutukset tollasiakin varten. Niin varmaan on, joo, kyllä. Ja tuossakin, jos ei ole alkoholiosuutta asiaan, niin silloinhan se on kyllä menee vakuutusyhtiön kautta, mutta mä epäilen kyllä vähän, että henkilön työura oli kyllä tuossa. Näin mä epäilisin, mutta enhän mä voi toki tietää. Mutta kauheita huhuja tuosta lähti liikkeelle. Salaliittoteoriat pamahtivat taivaan. Hei Katja, voisikohan tuo johtua siitä, että tämä kuljettaja oli ottanut koronarokotteen vuonna 2023? Voisiko se johtua siitä? Mullakin kaikki vaivat on johtunut koronarokote 2023, niin olisikohan tuo kuljettaja käynyt koronarokotteen ottamassa? Se on nyt se sitten niin tapahtunut tämä onnettomuus. Pete oli yhden kesän Lassila Tikainen saneeraushommissa vesihän korjausta, eli vakuutusjuttuja. Jokisamppa sanoi, että kaikilla työnantajilla on vakuutukset. No ei kaikilla ole kyllä välttämättä. Että onhan Suomessa näitä alihankkijoita, joiden vakuutukset on aika kyseen on alas. Katja sanoi, että siitähän se muuten johtuu, sen takia sydänpussi tulee, vai mikä hitto se nyt oli. Niin, joo. Pistetäänkö me toi koronarokotteen syyksi toi onnettomuus? Hyvä, ettei ollut ottanut 2 koronarokotetta, sittenhän se olisi vetänyt vielä pari raidetta pitemmälle. Rokotesyyli ja Katja sanoi tällä mennä. Joo, me ollaan selvitetty nyt tämä onnettomuuden syy, että se oli 2023 otettu koronarokote, mikä aiheutti tämän. Ei meillä sen parempaa tietoa tähän nyt tullut, niin ehkä me tällä nyt sitten mennään. Ja muistakaa pienet arvoisat katsojat, että vähän on huumoria vain, että tämä pitää aina muistuttaa. Joku ottaa tämänkin tuossa. Oho, tuollahan mulla on väärä teksti tuolla bannerissa. Gabriel-elokuva on mennyt jo kyllä. Katsotaan, muutellaan vähän. Panas isolla kirjaimella toki, vaikkei se kuuluisi olla. Noin. Samu sanoi, että oli hyvä aamupuuro omenahillolla. Joo. Mä en ole koskaan ollut kyllä aamupuuron syöjä. Ainoat, missä mä oon syönyt oikeastaan aamupuuroa on silloin, kun ollut jossain hotellimajoituksessa, niin on se aamiainen. Siinä on tullut vähän puuroa otettua, mutta ei muuten oikein, en ole puuron syöjä kyllä. Tietysti joulun läheisyydessä, kun on riisipuuroa ja rusinasoppaa, niin silloin menee puuro. Mutta mä en oikein tuosta kaurapuurosta kyllä innostu. Mursu kysyy, onko taustakuva kokkipoika lounasravintolasta. No, ei ole kyllä, ei ole. Tämä on tekoäly on tehnyt tämän kuvan, eli tässä ei ole autenttisia ihmisiä. Tämä on tekoälyn näkemis lentokenttäravintolasta on tekoäly tehnyt tämmöisen. Ja kun katsoo tätä, niin tämähän näyttäisi enemmänkin joltain espanjalaiselta ravintola, mutta en tiedä saako tätä lentokenttäravintolaksi. No ehkä nuo, jotka istuu tuossa penkit voisi olla, mutta joo, tekoäly tehnyt. Katja sanoi, että kai sä oot muistanut tehdä potilasvahinkoilmoituksen koronarokotus aiheutti umpisuolen puhkeamisia. Niin, mutta Katja, tässä on vielä, mä oon miettinyt sitä, että
Mä oon miettinyt, että tässä on pieni ristiriita nyt, että jos toi koronarokotus aiheutti umpisuolen puhkeamisen, mutta mähän otin 4 koronarokotetta ja sairastin koronan, niin voisiko se olla, että se paraneminen johtui niistä sitten, eli sehän sitten tulisi bumerangin takaisin, kun mä otin niin monta, niin sehän voi, että mä paraninkin sen koronarokotusten ansiosta. Tätä on vaikea nyt tässä kohtaa selvittää. Joo, vähän hankala asia selvitellä tämmöinen. Samu sanoi, että olihan se tehtävä puuroa, kun äiti toi omenahilloa, kun kävi kylässä ja mustaherukka mohoitui myös. Joo, mä itse käytän omenahilloa, jos mä teen munkkipossuja, niin sinne mä laitan omenahilloa. Ja se on kyllä paras yhdistelmä omenahillolle. Perinteinen munkkipossu ja omenahilloa sisään. Ai että se voi olla hyvä. Toi on vähän työlästä kyllä itse tehdä nuo munkkipossut. Mähän olen toki tehnyt ne, mutta se on työlästä hommaa. Että periaatteessa kaupasta voisi ostaa mustikkapossuja ja työtä tilalle omenahilloa, kun jostain syystä kaupassa näissä munkkipossuissa on mustikka tai sekahilloa, niin tekisi semmoisen viilon siihen ja ottaisi lusikalla pois ja pistäisi omenahilloa tilalle, niin ai että. Sitten on näitä pyöreitä munkkeja, niissä on vielä jossain omenahilloa, mutta kyllä se on vähenevä luonnonvara. Mä en tiedä miksi. Suomessa on niin paljon omenaa ylituotantoa, niin miksei niitä käytetä hilloksi. Ilmeisesti tuolta Latviasta tuodaan sekahilloa, niin se on halvempaa. Että kai tässä ei tässä mitään muuta järkevää syytä ole, koska omenahillo, munkkipossu ja possut on parhaimmillaan omenahillossa. Raha siinä kai ratkaisee, joo. Mutta kyllä tämä tekoäly on kehittynyt. Tämä on Geminillä tehty tai mitä Image 3, kun se nyt käyttää. No kuitenkin, niin tämä tulee hetkessä tämmöinen kuva, että kyllä tämä tekoäly on kehittynyt hurjaa vauhtia. Ennen kesti se peivas ja pyöritti ja sitten tuli. Ja toskin katsoi, nyt on yhdellä ukolla naama vähän nyrjähtänyt ja sitten sillä on joku hanska kädessä. Sitten sillä on sylissä joku ihmelaite, en tiedä. Ja iso sämpylä siellä on. Ja sitten ukolla on tuossa tietokone auki ja sitten molemmat katsoo kännykkää ja tuolla on kännykkä ja niin päin pois. Että onhan tässä vähän. Ja tuossa kun katsotte, niin tuolla henkilökunnan työntekijällä on matkalaukku mukana. Pitkä matka keittiöön, niin on matkalaukku mukana. Mutta kyllä tämä kohtuu hyvä tekoälyn tekemäksi on kuitenkin. Ai Markuksen tekee mieli kävellä Alepan paistopisteelle. Käyppä Markus myös Lidlin lihapiirakka hakemassa. Lidlissä on parhaat lihapiirakat. Tai ainakin on ollut, että en tiedä onko muuttunut, mutta kyllä Lidlissä on ylivoimaiset lihapiirakat. Ne on oikein hyviä kyllä ollut. Jokisampposa Tähtäri Leparo kahvila Körkköllä on oma hillo possuja. Niin, mutta onko niillä omenahillopossuja Jokisamppa? Sehän se pointti on, se omenahillo. Kerppeni sanoi, että onko tekninen vika suljettu pois. Eihän tiedä, vaikka autossa oli kaasipolvi tehnyt teppos. Niin, ettei olisi inhimillinen virhe edes. Joo, mutta me melkein tehtiin täällä jo päätös, että se on koronarokotuksen aiheuttama, mutta pitääkö meidän vielä ottaa uudelleen tutkintaan tämä asia? Kerppeni sanoi, että kyllä Lidin liis on kyllä hyvä, ellei para. Jokin sanoo, että omenahillo on joo ja muitakin hilloja on. Joo, mutta yleensä possumunkeessa käytetään vain yhtä hilloa per leipomo. Mä kysyin tuossa yhdessä leipomossa, että onko teillä mitään tuotteita, missä ei ole palmuöljyä, niin tulos oli se, että ei ole, että kaikissa tuotteissa on palmuöljyä. Ja sitten yhdessä kaupassa oli Fatserin edustaja, mä kysyin, että onko teillä palmuöljyttömiä tuotteita, niin hän sanoi innoissa, että juu, Fatseri on siitä oikein niin tunnettu, että heillä on ei ole palmuöljyä tuotteessa. Ja sitten me ruvettiin käymään edustajan kanssa listaa läpi, niin kaikissa oli palmuöljyä, että
Fazerin oma edustajakin luuli, että heillä ei ole palmuöljyä, mutta oli kaikissa tuotteissa. Eli tämmöistä tämä. Kerppeni sanoi, että jaha, sovitaan näin, ei uudelleen tutkinta. Niin, kaikki ongelmat aiheutuvat tuosta. Hei, muuten mä oon miettinyt tässä semmoista, Kerppeni, että kun mä oon pelannut tässä välillä noita vetoja ja kaikki on mennyt perseelle, niin voiko nekin johtua siitä, kun mä otin sen koronarokotteen vuonna 2023? Eli voiko mun huono pelionnikin johtua tästä koronarokotteesta? Eikö se vaikuta joka paikkaan? Joo, sehän voi johtua siitä, että koronarokote on tehnyt tässä tepposta. Ihmiset jotenkin haluaa näitä salaliittojuttuja ja ne haluaa ufoja ja kummituksia ja salaliittoja. Ja varmasti noita salaliittoja onkin, se kai on selkeä, mutta ei nyt ihan joka asiassa varmaan. Huomenta vaan Seppo. Onko Seppo pohtinut uusia salaliittoja tälle päivälle ja viikon lopulle? Joo, toi vähän hankala juttu toikin. Toiti omalla tavalla salaliittoihin suhtuu huumorilla, mutta kyllä niitä oikeasti myöskin on, että tämä on tämmöinen tämä maailma. Kerppeni sanoi, että sattui kyllä pahasti, kun pelasit ässiä vastaan, mutta nielin sen hiljaa. Ja sitten tapustit karvaisia käsiä, kun ässät voitti, niin käy. Ai Sepolla aika vähän. Oi, nythän muuten Korkeasaarikin, mä en tiedä onko siellä auki jo tuo dinosauruspuisto vai onko sitä enää siellä. Se oli ehkä Korkeasaaren paras juttu. Se oli hyvä se dinosauruspuisto, mä tykkäsin siitä. Eli vähän on yritetty, ne liikkuu ne patsaat ja sitten pitivät ääniä, niin se oli kyllä hyvä. Että hyvä Korkeasaari. Muutenhan se on aika tylsä paikka tuo Korkeasaari, kun ne leijonat ja tiikeritkin on jossain piilossa aina. Pete sanoi, että ei taso nouse, niin tätä kakkajuttua ei vielä käsitä, vaikka 2 kertaa onkin jo käynyt. Niin tuli märkä pieru ja suihkuhommiksi ja se meni sitten. Joo. En tiedä, mulla on nyt toiminut vatsa kyllä hyvin, kun pumpattiin niin paljon antibiootteja ja siellä lähti kaikki vaivat samaan syssyyn. Niin nyt on kyllä vatsa toiminut kuin nuorella pojalla niin sanotusti. Ei ole mitään kyllä ongelmaa sen suhteen. Eli tuossa olikin pitkä vaiva kaiken näköistä, mutta sanoisin näin, että hyvin on toiminut. Seppo itsekin piikit 2 kertaa, mutta jälkeen mietin aika lammas juttu, että on levätäti, jonka 2 kertaa sairisti ennen eka piikkiä. Mä en nyt tiedä Seppo mikä on lammas juttu, että toikin on jotenkin naurettava kommentti, että jos joku ottaa särkylääkkeen, niin onko se lammas, tai jos joku menee vaikka autolla 200 kilometriä, sehän voisi kävelläkin se, että aika lammas, jos menee 200 kilometriä autolla, että toi on niin naurettava toi lammaskommentti. Eli sillä halutaan torpata ihmiset, jotka tekevät elämässä toisella tavalla. Eli periaatteessa kaikkihan ne on lampaita, sit kun rupeaa miettimään. Vai mitä Seppo? Säkin meet varmaan julkisilla kulkuneuvoilla töihin, vaikka voisit kävellä, että lammasmaista touhuu mennä sporalla tai autolla tai pyörällä. Kun voisit kävelläkin ja ilman kenkiä vielä, että lampaat käyttää kenkiä. Näin ne on. Edes, että olihan 3 motti kahvetta liikaa, ei tiedä. Seppo sanoi, että kansalaisia kusetti oikein odotetaan sitten vaan paskoja lääkettä ja asiantuntijoita. Se voi Seppo olla kyllä molemmat. Ja pitää Seppo muistaa myöskin, että meillähän on siis lääketeollisuus, minkä tarkoitus on tehdä voittoa. Ja silloin kun poliitikot ovat niin sanotusti alttiita tälle vaikutukselle, niin totta kai lääketehtaat sitten työntävät kaiken mahdollisen. Eli näinhän se. Me apteekkilaitoskin niin myy erittäin paljon kaikennäköistä huuhaa juttua.
huuhaa juttuja, mainostetaan, että auttaa siihen ja tähän ja niin edespäin. Ja käytännössä mitään vaikutusta noista rahat menee, mutta sehän siinä pääasia onkin. Ja se toimii hyvin kyllä. Apteekki on älyttömän kallis paikka ja myydään paljon huuhaa tuotteita. Entisaika oli vähän tiukempaa. Apteekki oli oikeastaan aika hyvä laitos. Joskus sanotaan vielä, no tuonne 80-luvulle saakka, niin apteekissa oli oikeasti tuotteet oli sillä tavalla, että ne oli, no ei ihan kaikki, olihan siellä salmiakkiakin myynnissä, mutta no joo, verenpaineen nostamiseen tietty, mutta tuotteet oli pääosin, niin kuin oli ajatus, että ne on lääkinnällisiin syihin, mutta oli siellä toki silloinkin, jos miettii, niin olihan siellä ammoniakkia myytiin ja salmiakkia ja kamfertin tippoja ja niin edespäin. Mutta kuitenkin nykypäivänä se määrä on ihan niin kuin älytön mitä apteekissa. Sen takia, kun sä kävelet apteekkiin, niin heti on joko tarvitaanko apua, koska ne yrittää myydä sulle jotain semmoista, mitä sä et tarvitse. Seppo sanoi nuorille, meikäläisen rokotteet myytiin siitä, että estää leviämisen. No ei estänyt, sen on kaikki tunnustanutkin. Se on Seppo, joo, näin Seppo. Siinä on Seppo, ollaan samaa mieltä, mutta yhden asian sä unohdat Seppo, että korona oli myöskin vaikutti monen vanhan ja sairaan ihmisen elämään siinä, että he ottivat tämän rokotteen, niin se esti isot komplikaatiot. Että kyllä siinä jossain tapauksissa oli toimiva. Mä en tiedä kuinka tarpeellinen se nuorille oli, mutta sanotaanko näin, että mähän oltiin siis 4 koronarokotusta ja sitten mä sain koronan. Eli mutta ne oli lieviä ne oireet, ne oli oikeasti todella lieviä. Eli kaikki oireet, mitä korona toi, hajuaistit lähti ja kaikki oli oireet, mutta ne oli lieviä kyllä. Et se oli niin kuin, sanotaanko näin, että perinteinen tuommoinen flunssa kaikilla herkkuilla oli tämä korona mulla. Mutta en tiedä kuinka kova se olisi ollut, jos en olisi ottanut näitä rokotteita. Tämä on semmoinen asia, Seppo, mitä ei pysty mitenkään tietämään. Että jos otit, helpottiko se, jos et ottanut, helpottiko se. Eikä tiedä Seppokin, jos olet ottanut sen rokotteen, niin onko se auttanut sinua sitten kuitenkin, että se on ollut miedompi se tauti. Ei me voi tietää, tavalliset ihmiset sitä mitenkään. Emmekä saa tietää. Kun emme tiedä edes, minkä takia toi Lassila Tika ja auto ajautui tuonne raiteelle. Sitäkään me ei saada tietää totuutta siitä, niin miten me saataisiin jostain koronoista. Kai Mikaeli on reenet vedetty 35 minuuttia Rosslanille, kenttähiki tuli, mutta kaloreita vain 70 kaloria. Voi johtua siitä, ettei Rosslanille tiedä mun painoindeksiin. Ja kaloreita kuluu sitä enemmän, mitä suurempi henkilön painoindeksi. Joo, näinhän se on, että lihava kuluttaa enemmän kuin laiha kaloreita, mutta olen itsekin huomannut näitä polkulaitteet ja kävelylaitteet, ne vie yllättävän vähän kyllä kaloreita. Seppo sanoi, kuten totesin, niin sairasti jo paristi ennen piikkiä, eli tiedän. Eli Seppo tietää korona-asiat parhaan. Miksi ei kukaan kysynyt päättäjä Sepolta tästä koronasta? Ari Korva miesten rokottamatta oireille. No, Ari Korva, toihan on paska juttu toikin. Eli kyllä moni rokottamaton sairasti koronan. Toi on Ari Korva taas noita paskajuttuja. Eli Seppo sanoi, olisi aika tymykkä tauti seuraavalla, ekalla kerralla. Petri eli tuossa eka kertaa korona sai 3 päivää kuumetta räkätäytä, että toka kerran vain päivä kuumetta räkä, niin korvatulehdus oli eka kerralla myös. Kai Mikael ja Kaplaita on 2 vuotta, tämä on tulos nukkuminen 6 tuntia, AJ 01, en tiedä noista kyllä mitään. Joo, mä en usko kyllä, että mulla koskaan tulee tuohon tarvetta. Mä en tiedä kuinka paljon tuossa uniaptia laitteessakin vaikuttaa se, että nukkuuko selällään vai kyljellään. Eli tietysti jos selällään nukkuu paljon, niin sen tarve voi olla kovempi kuin silloin, jos nukkuu kyljellään. Mä itse nukun niin oikeastaan kyljellään ja käännyn 100 kertaa yön aikana. Periaatteessa kun miettii liikuntaa, niin mähän yöllä teen sen, kun mä käyn pitkin sänkyyn. Kiipeinkö jotain kiipeilyseinää pitkin sängyssä. Peitot on aina ihan solmussa ja tyynyistä on tyynynpäälliset irti, kun mä oikein innostun nukkumaan. En tiedä, mikähän siinäkin on. Pitäisi olla sellainen kamera kuvaamassa, että
Kuinka monta kierrosta mä tein yön aikana? Pete ei ottanut piikkiä. Kai mikä liikunta monille on kaikkein eniten diabeteksen uniappeen, kun joka päivä edes 30 minuuttia reenaa. Joo, kyllä tuo liikunta on, ihminen on tehty liikkumaan ja niin edespäin. Mutta jo tuo Ari Korvan väite oli ihan typerä, että kyllä aika monet rokottamatta sai tuon korona, jotkut sai tosi pahankin. Nämä on näitä omia ajatuksia. Mä itse olen sitä mieltä, että jos puhutaan tuosta koronarokotteesta, niin mä olen sitä mieltä koronarokotteesta, että jokainen aikuinen ihminen itse päättää, ottiko tai ei. Sitten oma maailmankuva sitten kertoo, että mitä mieltä siitä on, mutta mä olen sitä mieltä, että jos joku otti, niin otti, ja joku ei ottanut, ei ottanut. Ei mulle nyt ihan yksi itse otan, ja varmaan olisin nyt ottanut tänäkin vuonna, mutta mä unohdin koko korona, että tässä on muuta juttua nyt. Niin. Pete sanoi, että Ariseni kumosin just sun oma jutun omalla jutun. Niin, näinhän mä sanoin Petekin, että noita salaliitto. Ari Korvahan on omalla tavallaan semmoinen salaliitto-uskovainen. Hän uskoo Jeesuksen uuden tulemiseen ja ties mihin näihin juttuihin, niin siinä mielessä silloin hän uskoo nämä koronajututkin. Ariko, et voi tulla taustalla sanoa ketään typeräksi, silti sanot. No kyllä sun typeriä juttuja Ari Korva on, että välillä, että siis. Eihän se liity siis millä taustalla Ari Korva. Enhän mä ole mikään väittänyt, mikään maailman juttu, mutta olihan toi typerä juttu sulta Ari Korva tuommoista väittää. Ja Pete just kurmos sun väitteesi vielä. Silloin kun joku väittää typeriä juttuja ja sen sanoo Ari Korva typeräksi jutuksi, niin se on silloin typerä. Ei tässä lisää näitä typeriä juttuja Ari Korva. Mä otan nyt lisää kahvia niin en mä oikein Ari Korva noita jaksa. Mä oon miettinyt tässä, että ootkohan sä edes oikealla kanavalla noiden juttujen kanssa. Kun ne on vähän sitä omalla tavallaan semmoista salaliittoteorioita ja noita Jeesus-juttuja ja muita. Eli jos miettii, mä tiedän, mulla on pari tuttuukin, jotka on hyvinkin uskovaisia, niin oikeasti on sitä myöskin. Eli kaikki elämäntavat ja kaikki on sitten myöskin sen mukaisia, että he joskus uudelleen syntyvät maailmaan, tai mitä se nyt meneekin. Mutta eniten mä oikeastaan noita jesuiittoja, jotka julistavat uskontoa ja uudelleen syntymiä ja ties mitä, mutta eivät itse noudata tämmöisiä ohjeita, mitä kuuluu siihen uskontoon. Eli sen niin kuin vähän karsastan silloin. Se on vähän niin kuin sama, jos joku neuvoo lentämisestä, eikä itse kuitenkaan harrasta kyseistä lajia tai ei ole harrastanut. Eli toi on vähän hölmöä silleen uskontoa työntää täällä lähetyksissä, kun siinä ei ole mitään pohjaa noille tarinoille. Kun vertaa siis omaan elämäänsä, tai yleisesti ottaen tuolla kadun varressahan näitä näkee aika usein näitä Jehovan julistajia, ja se on heidän elämäntapa, ja en mä nyt sitäkään tuomitse, se on ihan ok. Mutta omalla tavalla näissä sateissahan näitä on nähty ennenkin näitä, jotka uskontoa hokee koko ajan. Ja sitten kun paljastuu heidän oma elämäntyylinsä, niin se on aika kaukana pyhistä arvoista. Niin. Ai. Petrihan toki moni joutuu ottamaan sen rokotteen työhommia, jotakin sekin totta, joo sairaalassa. Morjesta vaan. Lili sanoi, että eipä autopesyyn täällä jonottelen. Jonotus on tylsää, kun olisi vähän kiiretkin. Monta autoa jonossa, niitä on varmaan monta, kun aurinko paistaa. Ari Korva on flunssaan nähnyt, että koronaa. Sulla ei ole varmaan edes koronatesteri, niin ethän sä sitä tiedäkään.
Kerppeni sanoi, jos joku rällää ja riehuu kännissä ja julistaa uskontoa, on oikeiden uskovaisten uskon pilkkaamista. Mä oon Kerppeni tässä täysin samaa mieltä kyllä, että jos oikeasti haluaa sitä uskontoa julistaa, niin pitäisi elää uskonnon oppien mukaan edes jollain tasolla. Eli siihen ei kuulu sitten tuollainen käytös mun mielestä, mutta enhän mä ole uskovainen, niin en minä tiedä, mitkä ne säännöt on. Ari Korvo sanoi, että se on puoliksi totta, huono on munkin elämäntyyli. Niin silloin ei varmaan kannattaisi julistaa sit kauheasti, jos itse ei pysty noudattamaan oppeja niin sanotusti. Joo. Mutta nämä on nyt tämmöisiä, ei nyt Ari Korva tämä ketään varmaan vahingoitakaan, vaikka se Jeesus tässä hoittaa. En mä nyt usko, että siitä mitään isoa haittaa on. Mutta joo, Ari Korva, älä jaksa, en ole kiinnosta ketään noissa jutuissa oikeasti. Minä en ole täysin synnitön ihminen. Sitä varmaan tarkoittaa. Ei lähetä nyt Ari Korva, ei noita jaksa kukaan noita Jeesus-juttuja. Se on vähän oikeastaan sama monen muukin asian, mitä vouhotetaan, näitä salaliittojuttuja, niin en mä nyt jaksa oikeastaan. Ei se ole Pete kysymysmerkki, koska se ei ole mahdollista. Se on vähän niin kuin mietitään niin monia asioita, mitkä oikeasti ei ole totta, mutta ainahan näitä on näitä vouhottajia. Niitä on aina. Se kuuluu ehkä omalla tavalla ihmisen sosiaaliseen juttuun. Kavia uskoo Pyhään Jumalaan, Isään, Poikaan ja Rajun Rapulaan. Mites Kavia muuten, siellä oli se laivaonnettomuus se Englannin kupeessa, missä 2 laivaa törmät, niin olitko lähistöllä silloin, kun oli tämä? Kerppe sanoi, että en ole minäkään uskon, ihmetyttää moinen käytös. Se on kyllä outoa, joo. Ehkä se on trollausta, Kerppe, niin mä epäilen näin. Iku sanoi, että viime kesänä joku virustauti ja noin viikko siitä oli aivoverenvuoto ja ei tiedä Erkkikään, oliko taudilla vaikutus. Suurin tekijä korkea verenpaine. Joo, vaikeahan noita on tietää. Me ihmiset ollaan semmoinen laitos, että ainahan meissä jotain kremppaa on ja sitten kun ne krempat yhdistyy, niin ei tiedä mitä tulee. Mutta ihmeen sitkeä lajihan tämä ihminen, kun me eletään kuitenkin melkein 100-vuotias parhaimmillaan, niin onhan tämä aika sitkeä apina kuitenkin. Monen muuhun apinalajiin verrattuna, niin onhan tämä ihminen aika sitkeä apina, karvaton. Eikä välttämättä kaikki ole edes karvattomia, että jollainhan on hyvinkin mittava karvoitus. Mutta joo. Pete sanoi, että Kavia Arktika miehen puhetta. Mia sanoi, että Kavia ota tasoittavan. Kavia sanoi, että me oltiin noin 200 merimailin päässä siitä haveripaikasta tavallaan melko lähellä. Joo, eihän siinä varmaan hirveä sitten matka verrattuna, jos miettii maapallon laajuudella ja näin. Tuossa uskonnosta vielä sen verran, niin miettikää, mekin uskomme siihen, että poliitikot hoitavat meidän asioita ja haluavat meille hyvää ja me jopa käymme äänestämässä. Miettikää, jotkut uskoo, että tosiaan jotkut siellä pyyteettömistä haluaa kaikille hyvää ja kylmä tosiasia, että politiikkaan menee ihmisiä, jotka on jopa narsistisesti haluaa omia etujaan ajaa. Eli tämäkin usko vaan kestää vuodesta toiseen. Tietysti tämmöiset yleisradiot ja muut tämmöiset hehkuttaa sitä, kuinka oikeus äänestää, mutta kuitenkin periaatteessa niin tämähän perustuu tämä politiikka myöskin jonkinasteiseen uskoon, että joku ajaisi omia asioita. Mia sanoi, että mitä mieltä Suomi parhaan onnellisin maa, niin. No joo, ei ole multa kyllä kysytty, mutta omalla tavalla Mia se, mitkä kriteerit on, että jos Suomessa on hyvä työpaikka ja hyvä toimeentulo ja koulutus, niin onhan Suomi hyvä maa. Eli se on selkeä, mutta sitten jos on niin kuin mielenterveysongelmainen ja alkoholisti tai
työtön, niin sitten tämä ei ole niin hyvä maa. Sitten se on paljon hankalampaa. Mutta jos on hyvä koulutus ja hyvä työpaikka ja töitä on ja muuta, niin onhan tämä hyvä maa. Se on, keltä sitä kysytään. Mä epäilen, että aika monet työttömät ja syrjäytyneet ei käy vastaamassa näihin kalluppeihin. Että niiltä ei kukaan kysy, että onko tämä hyvä maa elää. Eli kyse on siitä, että missä asemassa kukakin vastaa tuommoiseen kyselyyn, jos vastaa. Katsotaan, että Ari Korva suuttuu, kun puhuit maapallosta, se on lättypalloko se nyt oli. Niin, se oli jumppapallo Ari Korvan mielestä. Ari Korva pahoitti siitä mieleensä, kun mä sanoin, että naurettava juttu se on. Nämä on näitä. Harvinainen huomenta, tässä selitään koko viikko, että munssan kouru. Tänään eka kuumeeton aamu. Vittu mikä maflu. Niin, onko toi sitä influenssaa nyt sitten? Rak sanoi, että itselläkin oli vielä lautakot 24-5 päivää. Nyt alkaa olla elävien kirjoissa. Harri Lyyrä sanoi, että huomenna olisi ollut keikka, mutta perottiin, koska ei jaksa vielä riekkua. Se on varmaan ihan järkevä päätös, että ei tule mitään takapakkia. Pete sanoi, että kyllä Harri on voiton puolella. Mursu sanoi, että mikä olisi hyvä maa työttömille alkoholista. En osaa kyllä sanoa. Oi saa. Ari Korva ei ole herkkä lammas, enkä suutu, enkä syrji. Joopa joo, Ari Korva. Mulla on sama, että ei ole syrjintää. Mulla on vaan määrätietoisuutta. Katso, sehän kirjataan, mitataan tietyissä kriteereissä, on pieni osa tehdä kyselyllä. Voidaan varmaan kuvitella, että Afganistan ja Pohjois-Korea ei kansalta saa rehellisiä vastauksia. Niin, en tiedä Katja saako Suomessakaan, että nämä kyselyt. Mutta kuten mä sanoin, että Suomessa sulla on hyvä työpaikka, hyvä koulutuspalkka, niin onhan tämä hyvä maa silloin elää, että kyllä se näin on, mutta köyhälle on vaikeampaa tietysti. Kavia sanoi, että Suomessa on yleinen siisteys ihan omaa luokkaa. Huonommatkin lähiöt pidetään kunnossa vaikka väkisin, ettei ne näytä slummeilta. Joo. Joo, kyllä se varmaan voi pitää. Turistikohteethan eri, koska niissähän siisteystä hoidetaan. Esimerkiksi Espanjassa ne siivoojat pyörii siellä koko ajan siivoamassa paikkoja, mutta se on turistikohde. En tiedä, mikä on sitten paikallinen joku kaupunki, missä on vähemmän turisteja, mikä se on. Mutta Kavia kun kiertää, niin varmaan tietää, että on. Että kyllä se omalla tavalla toi siisteys, jos ei nyt mene APC-vessaan tai... No, on nämä junavessatkin ollut kyllä ihan kohtuullisia, että ei voi sanoa, että mä en tiedä ulkomailla. En ole käynyt junan vessassa muistaakseni, vai onko mä joskus käynyt Tukholma-Norja välissä siinä radalla, tai siis Tukholma-Norjan rajavälillä, käviköhän vessassa, en kyllä muista, mutta on nämä kohtuulliset ollut nämä VR:n vessat, ehkä niitä voisi useammin vielä pestä, mutta kuitenkin. Katja sanoi, että on hyvä köyhäkin on täällä sosiaaliturva, Jenkkein ei siellä ole mitään. On siellä Katja siellä Jenkeissäkin, kyllä siellä saa ruoka-apua ja muutakin apua, että ei se Jenkitkaan ole täysin ilman sosiaaliturvaa, mutta Jenkeissä on ehkä se, että ilman sairausvakuutusta et pääse hoidattaan vaivoja, se siellä on. Mutta kyllä siis Jenkeissä saa asumiseen apua ja ruokaan apua, mutta ei samalla kuin Suomessa tietysti. Mutta ei se täysin ilman sosiaaliturvaa ole myöskään USA. Osavaltioissa voi toki olla eroja, mutta Katja sanoi, että Mia sanoi, että hyvinvointivaltio välin perseestä. No mutta mietipä Mia sunkin asemas kuitenkin, jos ajattelet, että sä et ole töissä ollut moniin vuosiin. Tai en mä tiedä, onko sä ikinä ollut töissä, mutta kuitenkin jos miettii sitä, että sä kuitenkin saat perustoimeentulon ja asunnon päällesi, niin onhan se, ja sitten jonkun verran vielä ruokarahaa, niin periaatteessa onhan se nyt aika toimiva kuitenkin. Vaikka ei sillä pysty niin kuin matkustelemaan eikä muutenkaan elää kovin leveästi, mutta semmoinen perus tämmöinen asunto ja ruoka,
niin sulla kuitenkin on, että kyllähän se, ei voi sanoa, että se on perseestä kuitenkaan. Siinä Katja on kyllä oikeassa, että jos vähänkin hoitaa asioitaan, niin jonkunlainen perusturva on ihan ok. Mutta sitten meillä on paljon ongelmia, semmoisia henkilöillä on esimerkiksi mielenterveysongelmia, ja sitten heitä yritetään asuttaa yksin, niin sehän ei onnistu. Eli siinä on ehkä se, että jos ei pysty edes sitä ilmaista asuntoa pitämään, niin se on paha juttu, mutta näitä on paljon kyllä. Morsoit Petihoro ei, Tanska kuulostaa parempaa. Pete ei tiedä, miten Tanskassa hommat hoidetaan. Mies on todennut muut asiat, niin. Joku Ranskan näytösi arabikot näyttää, mikä sotatoimelta roskamäärä todella silmiin pistävä. Katja sanoi, niitä mielisairaaloita olisi pitänyt lakkauttaa isäreille. Joo, mä muistan Katja aikoinaan, jos puhutaan vaikka 80-luvulla tai 70-luvulla, niin ihmisellä oli pelko, jos se siritti liikaa, niin oli pelko, että se joutuu suljettuun laitokseen hoitoon. Ja nykyisin on semmoinen pelko, että ei sinne pääse hoitoon, että on se muuttunut kyllä rajusti. Seppo on tiukkana täällä. Seppo sanoi, että jos ihminen istuu persellään kotisofaan ryyppäässä muiden pikkiä valittaa, niin saa haistaa vitu. Polulla sanoi, että haista valtio särsyttää eniten, kun ei mitään voi tehdä. Kaikki tehtiin niin vaikeaksi, vaikka estettiin täysin esim. Yrittäminen. No toi on tavallaan tavallaan totta, että meillähän oli semmoinen sosiaaliturvas 300 suojaosuus, mutta sekin on poistettu. Se oli mun mielestä ihan hyvä. Mä en ymmärrä oikein, mikä logiikka oli se poistaa. Seppo voisi kertoa. Sehän oli semmoinen, mikä sai ihmiset tekemään niin kuin jonkunnäköistä työtä kuitenkin. Eli saivat siitä lisää tuloja. Mä en ymmärrä kyllä, miksi se poistettiin, mutta Seppo varmaan kertoo. Mia sanoi, että Seppo ei ainakaan tee sitä joka päivä, koska ei ole varoja. Sori vaan. Pete sanoi, että eikö hullujen laitoksen ennen ole. Mutta ne on, aika moni on lakkautettu, hei se toi Petri. Aika monet isot mielisairaalat on lakkautettu. Ei niin pääse, ja henkilökunta on vähennetty. Niin sinne ei niin vaan pääse. Seppo sanoi, että en ole ikinä ollut sen tavan ihmiset katkera, saatika katelle missään nimessä, mutta siinä vaiheessa tulee takapuolella, jos tämmöinen hahmo valittaa. Mia kysyy, että miksi hänen Maijan kommentti. No sitä en tiedä, Mia. Ei voi tietää. Katja yrittäjät pitäisi tukea pienemmällä verolla noin alkuun. Polulla saat painaa kaikki viestit näkyviin. Mä tässä niin kauan ei tosiaan. Niin, tuollahan on toi kommenttikentässä se, että näitä kaikki viestit. Kaviasat yrittäjille pitäisi kokeilla Viron mallia. Markus sanoo, että Mia saattaa estetty IP, näin minäkin. Mutta laita tuosta satissa, että näytä kaikki viestit. Sehän se on se juttu. Mutta joo, sehän siis Suomessahan on helppo aloittaa yrittäminen. Eli Suomessahan on tehty yrittämisen aloittaminen. Ei sun tarvitse nykypäivänä, kun kirjoitat lappuun nimesi ja yrittäminen alkaa, mutta sen lopettaminen on vaikeaa, koska se samalla hetkellä, kun aloittaa yrittämisen, niin kaikki tuet loppuu siihen. Jos ei ole sitten mennyt sen työllistämisjuttujen kautta, niin se on hirveä riski. Mun mielestä pitäisi olla, mun mielipide on tässä se, että sanotaan, että henkilö A on työttömänä. Hän saa idean, että hän alkaa yrittäjäksi. Niin pitäisi olla sellainen puolen vuoden siirtymä, jona aikana hän saisi nämä tuet edelleen ja sitten katsottaisiin, kantaako se yrittäminen. Tämä olisi erittäin hyvä juttu. Ja hänhän tietysti yrittämisestä maksaisi verot ja kaikki tällaiset, mutta periaatteessa tuo toimeentulo, tai mikä tämä nyt on työllistämistuki,
niin se jatkuisi sen puoli vuotta, niin se helpottaisi monella ihmisellä yrityksen aloittamista, eli saisi sen tuen siihen aikaan, ettei joudu heti niin kuin kovaan yritysmaailmaan, koska sekään ei ole mikään helppo juttu. Katja, saat, onko enää varsinaisia kokonaisia sairaaloita, tykitetty-osastoja on, vankimielen sairaalat on erikseen, niitä taitaa muutama olla. Kyllä kai noita on vielä noita sairaaloita, mutta Petä, sä Miialla taisi olla topsatti päällä. Joo. Polulla mielestä hallintajärjestä byrokratia imee kaikki rahat kierrosta ja loput lähdetään ulkomaille. Verotus ei toimi lainkaan, kun rahat menee rahan luokse. Se on aina ollut näin kyllä. Ennakkoverot tuhoaa monen yrityksen yli, pitäisi olla pätäkkää muutama dona heti alkuun. Niin, Perseokin jos aloittaa tuon yrittämisen, niin sehän on selkeä, että sieltä kuluja tulee, vaikka jos mitään tulojakaan. Mutta ennakkoverothan voi alussa poistaa, että laittaa 0 tuloksen, mutta sitten tulee jälkiverot. Mutta mun mielestä suurin juttu olisi se, että toimeentulotuki tai mikä tämä nyt on, työttömyysturva jatkuisi sen puoli vuotta siitä, kun alkaisi yrittämään. Sitten voisi tehdä päätöksen, että jatkaako yrittämistä vai jatkaako työn hakemista. Tämä olisi aika hyvä systeemi. Ja toihan oli hyvä toi 300 € tuki työllistyvälle, mutta se on poistettu vero jostain syystä. Että saadaan ostettua pyssyjä tai mihin nyt meneekin sitten. Ennakkoaly pitäisi poistaa ja siihen pitäisi olla oma sama kuin palkkaansaajien. Verot maksetaan joka kuussa sen mukaan, mitä tuloja firmalla. Jaana, saat huomenta, minulla on joskus toiminut kuvitus, hyvä tuuli, oli helppo perustaa se, mutta sen lopettaminen vaikea. Just tuo lopettaminen siinä vaikeaa on, että omalla tavalla meidän yhteiskunnassa annetaan se kuva, että yrittämisen aloittaminen on helppoa, ja onhan se helppoa, mutta sen lopettaminen ei ole helppoa, ja sen toiminnan jatkaminen. NN kysyy, että minkä alan yrittäjistä on pulaa. Niin. Katja sanoi, että startup-rahaa saa puoleksi vuodeksi aloittava yrittäjä, mutta se vaatii, mä just kerroinkin Katja, että tämä on eri juttu, tätä mä en tarkoittanut. Eli tämähän menee siis tuolta työvoimatoimiston kautta tämä startup, ja se vaatii sitten tietyllä tavalla niiden hyväksynnän, että sen toimintansa on kannattavaa ja muuta, eli tämä ei ole niin yksinkertainen. Mä tarkoitin, että jos on työttömyyskorvauksella, niin voisi aloittaa minkä yrityksen vaan ja kokeilla sitä puoli vuotta, että kantaako se. Eli tätä mä tarkoitin. Mutta startup-juttu on eri juttu, ja sekään ei ole itsestäänselvyys, sitä ei kaikki saa. Poluiset, jos yrittäjä tienaa vuodessa enemmän kuin työtön, niin verot ja laskut kasvattaa tasaiset tulot taas köyhyyden puolella. Markus sanoi, että toiminimi huono juttu. No toiminimi on kaikista helpoin aloittaa ja lopettaa, että jos rupeaa alkuun pistää osakeyhtiö, niin kusessa on. Kyllä se alussa se toiminimi on ehdottomasti paras juttu. Se on helppo aloittaa ja helppo lopettaa, mutta sitten jos oikeasti on toiminta ja muuta, niin varmaan osakeyhtiö jossain kohtaa, mutta kyllähän se siis on käytännössä helppo toi toiminimi. Sen voi aloittaa yhdellä toiminnalla ja lopettaa myös ilmoituksella, että siinä mielessä on helppo. Petian pizzerioista puhut, että Polosat kaattivat vastaveron ylipäätään rahoittaa tätä sotimista, poliitikkojen palkkoja. Kavilliset nautin tulosiirroista, koska varustama saa valtion tukia ja saan cross-trade-verovähennyksen ulkomaan duunissa. Joo, kaikkihan me saamme valtion tukea jossain kohti, että me ollaan kaikki muuten periaatteessa sossupummeja. Vaikka mitä joku muuta väittää, niin kaikkihan me ollaan sossupummeja, eli tämä on sossupummien maa kyllä.
Katja sanoi, että toiminimessä menee sitten omat firman rahat, jos menee persille. Osakerahat on erillään. Mutta ensin se vaatii, Katja, sitä, että sitä rahaa on, mitkä voi olla erillään. Eli sitten täytyy olla tuloja aika paljon. Toiminimihan on tuollaisia pieniä tuloja kaikista paras. Mutta tosiaan, jos mietitään tätä kun Seppokin täällä kovasti mainosti, että jos joku istuu perseillään vaan ja valittaa, niin häntä ärsyttää, niin esimerkiksi Seppokin saa tukea verorahoista. Eli Seppo, kun lähtee aamulla autolla töihin, niin yhteiskunnan varoillahan nuo tiejärjestelmät on tehty. Ja sitten jos Seppo joutuu lääkärissä käymään, niin Kela maksaa osan lääkekuluista kaikille Suomen kansalaisille ja lääkärissä käyneissä ja muista. Eli kaikki me saamme Kelan tukia jossain muodossa. Eli näin se vaan on. Pienestä alkaen me saamme jo äitiyspakkauksen, että siitä se alkaa. Siitä se alkaa meidän taival kuitenkin. Jansa toi pakko laittaa toinen, kun piirsin niin paljon Stora Ensossa oli tehtaan netissä ja henkilölehdessä piirustuksia, niin että saat kaikki saa Kelan rahat ja etuksia olisi sen töissä tai näin pete on, sitä on se kylmä asia. Katsotaan, että hyvinvointialueet pitäisi heittää poliitikot heti hemmettiin ja ne 100 johtajat siellä osaa toivottavasti hoitaa asiat itsekin. Toiminimessä firman rahat on erillään omista. Toiminimessä firman rahat on erillään, ei kun juuri päinvastoin, ei ole, ne voi olla ihan samoja rahoja toiminimessä, osakeyhtiössä ne on erillään. Seppo sanoi, että mistä yhteiskunnan varat on. Se on Seppo taas eri asia. Me puhuttiin nyt tästä näistä yhteiskunnan jakamistuista. Mutta totta kai ihmisten täytyy tehdä töitä, että tulee rahaa, mitä jaetaan. Sehän on Seppo ihan selvä asia, eikä siitä tarvitse edes keskustella. Jos ei Ari Korva halua siihen ottaa erikseen kantaa, niin en mä näe mitään syytä keskustella. Kai me nyt tiedetään, että yhteiskunnan varallisuus perustuu omistamiseen ja töissä käymiseen ja niin edespäin. Sehän on ihan selkeä. Silloin pitää olla töitä vaan ja työntekijöitä, niin sillä tavallaan sinne tulee yhteistä jaettavaa. Mutta se on Seppo selkeä, että kaikkihan me saamme noita yhteiskunnan avustuksia jossain muodossa, että niinhän se kuuluu ollakin. Eli me käymme töissä, keräämme varallisuutta ja sitten sitä jaetaan eri juttuihin kansalaisten kesken, mutta siinä on mennyt vähän metsään nyt tämä systeemi, kun jos miettii näin, että meidän rahat menee nykyisin noihin poliitikkojen pikkuideoihin ja sitten sitä työnnetään ulkomaille ja kaikkeen muuhun, että periaatteessa se kansa, joka tekee tämän varallisuuden, niin se on unohdettu mun mielestä tässä yhteiskunnassa. Eli Seppokin on periaatteessa unohdettu tässä yhteiskunnallisessa menossa, että Seppo ahkerasti painaa töitä, mutta Seppon rahat käytetään sitten holtittomasti pitkin maailmaa. Eli näin se on. Ja mä en puhu nyt tästä asevarustautumista, koska se on Suomen turvallisuuden tärkeää, että tehdään niitä aseita ja niihin laitetaan rahaa, mutta meillä on niin paljon turhaa. Ainakaan Seppo, älä ryntää. Huomenta vaan kanava. Mitäs kanava on mieltä tästä yhteiskunnallisesta rahanjaosta? Katja sanoi, että 770 000 on valtiolla töissä ja kunnilla ties kuinka paljon paikallisesti 2,2 miljoonaa, niin laskepaappa siitä. Peter Ari on täällä pitempään vääntämässä. Niin, mä en tiedä mikä tuo Ari, kun se on niin kiukkunen. Ennen se oli sellainen lepposa Lapin-mies, mikä olla möllötteli ja rapsutti mahansa ja jutteli lepsosti kaikesta. Lempeästi kaikesta Ari jutteli aikoinaan. Ja nyt se on tämmöinen kiukkunen vanha ukko, että onko tuo työnteko tehnyt hänestä noin kiukkusen. Eli Ari Korvakin tietää, että kun me muut ollaan tuossa kesäkuun alkaa ja aurinko paistaa ja me ollaan rannalla rapsuttamassa mahaa, niin Ari Korva joutuu kuskaamaan kännisiä kapakasta toiseen, niin olisiko se siinä sitten tämä kiukun syy, mutta selkeästi tuo Ari Korva on kiukkusempi kuin aikaisemmin, että on siinä joku ero, se on eri henkilö nykyisin. Tekeekö työ ihmisestä kiukkusen? Onko Seppo hovimestari sen takia noin tiukka, kun hän on
työtä tekemässä. Jos Seppo jäisi työttömäksi, niin hän olisi lepposampi ja tuommoinen joviaalimpi tyyppi. En tiedä. Valtiolla töissä 80 000, sanoi hän. Ari Korvan kanssa Ari Korva on Peten kanssa ollut yhtä kauan. Seppon mielestä on tyytyväinen, että veronsa käyttää työttömyyspurku ihmisarvon elämään eli katto ja ruoka. Hyvä niin, mutta siinä kun on kertoa, että paska yhteistyö. Niin joo, Seppo ei tykkää arvostelusta, joo. Niin, joo Seppo, kyllä se voi noinkin osittain olla. Mutta riippuu vähän tilanteessa. Onhan meillä semmoisia, niin kuin, muistatteko Karpon, niin hän aikoinaan kertoi tästä, yhteiskunta kohtelee asukkaitaan hyvin eriarvoisesti, että se tuossa on. Seppo, jos ajattelee näin, jeesustellaan tämä, että jos tosiaan olisi näin, että yhteiskunta antaa katon, ruuan ja sitten kaikkia kohdeltaisiin samalla lailla, niin se varmaan tekisi sen, että jos katkeri ihmisiä niin paljon, mutta kun yhteiskuntakin kohtelee meitä eri tavalla, että se on se ongelma. Kaikkia pitäisi Seppo kohdella samalla riteillä ja samalla lailla, mutta näin ei tapahdu kyllä. Ari Korva sanoi, että olen levollinen lepposa, voidaan silti vinkua mitä vaan, ei vaikuta mihinkään. Joo, sama täällä Ari Korva, ei tässä mitään isoja asioita ole. Ariko Seppo en ole arvostanut juurikaan, joskus pikkuisen. Mia kysyi, että Ari, oletko viikonloppuna töissä vai vapaalla? No kyllähän se, että Mia tiedät jo Arin kommenteissa, että viikonloppu menee töissä, niin se on sen takia vähän kiukkusella tuulella, mutta saahan Ari Korvakin olla kiukkunen, eihän mä nyt sitä sano, miksei se nyt saisi olla. Mutta työnteko selkeästi tekee ihmisestä vähän kiukkusemman, vaikka luulisi, että se on päinvastoin, kun saa lepposesti tehdä hommia ja rahaa tulee enemmän ja talous paranee, niin luulisi, että teki iloiseksi, mutta en tiedä. Mia sanoi, no sepä se. Joo, tässä näet Mia, mä arvasin oikein. Kunnat työllistää 400 000. Joo, kyllähän Suomessa niin kun, jos miettii tätä työtilannettakin, joku valittaa, kun tekee töitä ja joku toinen ei, niin sehän on siis omalla tavallaan Seppo ei ole valittanut. Ne sanoo, että korjataan nyt tässä verran, että Seppohan ei ole siitä valittanut, mutta otan Seppo nyt esimerkiksi, kun Seppo tästä kirjoitti. Niin sanotaan, jos Seppo on töissä ja joku toinen on työtön, eihän Sepolla ole siitä syytä valittaa, koska sehän tarkoittaa sitä, että kun toinen on työtön, se ei kilpaile Sepon työpaikasta, eli Sepolla on töitä jatkossakin, eli tämä on se mun pointti. Eli teille, jotka ovat työssä, niin olkaa siitä tyytyväisiä, että meillä on työttömiä, koska silloin te ei kilpaile teidän kanssa työpaikasta eikä palkoista ja muista, niin teillä niitä työpaikkoja säilyy. Mä oon sitä mieltä kyllä. Jaana sanoi, että mitäs ihmiset syö tänään, pitäisi keksiä, miten tänään kokkailis. Niin, katos Kuukokin paikalla. Seppo sanoi, enkä sano, että asiat voisi olla paremmin elämäntapatyön kannalta siunausta ja kaikkea hyvää. Niin. Kuuko sanoi, että ei Seppo ole tänään vänkännyt kyllä. Ei Seppo. Tänään Seppo ei harvinaista kyllä vänkännyt. Tänään Ari Korva vänkännyt, eli nyt on osat vaihtunut, eli Seppo on ollut hyvinkin, Seppo on kirjoittanut kyllä omat mielipiteensä aika selkeästi, että ei ole Seppo vänkännyt, mutta Ari Korva on tänään kyllä selkeästi vänkännyt. Eli onko se tänä aamun ainut vänkkäjä Ari Korva? Katsotaan, ei täällä oikein kukaan muu. Seppohan tänään kirjoittanut omia mielipiteitään. Pete sanoi, että Jaana on jutustellut taida perunamuusia ja lihapilu omatekoisia. Molemmat ei tarvitsisi. Lihat omatekoisia, molemmat ei tarvitsisi yhtyä. Erittäin Jaana teki kaalilaatikkoa. Seppo sanoi, että eilen vänkkäsin, kun vaimo meni nukkumaan. Oi saatan. Kuuko sä oot hyvin? Ari Korva sanoi, että Ari on kyllä ollut hankala. No joo. Onko se ollut hankalampi kuin minä, Ari Korva? Voitko sä tämän vies? Kumpis meistä on tänään ollut hankalampi?
Katsotaan, että me ollaan potkupallossa jämähdetty omille sijoille ja monessa viikossa raata puuku. Joo, niin no, ei tule mitään. Kun ei tiedetä eikä osata, niin näin se menee. Viasat Pete tuu syömään. Onko ruskea kastike Petellä? Viikonloppuna tuli tehty lihapullo ja ruskea kastike. Mutta tuossa oli HK valmis lihapullat. Ja sanoisinko näin, että se johtui siitä, että mä en jaksanut nyt alkaa pyörittelemään lihapullia. Mutta sanotaanko näin, että mä oon joskus noin HK-lihapullat, kun oli se pitkä rasi, ja muistatte joskus vanhoina hyvinä aikoina. Nythän ne on pussiin pakattuja. Niin vanhoina hyvinä aikoina, kun on HK-lihapulli, mä joskus ostin tuommoisen paketin niitä HK-lihapullia, yksitellen heittelin naamaa, ja ne oli hyvän makuisia, mutta nämä nykyiset on jotenkin niin ylimaustettuja ja huonoja, ne ei ole vaan hyviä. Et niin kuin, kyllä HK-lihapullatkin on pilattu. Kuuko sanoi, että runnari ei kyllä nouse enää top 5 sakkiin. Älä salat Kuuko nyt isottelee vielä, että katsotaan nyt pari viikkoa tässä. Kyllä mä nyt Kuukon ohitan, eihän toi ole homma eikä mikään. Katjaan tässä on vaikeampi vastustaja. AP sanoi, että eilen lämmitettiin leivin tänään kanssa jo sauna. Jaana sanoi, että erittäin hyvin sanotte, ei oikein suu napsa kaalilaatikosta. Ari Korvan mielestä Jallo 360 tekee parhaan ruskean kielen kastikkeen. Pete sanoi tomattikastikeessa lihapullat vaihteeksi. Mullahan siis nyt muuten Jaana, mulla on idea sulle. Ja tämä idea ei välttämättä kanna hedelmää, mutta mä katsoin, niin mullahan olisi kaapissa pieni purkki nötköttiä, eli sian- ja naudanlihaa. Mä taidan tänään lounaaksi syödä purkillisen sian- ja naudanlihaa. Siinähän noin 500 kaloria, niin sillähän jaksaa pitkälle päivään. Nyt alkoi suusta kuola valuu, kun mä mietin sian- ja naudanliha purkki. Vai onko se naudan ja sianlihaa? Mun täytyy tarkistaa tämä. Kumpi? Tämä on tärkeä niin pysyä jonkun asteisessa realiteetissa tässä. Tämä on sian- ja naudanlihaa, ei ollut naudan ja sianlihaa. Se on tärkeä termi, koska naudan ja sian lihassa on enemmän naudanlihaa kuin sian- ja naudanlihassa. Eli tässä tämmöinen olisi lounas, Jaana. Miltäs kuulostaisi? Sian- ja naudanliha valmiste. Katsotaan. No, tässä on sitten naudanliha alkuperä ja useat EU-maat. Aika törkeetä. Joo. Lihapitoisuus 50, sian ja lihan verrattavia 60%. Sianliha 70, naudanliha 30%. Eli tällä mennään tänään varmaankin, luulisin näin. 200 grammaa ja paljonko tässä on ...251 kaloria on 100 grammassa. Tässä on siis 502 kaloria, aika hyvä kompo. Kuuko on näkemässä jo Katjan perävaloita. Kuuko, katsotaan Kuuko tuossa nyt viikonlopun jälkeen. Mutta nythän ei pelata, kun on maaottelutauko. Sen takia Kuuko pullistelee tässä nyt pitempi aika, kun ei ole pelejä, niin se voi isotella tässä viikkotolkulla, mutta eiköhän se totuus sieltä vielä palaudu. Aurinko lämpenee vauhdilla -7. Joo, aurinko paistaa pitkin maata tänään. Eli tai no aurinko aina paistaa, mutta nyt ei ole pilviä edessä, niin. Koko maa saa nauttia auringon säteistä. Tuossa muuten tulee noita avaruusohjelmia aika paljon, on tullut katsottua, niin kyllä mä sanoisin näin, että me emme tiedä tästä avaruudesta yhtään mitään. Petehän jo käsitteli noin paskahommat, niin voimme mennä avaruuteen, niin
Nykyaikana niin tiedetään loppujen aika vähän tuosta avaruudesta, ja se on toki johtuu siitä, että me olemme tämmöisellä pikkutelluksella ja matkat on niin äärettömän isoja, niin se on selkeä, että eihän ihminen voi tietää. Kun se on semmoinen juttu tässä ihmisen ajattelussa, että sekin on rajallinen. Eli jos me mietitään esimerkiksi tämmöistä vaikka jotain eläintä, mitä tahansa eläintä melkeinpä, niin otetaan vaikka hevonen, mikä ei ole tyhmimmästä päästä, vai otetaanko koira, no jompikumpi, niin niilläkin on siis ajattelussa rajat, että missä vaiheessa ne ei pysty enää ajattelemaan sen paremmin. Eli toisin sanoen niille opettaminen määrätyt asiat on mahdottomia, koska ne ei pysty aivoillaan käsittelemään enempää kuin rajallisen määrän. Niin meillä ihmisillä saattaa olla myöskin sama juttu, ja onkin, että meillä on karvattomana apinana rajallinen määrä kapasiteetti aivoista, niin se ehkä estää aika paljon monta asiaa, että aivot ovat rajalliset. Vaikka paljon kapasiteettia on aika paljon kapasiteettia aivoissa käyttämättä, mutta siitä huolimatta aivojen ajattelukyky on rajallinen. Eli se on se ongelma. Ja aistien varassahan me toimitaan. Että ihmisen aistitkaan ei ole kovin häävit loppujen lopuksi, vaikka on ne kohtuulliset, kyllä niillä pärjää ja löytää ruokaa ja toimeentuloa, mutta yleisesti ottaen ihmisen älyn rajat on aika rajalliset. Seppo alkuviikosta ennustin melkein terassikelejä ja viikonlopuksi, mutta ei ainakaan huomiseen +4 ja sunnuntai +6 itsellä ole terassikeli. Niin, pitkät kalsongit, ainakin villahousut Seppo jalkaan, että pystyt vänkkäämään jatkossakin rennosti. Ari mielestä ihmisellä on vain rusketusrajaton. Kyllä ihmisen ajattelukapasiteetti on rajallinen. Sen on ihan fyysikotkin todennut, että jossain vaiheessa vaan me olemme enemmän ja enemmän tekoälyn varassa, mutta tekoälykin on rajallinen. Eli sitten kun tekoäly pystyy todellakin itseään ohjelmoimaan, niin sitten se ei ole riippuvainen enää ihmisen rajallisesta ajatusmaailmasta, mutta onko siihen kuinka pitkä matka? Eli tekoäly itseään ohjelmoi. Niin silloin ehkä päästään yksi askel älyssä eteenpäin, mutta ihminenhän rajoittaa tätä tekoälyn älykkyyttäkin. Eli onko tekoälyn suurin rajoite ihminen? Mitä sä olette mieltä? Mitä Seppo on mieltä tästä? Onko ihminen tekoälyn suurin rajoite? Ja tulppa niin sanotusti. Joskushan meillä oli yhteiskunnassa tämä uskonto oli yksi tulppa, mikä esti paljon kehitystä ja naisten vapautumista ja muuta. Eli uskontohan oli naisille hyvin raadollinen ja on edelleenkin. Eli naisia alistettiin uskonnon avulla ja estettiin. Eli joskus oli aina ihme, jos nainen oli vaikka taidemaalari tai mikä tahansa, niin sitä pidettiin ihmeenä, vaikka periaatteessa sukupuolelle mitään vaikutusta tuohon pitäisi olla. Sepolla on aika vähän annettavaa tekoälykeskustelulle. Katja sanoo, että tekoälyt voi toisinaan kaivata tietoja, mitä muihin on ihmiset sallineet ja syöttäneet. Niin, tekoäly voi hakea tietoa ihmisten tekemistä jutuista, mutta se, että tekoäly alkoisi itse tuottamaan tietoa, niin se on pitkän tien ja ihminen rajoittaa sitä. Ja ehkä hyvä niin, se voi olla hyväkin asia. Eli tekoäly voi saattaa äkkiä mennä ihmisen ohi ja ihminenhän sitten ei ole enää mitään muuta merkitystä, kun ihminen on vaan sellainen huolto-olio tuolla huoltamassa näitä tekoälyjä, että ihmisen merkitys lakkaa siinä kohtaa. Jossain avaruusvideoissa ja tämmöisissä skifileffoissa on sitä, että ihmiset tehdään keinotekoisesti ja niiden tehtävä on vaan huoltaa niin kuin näitä järjestelmiä. Näinhän voi käydä tosiaan, että ihmisestä tulee vain huoltohenkilö tekoälylle. Se voi olla. Katja ei usko, että tekoäly koskaan pitää järkeä dataa tuottaa itse jotain pelejä, se voi koodailla uudestaan. Seppo on muutenkin vähän huono filosofia näitä abstrakteja aiheita avaruusjutusta tekoälyyn. Niin, no jo vähän semmoisia, kyllä mä itse noita mietiskelen aina välillä ja en mä tiedä tuleeko siihen
mitään sen kummempaa tulosta, mutta onhan nämä mielenkiintoisia juttuja. Katja uskoo, ettei tekoäly pysty järkevää dataa tuottaa, mutta mikä peruste, Katja, sulla on tuohon, että miksi ei näin voi tapahtua? Koska periaatteessa se, että ihmisen aivot tuottaa jonkunnäköistä dataa, niin sekin on sinänsä jo, jos verrataan nyt johonkin muuhun, vaikka amebaan, niin tuntuu ihmeelliseltä, mutta ei siitä nyt montaa vuotta, 1000 vuotta, kun ihminen on, ajattelukyky on paljonkin muuttunut, niin jos miettii tekoälyssä, se tapahtuu paljon nopeammin vaan. Eli tekoäly alkaa itse koodaamaan itseään. Sitten on tahti kyllä kovaa. Sitten me ollaan kyllä kusessa niin sanotusti. Eli periaatteessa Schwarzeneggerin elokuvahan oli hyvin ajankohtainen silloin aikoinaan, tämä Terminaattori, missä oli semmoinen siruke, mikä oli tulevaisuudesta menneisyyteen, niin omalla tavallaan se oli kyllä aika edellä aikaansa tuossa Terminaattori. Katja, sä oot tekoälystä paljon hyötyä. Itse käytän Satkeen maksullista versioa, pystyy kysymään mitä vaan rajattomasti. Välin vastaukset ovat välillä päin persettä. Toki itsekin opetan sitä. No joo, tämä kuvahan on tehty tekoälyllä myöskin. Ja tässä pieniä virheitä on, niin kuin tuolla toisella tarjoilijalla on tuo matkalaukku vieressä. Ja sitten tuossa noin henkilöillä on kädessä puhelinta ja sitten tietokonetta ja ylisuuri sämpylä ja niin edespäin, mutta aika kohtuullinen tämä kyllä on. Jos oikein isolla suurennuslasilla katsoisi, niin tässä ehkä voisi löytyä enemmänkin noita virheitä, mutta on tämä nyt kohtuullisen hyvä. Mode lähtee töihin jotain. Ei muuta kuin kovaa työpäivää. Millä tekoälyllä toi on tehty? Geminillä mä näen on tehty. Tai Geminiin kun laittaa kuvan, niin sehän sitten tekee sen Image 3, mutta aika hyvin onnistuu ja nopeasti nykyisin, että kyllä tämä on kehittynyt tämäkin tekoälyjuttu. Joo, totta kai Katja tekoälystä on hyötyä, sen takia sitä on valjastettukin, mutta on siinä se riski, että tekoäly ottaa itselleen vallan ja rupeaa ohjelmoimaan itseensä. Periaatteessa omalla tavallaan tekoäly tekee sitä nyt jo. Eli käytännön esimerkkinä, vaikka tämä nyt on tietysti aika vaatimaton esimerkki, mutta esimerkiksi kun meillä on näitä kehittyneitä henkilöautoja, niin käytännössä tekoäly katsoo, että mitkä säädöt on kuskilla päällä, niin se pistää muistiin nämä säädöt ja pitää huolta, että sama kuljettaja päätyy samoihin asetuksiin autossa. Tämä on periaatteessa tekoäly ohjelmoi itseensä tässä tilanteessa. Katja sanoi, mutta tosiaan aika hyvät käytetään rikollisiin tarkastaa, aletaan matkia toisten ääniä, jopa videokuvaa, jos tuollainen no niitähän on paljon jo noita videoita. Mä oon itsekin tehnyt Koiviston äänellä omalla äänelläkin on tehnyt ja kuvalla jo noita tekoälyjä. Ne on kehittynyt siitäkin aina vaan enemmän. Katja sanoi, hyöty vasta haitat, muuttuu haitoksi, niin se loppuu siihen. Joki sanoi, hyvin onnistu Geminillä, joo. Julkiset tekoälyt. Tuossa on muuten Katja yksi pointti, ja julkiset tekoälyt. Mietitkö paljon, kun tuolla on sitten pinnan alla näitä piilotettuja tekoälyjä. Varmaan joka valtiolla on omat piilossa olevat tekoälyt, sekin vielä. Voi. Joo, sehän on muuten aikamoinen juttu, nuo piilossa olevat tekoälyt, mitä varmasti on aika monella valtiolla. Onhan tuossa niin sitä Elon Muskiakin sanottu robotiksi tai joskus tällaiseksi, mutta se on vaan semmoinen määrätynlainen henkilö, mutta koska onhan meillä näitä säätietoja, mitä Ylessäkin tulee MTV:llä, niin se on tekoälyn ääni. Mä katsoin, että monessa lukee, että ääni tuotettu tekoälyllä.
Eli siinäkään ei tarvita enää sitä henkilöä. Niin koska tulee sitten ensimmäinen TV-kuuluttaja, joka on tehty kokonaisuudessaan tekoälyllä? Sekin aika on lähiaikoina. Sanoisinko, että 2 vuoden sisällä meillä on telkkarissa tekoälyhenkilö. Ei tarvita fyysistä henkilöä. Katja sanoi, että robotit ei voi saada lapsia, muskilla niitä on 12 kappaletta. Katja, muuten mietipä sitä, että sä puhut nyt niitä fyysisesti synnyttämisestä, mutta mietipä, kun tekoäly sähköisesti tekee lapsia. Eli tekoäly alkaa sähköisesti synnyttämään. Se on aika vaivaton prosessi siinä mielessä. Niillä on vain joku pohja ne rakentaa, mihin ne sähköisesti synnyttää uuden tekoälyn, mikä sitten oppii nopeammin ja niin edespäin. Eli kyllähän tämä maailma menee aika hurjaan suuntaan. Ainut, mikä hillitsee tätä tekoälyn kehitystä, on omalla tavallaan tuo sota, mutta toisaalta se taas lisää tekoälyn käyttöä, koska sodassahan tuo tekoäly on aika tehokas. Katja sanoi, että radion omalta jotkut uutiset tulee tekoälyn luettuna ja sen kyllä vielä huomaa. Joo, ja sama tuossa telkkarissa on jotain ohjelmia, mitkä huomaa, että tekoäly, mutta ne kehittyy koko ajan. Eli periaatteessa tekoäly on mennyt jo ohi siitä huono suomi kielestä, niin tekoäly on ohittanut. On siinä semmoisia tiettyjä vielä pikkumurheita, mutta ne on niin nopeasti muuttuu. Mutta tämmöistä tämä on, eikä tässä itkut auta, että se on vaan tyydyttävää siihen, että maailma kehittyy ja enkä mä tiedä, onko tämä ihmiskunta mitenkään tarpeellinen, että onko sillä mitään tarvetta olla olemassakaan. Ja yleensä, että sehän voi olla, että tekoälyllä on enemmän avaruudellisesti katsoen hyötyä kuin tämmöisen ihmiskunnalla. Mutta sitten on, jos tämä tekoäly saa inhimillisiä piirteitä, niin sitten on ongelma. Eli sehän siinä on, Katja, se ongelma, että jos käy niin kuin, että tekoäly saa inhimilliset piirteet, niin sitten se on ongelma. Muutenhan se ei sinänsä ole ongelma. Tekoäly kehittyy ja ihminen kuihtuu. Ja ihminen on niin nuori lajikin, että eikä siinä mitään. Ihminen on ainoa nykyisin elossa oleva ihmisen sukuun kuuluva nisäkäs. Eli se ehkä ihminen on tehnyt itsestään niin tärkeä, koska se on lajinsa ainut edustaja. Sekin voi olla tietysti. Eli muut ihmislajit on kuollut sukupuuttoon. Heimo on isot ihmisapinat, suku ihminen, laji sapiens. Tässä oli muuten puhetta siitä, että kuinka vanha tämä ihmislaji on ja mähän sanoin, että se on 2 miljoonaa vuotta vanha ja joku sanoi, että 200 000 vuotta, mutta täällä nyt lukee sillä tavalla, että lähimmät ihmislajin edossa olevat sukulaiset simpasit ja simpatus kehityslinja erkkan ihmiset 5-6 miljoonaa vuotta sitten ja gorillinen 7-8. Ja tässä lukee, että nykytiedon mukaan nykyihminen kehittyi Afrikassa 300 000 vuotta sitten, lukee tässä, myöhäis-lesetoseenisella aikakaudella. Vanhaisimmat löydöt on Marokosta. Mutta sitä mä en tiedä, että onko ne varhaisimmat löydöt sama kuin, että nykyihminen on kehittynyt silloin. Voihan se olla, että ei löydöksiä vaan ole. Joo.
Joo, kyllä se 200 000 vuotta, mitä tämä katsoja sanoo, hyväksytään se, että kyllä se nyt aika lähellä ainakin tämän tiedon mukaan on, mutta sitä ei tiedä, onko tämä tieto sitten ainut oikein, vaikea sanoa. Jokisamppa, sä oot millä tekoilla saa biisejä luotu. Niitä on paljon, ettei mä nyt muista niitä on, mutta kyllähän sä voit kokeilla siitä Geminilläkin. Laitat siihen, että tee laulun sanat ja kyllä se tekee sulle kappaleen, mutta se millä se saa soitettua, niin se on sitten joku toinen tekoäly. Luulisin, voi olla, että siinä on nykyisin se toiminto, että se tekee sulle suoraan kappaleen. Olen mä näitä jotain harjoitellut, mutta en mä äkkiä ne löytää, kun pistää hakusanaksi vaan tee kappale tekoälyllä, niin, tai tee musiikkia tekoälyllä, äkkiä sieltä löytyy noita kokeiluversioita, millä pääsee testaamaan. Sekin on vähän huono juttu kyllä, että tekoäly tekee. Ja sen voi sanoa, että Euroviisussa on toi Para Pastu, niin sitä ei ainakaan tekoäly voinut tehdä. On se niin typerä kappale kyllä. Siellä oli joku kommentoinut, että se vaikuttaa slaavilaiselta joltain huumoriohjelmalta, ja mä oon samaa mieltä kyllä, että harvinaisen paskakappale. Mitäs mieltä te olette tuosta Para Pastu? Niin mun mielestä ihan paskakappale. Kyllä Erika Wigmanin Ihkommen on paljon parempi. Mutta nämä ovat makuasioita tietysti. Sepon mielestä on helvetin hyvä kappale ja voitti. Seppo, nyt ollaan eri mieltä tänään tästäkin asiasta. Tai no en tiedä, olisi muusta oikeastaan oltu, mutta tämä on selkeä. Tämä erottaa meikäläisen Seposta kyllä 100%. Sepon mielestä Erikan pupiruusu rääkäs aivan kamala. Mutta Seppo, mietipä sitä nyt, tämä Para Pastu, niin se on Vöyristä Pohjanmaalta. Ja nyt ne meinaa sen perkele-sanan ottaa pois sieltä, että kyllä sanotaan, että kyllä nekin aika lampaita on, jos ne muuttaa laulun sanoja sitten, että ne on ruotsalaiskelpoisia. Mitä Seppo sanot siihen, että sieltä poistetaan se perkele-sana? En tiedä tapahtuuko näin, mutta semmoista puhetta olisi ollut. Seppo, sä oot nainen, ei osaa oikeasti laulaa. Niin, sehän on vaan tango kuningatar se Erika Wigman, että Sepon mielestä ei osaa laulaa tango kuningatar, niin kyllä mä Seppo olen vähän eri mieltä, mutta se on eri asia sitten, että miten kappaleet istuu. Seppo sanoi, ei liity ruotsalaiskelpoisuuteen. Kyllä mä sanoisin, että Seppo liittyy, jos perkele-sana otetaan pois sieltä. Niin. Seppo sanoi, että se liittyy kisan sääntöihin. Viisussa ei saa kiroilla. Mutta perkelehän on siis kertoo paholaisesta, että Luciferuksesta. Eli periaatteessa paholaisestahan saa kertoa. Eli perkelehän ei pelkkä kirosana ole. Että se on myöskin, sehän on siis niin kertoo meidän paholaisesta. Katja sanoi, että Erikan biisistä oli kanssa, että on härskiä asueessa, etten pidetä päällä. Mikä siinä oli härski siinä asussa? Onhan meillä ollut se äijä, millä oli hame päälläkin, mitä kutsuttiin parrakkaaksi naisessa, vaan se oli parrakas mies, jolla oli hame päällä. Niin. Pitäisikö Erikastakin rupea sanoa, että seksikäs mies, niin se voisi olla vähimmäisvaatteessa sitten. Seppo sanoi, että siinä on saunasana suomea ja sitten kohta yksi vokaalista heittää välin repi suomeksi ei saa peittää. Eikä sitä poisteta sääntöihin liittyy. Laulaahan Erikakin saksaa. Joo, se on totta kyllä. Se on totta. Mä ihmettelen siinä olisi sopinut, että minä tulen, suomalainenkin sana, mutta ehkä siinä haetaan saksalaista yleisöä, en tiedä. Mutta
Mutta ei nyt, Seppo, sillä tavalla me voida tässä vertailla kappaleita. Me ollaan eri mieltä yksityiskohdista tai kumpi hyvät. Mun mielestä toi Para Para Pastu on ihan paskakappale. Se on lapsellinen ja typerä kappale mun mielestä, mutta se on minun mielipide. Mitä mieltä katsojat, onko toi Para Para Pastu hyvä kappale vai paskakappale, niin sanokaa katsojat. Mitä Satti on mieltä? Katsotaan, Sepon mielestä se on hyvä ja voittaa ja minun mielestä se on aivan surkea tekele, mutta mitä mieltä on katsojat? Sanokaa oma mielipide. Katja, sä oot nykyään saa laulaa millä kielellä huvittaa. Ja Jokisampan mielestä hyvä. Laita äänetys Eerikkaa vai Kai? Mä en pysty tässä laittaa sitä. Katsotaan, jos mä pystyn tällä puhelimen laittaa. Kun mulla on nyt tämä ohjelma temppuilu, niin mä oon tehnyt tähän vähän sääntöjä. Mä en pysty selainta avaan tosta, niin katsotaanpa. Saisinko mä tästä laittaa? Katsotaan. Hetkinen, sana putkinen. Joo, eihän ole Iltalehden äänestyksiä, Seppo, ole mitään virkaa. Ainut, mikä ratkaisee, mitä täällä äänestellään. Katsotaan saanko mä tuosta. Mitäs tää nyt meinaa tää? En mä tästä saa tätä laitettua. Ei pysty laittaa tästä puhelimella ja mä en pysty selaimen laittaa, mutta vastatkaa katsojat, mitä mieltä olette. Järjensä parempi kuin Suomen kappale, mutta sitähän ei kysytty, että onko se parempi vai huonompi, vaan Järjen ääni, onko se sun mielestä hyvä kappale. Sitähän tässä kysyttiin. Ei nyt vertailla enää, me Sepon kanssa ollaan eri mieltä, niin sitä on turha vertailla, se ei siitä muutu. Mutta mitä mieltä olette, että onko se hyvä kappale, niin se on se pointti. Kai mikä on jotakin ruotsalaisten salakavalla vittuilua suomalaisia kohtaan. Sekin voi olla. Suomen ruotsalaiset vittuilee suomalaisille tuolla kappaleella. Se voi olla, koska on se esitys ihan pellemäinen. Se on just niin kuin joku slaavilainen sketsiohjelma, niin kuin joku sen mainitsikin. Se voi olla. Ja suomalaiset vielä liputtaa sitten tuon kappaleen perään, vaikka meillä olisi kotimainen ehdokas Eerikka Wikman, mutta tämä on näitä. Mutta mitä mieltä te olette, onko se hyvä kappale? Kai on saanut täällä jo 2 myöntymys. Periaatteessa 3, kun Seppo lasketaan mukaan. Joo. Minun mielestä se on paskakappale. Onko kukaan samaa mieltä? Jäikö me tänään yksin tämän asian kanssa? Mutta ei se haittaa. Joskus yksinäisyyskin on hyvä olotila, en mä sitä sano. Se on vähän huvittavaa kyllä, jos toi Para Pastu pärjää Euroviisussa. Suomalaiset olisi vähän niin kuin tuntuisi, että se on niiden juttu, mutta mä en nyt tiedä sitten. Et tietysti tuo Vöyrihän nyt kuuluu kai Suomeen, ja vöyryläiset, mutta ruotsiahan ne puhuu, ruotsinkielisiä ne on, että se on vähän hankala juttu. Mian mielestä on ok biisi. Joo, mä jään yksin nyt tänään. Eikö Ari Korvakaan auta tässä tilanteessa? Seppo sanoi, että kyllähän ne puhuu suomea. Niin ja monet suomalaiset Espanjassa puhuu espanjaa, Seppo, ja venäläisistä monet puhuu suomea, mutta se nyt on vähän toinen juttu, tuo kielellinen juttu. Ajatusmaailmahan siinä on. Puhuhan Ahvenanmaallakin osa suomea, mutta ajatusmaailma on hyvin ruotsin myönteinen, että ahvenanmaalaiset tikkaa enemmän ruotsia kuin suomea, vaikka ne suomeakin jotkut osaa huhun mukaan. Erittäin hyvin sanottu. Harvat ruotsalaiset edustavat, kun Suomi olisi voittanut sillä kappaleella. Mä en usko kyllä voittoon. Toi mun mielestä se on niin lapsellinen kappale jotenkin. Mutta
silloin aikoinaan, kun tuo Lordi tuli, niin mä heti liputin sen puolesta, että toi pärjää. Ja näinhän siinä kävi. Ja sitten mä toki liputin myöskin tuon Käärien puolesta, että se pärjää, että se oli omalla tavalla hyvin piristävä kappale. Mutta se ei pärjännyt siellä toiseksi. Ja sitten tuli tämä Windows 95. Mun mielestä se oli lapsellisen typerä, vaikka hauska sinänsä, mutta oli se kyllä vähän suru. No joo. Enkä mä usko kyllä tähän Erika Wigmanin kappaleen voittoonkaan. Se on omalla tavallaan, niin siinä on paljon semmoista hyvääkin, mutta se on vähän semmoinen, niin kuin, sanotaanko jos legendaarinen Kikka esittäisi ton kappaleen, niin sitten se voisi voittaa, mutta Erika Wigmanit puuttuu se tietynlainen kikkamaisuus, vaikka hän on hyvä laulaja, koska onhan hän tango prinsessa kuitenkin, vai mikä tämä kuningatar, niin kyllähän hän osaa laulaa ja pennusta asti on laulanut, ettei se laulusta jää kiinni, mutta se esiintyminen on jollain tavalla, siinä esityksessä on jonkun asteinen, voiko Seppo sanoa, että siinä on junttimaisuus siinä Erika Wigmanin esityksessä, voisiko näin olla, että se on omalla tavallaan vähän semmoinen junttimaisuus, mutta toisaalta se sopii hyvin suomalaiseen luonteeseen. Suomalaiset on periaatteessa aika juntteja. Niinhän minäkin olen. Mä oon kyllä umpijuntti, mutta jotkut on vähemmän juntteja, mutta kyllä se esityksessä tietty semmoinen junttimaisuus paistaa läpi. Ja mä en tiedä maailmalla riittääkö se sitten. Katsotaan reaktioissa pitkin maailman vatsaunaan perkele, nämähän on Suomesta. Ruotsiko ominut? Niin. Mutta Katja, Suomihan on ominut Ruotsista niin paljon asioita, että olisiko se vähän hyvä, että tehtäisiin väli toistepäin. Pete kävi kaupalla nyt 8 pakettia ja -30 sikanauta ja Alhe pärjää hetken. Ai Pete kävi hakee sikanautaa ja meillä on sitten samat ruuat Pete tässä edessä. Mutta jos miettii, niin Ruotsistahan tänne on tullut kaikki melkein mitä täällä on. Että aika vähän on semmoista niin kuin suomalaista omaa, että Ruotsistahan nämä on apinoitu melkein kaikki asiat. Joo, nyt Ruotsi sitten ottaa takaisin, vai näinkö siinä käy, en tiedä. Mutta siis kukaan ei ollut mun mielestä mun kanssa samaa mieltä, että toi Parapada Pastu on paskakappale. Mä oon ainut tämän näkökannan edustaja, mutta ei kai se mitään. En aio muuttaa näkökantaani kuitenkaan. Joo. Mutta sitten taas jos lähdetään miettimään, että kumpi näistä pärjää paremmin, Erika Wigman tai toi saunakappale, niin en osaa sanoa. Mun mielestä niin ne on molemmat aika paskoja kappaleita loppupeleissä. Joo. Seppo sanoi, että ihan mielenkiintoinen näkö junttimaisuus, mutta en tiedä. Niin. Se on vähän, Seppo, semmoinen juttu, jos mä selitän tämän junttimaisuuden, Seppo. Sanotaanko nyt, jos Seppo lähtee ravintolaan, kun niin ei ole jaksanut vänkätä, niin se lähtee ravintolaan istumaan ja sitten siellä on niin diskotanssit menossa ja sitten siellä on tämmöisiä Night Fever-ukkoja ja akkoja tanssimassa siellä diskossa. Ja sitten minä lähden siihen mukaan tanssimaan, niin siinä se junttimaisuus tulee esille, että vaikka vaan miten käännän lantioita ja pyöritän käsiin, niin se on aina yhtä typerän näköistä. Että siinä se ero. Ei lantiot liiku samalla lailla kuin näillä hyvillä tanssijoilla. Että kyllä tuo tanssilattioilla monesti näkee, kun on näitä diskotansseja, niin siellä se junttimaisuus paistaa läpi meissä miehissä, että me ollaan kyllä semmoisia. Ei toki kaikki, jotkuhan hytkyy ja hätkyy miten sattuu, mutta kyllä me suurin osa ollaan aika rautakanki perseissä tyyppejä. Ja minä olen just semmoinen, en mä kyllä osaa tanssia. Sitten kun ottaa tarpeeksi rammiin, niin sitten menee kaikki tanssit. Ja huomioonkaan ne menee samaan aikaan, eli se on tietysti lahja sekin. Eli kun lähtee tanssimaan niin tanssilattialle, niin ottaa tarpeeksi viinaa, niin sitten osaa kyllä kaikki tanssit sujuvasti. Toki ympäristö ei välttämättä ole samaa mieltä, mutta onko sillä sitten enää mitään väliä, sitä mä en tiedä. Eetu on samaa mieltä, ihan paskaan ymmärrä sen hyppy. No niin, saatiin toinen ääni tähän nyt.
Erittäin hyvin sanoit, että onhan nyt latinatanssin alkeiskurssi, jos kiinnostaa opetella. No miksi sitä pitäisi opetella? En mä sitä ymmärrä. Luonnossahan meillä on sillä, että urokset tekee tämmöisiä tanssiesityksiä ja naaraat sitten ihastuu. Ei nekään missään kursseilla käy. Se on luontaista tai sitten se ei ole. Ei mulla ole kyllä mitään tarvetta tanssia. Mä oon ihan tyytyväinen, että mä oon semmoinen rautakanki perseessä tyyppi. Mä oon tämmöinen perinteinen suomalainen junttiäijä. Keski-iän pitkälle ylittänyt junttiukko. Ja mä oon ihan tyytyväinen olotilaan. Tää on tätä häviävää kansanperinnettä. Englanti on semmoista tönkkökieltä ja Espanja osaa jonkun verran ja niin edespäin, mutta mä oon niin kuin hyvä esimerkki tämmöisestä suomalaisesta perinteisestä juntista. Ja mä oon ihan tyytyväinen. Mun mielestä se on hieno, katoava. Mä en yritä leikkiä mitään kansainvälistä tyyppiä. Eli, mä oon ihan tyytyväinen tähän olotilaan. Tällä mennään. Tällä on pärjätty tähän asti ja eiköhän tässä mennä eteenpäinkin samalla. Että ei minusta saa mitään metropolittaa. Mä oon ihan tämmöinen. Vaikka mä nuoruuteni asunut stadissa, mutta ei musta tullut stadinaista, vaikka osasin kyllä murteet ja muut, mutta ei se ollut mun juttu toi stadilaisuus. Omalla tavalla stadilaisetkin on aika juntteja muuten, jos rupeaa ajattelemaan, koska stadilaisten ongelma on se, että ne omalla tavalla on siihen omaan elinpiiriinsä jymähtäneitä. Kehä kolmonen on niille jo ulkomaita, Kehä kolmosen ulkopuoli stadilaisille. Vaikka on se nyt toki laajentunut, kun on tuo junayhteyskin vähän eri muuta, mutta sanotaan nyt Hangontie nyt ainoastaan vihoviimeinen pohjoisen raja helsinkiläisille, Hyvinkään Hangontie, mutta omalla tavalla helsinkiläiset on hyvin rajoittuneita liikkeissä. Mä aikoinaan, kun asuin Helsingissä, niin siellä oli semmoisiakin ihmisiä jotka oli samoissa työpaikoissa, mitkä ei ollut 20 vuoteen käyneet niin kuin Kanta-Helsingin ulkopuolella. Et miettikää sitäkin. Kyllähän sekin tietynlaista junttimaisuutta on sitä stadilaisuus. Ja sama on varmaan Turussa ja niin edespäin. Että oikein tuommoiset kunnon stadilaiset, eihän ne liiku kuin muutaman kaupungin osan väliin. Että periaatteessa, jos asuu Kruunuhaassa, niin Hakaniemen meneminen on jo ulkomaille menoa, vaikka ei välissä ole pitkä silta. Niin kyllä se on näin. Mutta ei toki kaikki. Vetellä loppu viisujen katsominen siihen Rand Rock -biisiin ja Suomen voittoon. Se oli kyllä kova biisi. Oli se siihen aikaan kyllä kova veto. Jokisessa sanoin Kemillä luo kuva blondistella pillivarkut ja Niken kengät. Jokisen tuntuu, että se etsii vaan netistä, tuli niin aito. No se on tekoäly, se vähän muokkaa. Eihän tässäkin kuvassa näette, että ei nämä ihmisten naamat ihan aitoja kyllä ole. Katja sanoi, että se näkyy stadin politiikassa, ratikalla pääsee kaikkialla, kielletään autot. Joo, toi on just sitä stadilaista junttijuttua, mutta Kyllä Helsingistä keskustan alueelta näitä asuntoja, kyllä sieltä löytyy periaatteessa kaikki mitä tarvitsee. Jos työpaikat ja muut on siinä, niin miksi sitä lähtisikään muualle, en mä sitä tiedä, mutta omalla tavalla se iso kaupunki on samanlainen junttikylä kuin jossain pikkukylässä on kylä, että hyvin harvoin porukka sieltä sit poistuu sit omasta elinpiiristään. Enkä mä tiedä, onko se hyvä vai huono asia, vaikea nyt sanoa. Sama se on ulkomailla, ei siellä se paljon eroa tästä jutusta. Että ei kai suomalaiset tästä poikkeus ole. Mutta sitten on toki ihmisiä, jotka liikkuu paljon, matkustaa paljon. Meillähän on tämä presidentti, joka muistatte silloin varmaan, kun mä sanoin, kun oli nämä presidentin vaalit, niin mä sanoin, että jos Stubbi valitaan, niin se istuu koko ajan lentokoneessa ja lentää pitkin maailmaa, ja näinhän siinä tapahtui. Eli Stubbi on varmaan niin kuin eniten näin lyhyen aikana matkustanut presidentti Suomen historiassa, että sehän on siis koko ajan lennolla jossain. Eli sillä on paljon, se tykkää olla lentokoneessa. No tietysti jos sillä on tämmöiset Finnairin nämä ekstra paikat, missä on hyvä olla möllötellä, niin ei kai siinä mitään. Tuskin se millään Air Balticilla
matkustelee. Vaativat työpaikat alkaa lipeämään tuon myötä stadista ja siirtyy sinne, minne pääsee työntekijät pitkin pääkaupunkiseudun. Näppärin toimistot ja muut tilat on halvempia. Niin, se on totta, joo. Eli se vähän leviää sitten se Helsingin alue. Vantaahan siinä nyt on vähän niin kuin... Mä muistan silloin aikoinaan, kun 6-7 muutettiin Helsingin maalaiskuntaan, eli nykyiselle Vantaalle, niin kyllähän siellä työpaikkoja oli aika paljon Vantaallakin. Toki jo Helsingissä oli niitä vielä enemmän silloin mutta ei, siis sehän oli se lama-aika, mutta työpaikkoja oli kyllä silloin hyvin. Ja sitten tietysti rakennettiin noita isoja kerrostaloalueita ja niin edespäin. Mutta kyllähän se varmaan Helsingissä se tila alkaa sitten loppua. Ja jos me mietitään helsinkiläistä, niin helsinkiläinen haluaa muuttaa keskustaan palveluiden äärelle, mutta sitten kun hän muuttaa sinne, niin lähistöllä ei saa olla mitään tehtaita, ei autoja, ei mitään. Et periaatteessa pitäisi olla vain niin kuin metsän keskellä Helsingin keskustassa. Tämä on tämä ajattelumaailma. Ja se näkyy tuossa Helsingin. Pyöräteitä tehdään ja ratikkalinjoja ja autoilu tehdään pirun hankalaksi. Mutta johonkin asioihin vaan tarvii auto. Joo. Mutta eihän tässä minä ole maailmaa pelastamassa, enkä siihen pystyskään. Kyse on vaan siitä että kuten mä sanoin, mä olen täysin juntti kyllä siinä mielessä. Tykkään olla juntti ja siinä junttina ollaan. Että erittäin hyvin sanotullutkin, että junttina ollaan ja pysytään juntti. Toivottavasti mä pysyn junttina, että jos mä rupean leikkimään jotain metropolittaa, muistakaa sanoa sitten, että ei sovi toi sulle. No, toki mä tykkään käydä ulkomailla, mutta se nyt ei oikeastaan liity siihen. Jokisamppa tykkää asua Ähtärin Myllymäellä. Niin, se on just, että mistä tykkää olla. Et monethan me joudutaan maaseudulta lähtemään työn perässä kaupunkeihin ja tälleen. Se on huono, mutta tämmöistä maailmaa. Ennen oli noita tikkutehtaitakin, oli joka joen mutka. Senähän niitä ei oikein missään. Mistähän nuo tulitikot nykyisin tulee? Varmaan jostain Keski-Eurooppa, Latvia, Liettua. Tulisiko jopa Kiinasta? Temusta ostetaan tulitikotkin nykyisin. Niin joo, toi liikuntayhteydet on tietysti, mutta joo. Tämmöistä tämä on. Värikkäistä vaatteista tykkäät. Niin, kyllä. Paitsi mulla on nyt mustat paita kyllä, ja mustat housut. No sukat on Temusukat, sinisen. Ei ole junttiutta, on värikkäät vaatteet. No onhan ne omalla tavalla. Miten niin ei ole? Mä tykkään keltaisesta, niin eikö se aika junttiväri, pistää keltainen paita päälle. Mietipä nyt erittäin hyvin, kun mä lähden tuonne kesällä kävelee keskiseen kyläkaupalle ja mulla on neonvärinen keltainen hiaton paita, niin eikö se nyt ole kaikista junteet, mitä voi olla? Lisäksi tietysti vyölaukku ja shortsit jalassa, mutta tuommoinen keltainen neonvärinen paita, hiaton paita, niin eikö se nyt aika junttia ole? Eihän niin pukeudu kuin junti. Jokisamppa tykkää löysistä varkkuista, mutta se on New Yorkissa ollut kovassa muodissa. Vaativat runnari on tykästynyt ysärityyliin, silloin oli neonvärejä paljon. Erittäin keltainen väri miehellä aika pirteä ratkaisu. Mutta junttipainehan se on. En mä tiedä liittyykö tuo ysäriin. Mulla oli silloin jo 70-luvulla mulla oli keltainen paita ja mä voin kertoa, mistä se johtuu, Katja. Se ei liity ysäriin millään tavalla. Se johtuu siitä, kun mä olen aina ollut semmoinen auringonottaja. Olen joskus sanonut teille, että olen aika viihtynyt auringossa ja tykännyt rusketuksesta ja olen käynyt solariumissa. Se on aina ollut mulla pennusta pitäen
Mä olin semmoinen laiha ja ruskea, niin mua haukuttiin biafralaiseksi joskus aikoina pentuna, alle 10-vuotiaana. Niin se oli silloin jo noin niin kuin silmiin pistävä tämä meikäläisen rusketushimo ja tämmöinen. Sitten oli laiha ja ruskea, niin mua haukuttiin biafralaiseksi. No nykypäivä ei biafralaiseksi haukuta, eikä mä nyt enää niin ruskea tällä hetkellä ole, mutta tämä talvi on mennyt vähän kiville, mutta tuossa 70-luvulla oli sellainen, että mä otin paljon aurinkoa ja sitten että se aurinko, että se näkyy niin kuin erottuu se rusketus, niin tuollainen keltainen paitahan oli hyvä siinä. Niin sitten kun kävi ottaa aurinkoa ja pisti keltaisen paidan, niin illalla näytti ihan kyllä tosi ruskealta. Ja mä en tiedä, onko se mitä, sanotaanko tämmöistä, no hyvä rusketus näyttää hyvältä iholla, näin se vaan on. Sen mä sanoisin kyllä, se näyttää naisille ja miehillä, ne näyttää hyviltä, mutta sitten kun menee överyksi, että on ihan liian ruskea, niin sitten se näyttää ihan hyvältä. Mutta se on tämmöinen samanlainen säätöjuttu kuin alkoholin ottamisessa, että se raja, milloin sitä otetaan liikaa, niin se on hyvin häilyvä. Tai liian vähän, miten vaan. Skepeli, sä oot neonvärinen paita, hyvä pohjelma, jos sattuu Sammonkin Pelonen ja raktorit päällä. Niin, kyllä, mutta sanotaanko näin, että silloin me kesällä käytiin tuolla Seinäjoella, niin kyllä mä sanoisin, että nykypäivän pohjalaiset, niin kyllä siellä kaiken näköisiä tukkavärejä meni ja kaiken näköisiä niittejä oli ihmisille ja kaikkea muuta. Että kyllä maailma on muuttunut, eli semmoisia perinteisiä seinäjokelaisia maajusseja, jotka traktorilla vetää lippahattu päässä, hankkia lippahattu päässä, niin ainakaan siellä ei pahemmin näkynyt Seinäjoella. Että enemmän näkyy tätä nykyajan nuorisoa, mitä on, ja maailma on muuttunut kyllä. En tiedä sitten illalla, oliko siellä näitä traktoria ajelulla kylällä, en osaa sanoa, mutta en ainakaan huomaa. Jokisamppas nyt taas löysiä varkkuu nuorisolla ja vähän vanhemmillakin. Niin. Eli jokisamppa, tarkoittaako tämä sitä, että sinä olet muodin aallon harjalla niin sanotusti? Joo, toi 50-luvun muotikin on, James Deanin muotikin on aina välillä ollut ja varmaan se kohta tulee taas, että pitäisi olla joku hyvä lännen elokuva, niin alkaisi porukka taas kulkea puutsit jaloissa. Et sekin oli yksi semmoinen, kun tuli tämä Hyvät, pahat ja rumat ja vain muutaman dollarin tähden ja niin edespäin, niin siihen aikaan puutseilla oli kova kysyntä. Eli ne oli aika arvokkaita. Pete sanoi, että kollegehousut on se juttu. No joo, jos tulee kollegehousuihin, ne harmaat kollegehousut on kyllä aika kamalat. Eli harmaat kollegehousut, niin ne on kyllä, jos lähtee ryyppäämäänkin, niin niissä on se vika, että kusitipat näkyy noissa harmaissa kollegehousuissa. Ja jokainen tietää, joka käy ravintolassa, niin kyllä se aina vähän meinaa tiputtaa välillä, kun ei juo alkoholia ja sitten on paljon muuta projektien ei tule kunnolla suihkuteltua. Terveisiä vaan erittäin hyvin sanotulle, niin ei tule aina muista suihkutella, niin sitten ne kusitipat näkyy tuossa harmaiden verkkareiden etumuksessa. Edellä tubettajallakin yhdessä videossa näkyy aika rajusti, mutta eipä siinä mitään. Se on selkeä. Petri sanoi, että mustia tietty. Onko sen takia, Pete, ettei kusitipat näy tuossa etumustusta? Onko sen takia mustat verkkarit? Tuo harmaat ei ole kyllä ravintolassa hyvät. Muutenhan ne voi olla silleen, ei kai muuten valuta silleen, mutta tuo ravintolas konni siinä aina käy vähän vahinkoja niin sanotusti. Joo. Tuo näyttäisi kyllä, että on jostain niin Espanjasta. Siellä on noita viinapulloikin tekoäly tehnyt. Kahvimasina on monennäköistä. Onko tuolin jalat muuten oikein?
Eipä ole. Toisessa tuolissa on 4 jalkaa, mutta toisessa on vain 3. Jumalauta, siellä on tekoäly unohtanut yhden jalan tuosta tuolista. Se ei voi tuolla takanakaan olla, siinä on vain 3 jalkaa. En lähtisi istumaan. Joo. On näissä pikkuvirheitä vielä. Pete sanoi, että en mä tiedä mustista housuista, vaan pitää. Tunnustat vaan, Pete, niin suoraan, niin päästään eteenpäin. Että minä sentään tunnustan suoraan, niin tunnusta sinäkin, että näin se vaan on. Aina huvittaa, kun noissa Suomi-elokuvissa se miehillä on valkoiset kalsarit. Että ei voi kamalampia housuvärejä olla kuin valkoiset alushousut. Kuka tunnustaa, että käyttää valkoisia alushousuja? Seppo, käsi pystyy. Onko sulla valkoiset alushousut? Mun mielestä se on kamala väri niin kuin, mä oon valkoiset alushousut. Ja sama on naisilla ne peiket, alushousut. Ne on ihan hirveet. Pete sanoo, no tunnustetaan, mennään eteenpäin. Mitäs mieltä Pete oot naisten peikeistä alusvaatteissa? Seppo sanoi, että ei ole kyllä, eikä sukkia. Niin no, sä oot helsinkiläinen, nehän ei käytä sukkia talvellakaan. Se näin se on. Joki Sampo suoralippainen vai käyristetty lippainen lippis? Mä en ole ikinä oikeastaan käyttänyt lippistä, niin mä en osaa tuohon sanoa. Mä en ole ollut lippisihminen koskaan, koska mulla nuorempana, kun oli niin paksu toi tukka, että ei siinä olisi oikein. Olisi pitänyt pistää jollain ompeluvehkeellä kiinni lippis tuohon päähän. Siinä oli niin paljon tukkaa. Enää sitä ei ole niin paljon tukkaa, mutta on sitä vielä tuossa tukkaa. Että mä vähän epäilen, että minusta ei tule kaljupäätä tässä elämässä. Että ikä melkein 70 ja kyllä tuota tukkaa vielä. Että kohta pitäisi muuten taas parturoida se aamuisin sojottaa. Pete sanoi, että valkoiset bokserit laitoi juuri jalkaan, kun tuli se märkä pian. No nyt sulla on sitten ruskeat bokserit siellä. Seppo sanoi, valkoisia sukkia. Pete sanoi, että eka kertaa muuten tulee tämäkin testattua. Nyt siinä on Pete kyllä karma, jos olet vetänyt valkoiset bokserit jalkaan ja saman tien tullut märkä pieru, niin kyllähän tuo kohtalon ivaa on, Pete, toikin, täytyy sanoa. No toisaalta, Pete, siinä on helppo sitten, niin näet, mistä kohtaa pitää hinkkata niitä bokseja. Oi saat. Joo, ei ole kyllä märkiä pieruja tullut aikoihin. Kyllä tässä muutama kerran parin vuoden sisään on tullut, mutta ei ole mitään isoja vahinkoja aiheuttanut. Kyllähän se on kai ihan luonnollista, että niitä joskus saattaa vähän pärähtää. Pete sanoi, että ei kun se pieru tuli tummiin boksiin, nyt on puhtaat valkoiset jalas. Okei, joo. Eritte pikkasen hiisoja vetäytynyt edestä ihan harvemmin, mutta ihan normaali ihan tuomaa, tuskin kaljunnut tässä. Joo, on toki harventanut, kuten kerroin, että nuorena ja pentuna oli tosi paksu ja pitkä tukka, niin totta kai se iän myötä harvenee. Ja ihan hyvä niin, koska mua oikein rasittaisi, jos tämä olisi niin kuin, onhan tämä nytkin sellainen, jos tämä vielä vähäksi aikaa jättää ajamatta, niin tämä on kuin linnunpesä aamuisin. Mä en aina viitti kampaa sitä, mutta joo. Mä en tiedä, siis jos miettii tätä asiaa, niin jos mä saatan, että mulla olisi kalju, niin ei se varmaan sopisi mulle oikein. Jollekinhan kalju sopii hyvin, että on meidän paljon semmoisia ihmisiä, joilla on kalju ja sopii heille erittäin hyvin, että se on vähän niin kuin, vai onko se sitten vaan tottumusasia, en tiedä. Mutta olen mä joskus ajanut radikaalina henkilönä pään ihan muliksi ja ei se ollut kaunis näky kyllä. Ei ollut kaunis näky kyllä. En mä tiedä, noi on semmoisia juttuja, mitkä ulkonäöllisiä. Onko niillä mitään merkitystä, en tiedä. Onko sitä tukkaa vai eikö sitä tukkaa ja onko viikset vai eikö.
Eihän niillä ole kyllä mitään käytännön merkitystä. Nuorempana ehkä ihminen toljottaa enemmän tuommoisia juttuja. Ei meillä korvat ole samaan pariin, on eri kokoiset ja eri kohdassa ja niin edespäin. Jotkut ei tykkää, että on vasenkätisiä, jotkut ettei oikeakätisiä ja niin edespäin. Onko sillä mitään merkitystä? Ja toinen asia, jos me juostaan ja hypätään vaikka pituutta, niin ihmiset ponkasee eri jalalla. Mä oon jostain syystä ponkassut aina vasemmalla. Mä en tiedä minkä takia. Vaikka mä oon oikeakätinen, niin mä hyppään pituutta vasemmalla jalalla ja sitten mä jaan kortit vasemmalla jalalla. Eikö se ole outo juttu toikin? Eli vaikka olen oikeakätinen, niin vasemmalla mä teen korttia. Pelissä mä jaan kortit vasemmalla ja pituutta mä hyppään vasemmalla jalalla. Onko vielä jotain tämmöisiä? No enääkin mä rapsutan vasemmalla kädellä. Aika usein muuten nenää rapsutan. Ja jos kutittaa, niin vasemmalla kädellä. En tiedä miksi. Taas tiedät täältä, jos kutia, niin täytyy oikein, mutta yleisesti ottaen niin näin. Joo, mutta en mä oikealla osaa kyllä kirjoittaa, jotkut pystyy siihen. Tai siis vasemmalle en osaa kirjoittaa, mutta en mä nykyisin varmaan oikeallakaan kyllä. Katsotaan, ajatelkaa, että koulussa on ongelma, kun lapset ei osaa juosta, heittää palloa tai roikkua puolapuissa, puhumattakaan kuperkeikasta. Joo, toi on mielenkiintoista toi. Pallon heittokin täytyy opetella. Pete sanoi, että ei ole totta, Katja. Kyllä se Pete voi olla. Mä oon nähnyt jonkun ohjelman, missä porukka heitti palloa, niin jotkut ei osaa palloa heittää. Mutta juoksemisen, ettei osaa juosta, niin tuntuu kyllä vähän oudolta. Mä muistan itse, kun oli pentu, niin me flengattiin. Eli oli jonkun ojan yli oli viritetty oksaa naru ja siitä Tarzania leikittiin ja flengattiin yli, että sitäkin on. Siinäkin oli muuten pakko jaksaa ei putonut sinne alas. Ari Korva sanoi, että joko vasemmalla jalalla. Jako vasemmalla jalalla, no niin. Katso niin noita taitoja, että opisi elämässä TikTokia kakarasta lähtien. Ete itsekään osaa vasulle heittää oikealle tuolla. Vedy ja me jumppatunnella. Pete kuuli saman, mutta reagoinut. Niin. Ja Pete näitä suoraan lähetyksen helmeä. Ei kai siinä mitään. Kyllä mä periaatteessa pystyn jakamaan kortteja vasemmalla jalalla. Jos mä menen istuun tuohon sohvalle ja otan korttipakan tuohon, niin kyllä mä pystyn ottaa noilla varvasvälillä ton kortin siitä. Eli periaatteessa ei ihan mahdoton, mutta mä en tiedä miksi mä tekisin, niin se on toinen juttu. Se on toinen juttu. Katsotaan fleidailuja oli meillä. Mikä on fleidailu? En tiedä mikä on fleidailu. Sehän voi olla, Katja, nykypäivänä sitten nuori sukupolvi, niin ei silleen käy ulkona. Kun entisaikaan heti kun pääsi kävelemään, niin eka asia oli mennä ulos kaatuilemaan, että se oli eka juttu. Nykypäivänä ne lapset leikkii leluilla ja tietokoneilla. Ja mun mielestä nämä sähköiset jutut annetaan lapsille aivan liian aikaisin. Eli jotkut saa jo 4-vuotiaana ekan puhelimen tai jonkun vastaavan sähköisen jutun, koska vanhemmat ajattelee siltä tavalla, kun heti oppii nämä sähköiset jutut, niin sitten tulevaisuudessa kouluttautuu paremmin tai jotain tämmöistä, mutta en tiedä käykö. Ja lasten ja nuorten likinäköisyys on lisääntynyt sen takia, kun on niin paljon käytetty näitä
näköön vaikuttavia vehkeitä. Petehän roikkuu 2-vuotiaana puussa. Niin onko Pete syntynyt puussa ja sä oot sitten vasta 3-vuotiaana laskeutunut sieltä? Siitähän laulukin se, kun Suomi putosi puusta. Pohjoisessa lapsetkin synnytetään vanhaan variksen pesään. Ne oppii heti kiipeilemään pienestä pitäen. Mutta itse on ensimmäiset muistikuvat 4-vuotiaana ekat muistikuvat, että sitä aikaisemmasta elämästä ei ole tietoa. Veterät, niin, sieltä sitten laskeuduin. Eli mulla on ekat muistikuvat 4-vuotiaana, mitä on ollut. Ja meillä oli täällä kanava, joka sanoi, että hän muistaa jopa, kun hänet on neuvolassa punnittu pienenä. Se tuntuu aika hurjalta kyllä. Katja sanoo, että ne saa kännykän käteen kakara, niille ei lueta tai pistetä ulos, syötetään ADHD-lääkkeet, niin tässä tulos. Eli syöstä ei osata lukea eikä laskea, ei koske vain nuohan muuttoon. Mutta Katja, nytpä mä otan tähän kantaa. Tämä on minun mielipide. Seppo, nyt tarkkana. Tämä on minun rehellinen mielipiteeni tästä asiasta. Eli minkä takia meillä on niin paljon ADH-lääkitystä ja levottomuutta, niin mä kerron teille, mistä se johtuu. Haluatteko kuulla, mikä on minun mielipiteeni? Sillä ei ole mitään lääketieteellistä taustaa eikä tutkimustietoa, mutta sanotaanko näin, että ensikäden kosketus minulla tästä asiasta on se, että nykypäivän lapsille syötetään niin paljon karkkia, jossa on näitä lisäaineita. Eli ne tekee semmoista levottomuutta, rauhattomuutta, levottomia jalkoja ja niin edespäin. Eli meidän lapset saavat aivan liikaa näitä lisäaineita karkeista, sokeria ja karkkien lisäaineita. Et se tekee aika paljon tätä levottomuutta. Että ADHD-diagnoosi pitäisi miettiä ensin, että katsottaisiin ruokavalioa, paljonko siellä on lisäainekaramellia ja muuta tämmöistä. Mutta sitä ei kukaan tutki eikä ketään kiinnosta, koska elintarviketeollisuus vetää tästä hirveät voitot. Eli sivutuotteena sitten lapsia lääkitään ADHD vastaan, kun yksinkertaisesti niin karkeillekin pitäisi tehdä joku ikärajata, sitten niistä pitäisi poistaa noin tuommoiset vaaralliset lisäaineet kokonaan. Se on mun mielipide. Oletteko samoin jäljille vai onko me tämmöinen foliohattuukko vaan? Mikä mielipide? Katja tuo myös totta, että TikTok-paikkaa keskustelua ei tarvitse keskeyttää kuin muutamaksi sekunniksi. Joo, sehän noin shorts-videoissakin, niin semmoinen alle 10 sekunnin shorts-video on paras. Jos on vähänkin pitempi, niin ei jaksa ihmiset katsoa. Se onkin mielenkiintoista. Mutta kyllä näitä lässytysvideoita aina joku jaksaa katsoa. Paljon muuten on yläpeukkuja, mä en tästä näe, onko niitä tullut. Nyt on, tuossa oli äsken 50 katsojaa paikalla, niin katsotaan paljon yläpeukkuja. Onko niitä ansaittu minkään vertaa? Eipä tästäkään tietenkään näe. 16 yläpeukkuu vaan. Onpa vähän yläpeukkuja. Voi Perderson. 20 pitäisi olla. Aika huonosti on tänään yläpeukkuja. Petehän on laittanut jo lähetyksen alussa, mutta eipä mä tiedä. Tämä nyt on tämmöinen höpöttelylähetys. En tiedä, onko se ansainnutkaan yläpeukkuja. Katja sanoi, että vanhempien pitäisi ottaa itse niskasta ja kakaroita näitä karkkia, kun karkkipäin ja kännykän tietokoneet rajoitetaan 2 tuntiin päivissä. Niin Pete mä sanoinkin, että Petehän nyt peukuttaa heti alkuunsa, mutta en mä Katja, toi on nyt taas semmoista jeesustelua kyllä, että kun meillä on kaikenlaisia vanhempia, niin ei voi olettaa, että ne tekisi tolla tavalla, kun ei niillä ole itselläkään ollut sääntöjä. Eli yksi hyvä esimerkki on tämä Unelmahäät-ohjelma, missä me nähdään tätä, mitkä menee naimisiin, niin sitä porukkaa, että ei niillä ole oma elämäkään hallinnassa, niin miten ne voisi sitten lapsille antaa jotain sääntöjä tai ohjeita. Ja sitten on meillä supernännyjä ja muita, jotka käy perheelle semmoisia perusjuttuja kertomassa lastenhoidosta, niin ei tuommoinen Katja ei ole realiteetti, että vanhempien pitäisi ottaa niskasta kiinni, ei sitä tule tapahtumaan, se ei ole realismi.
Eli ainut, miten me voimme vaikuttaa, niin on yhteiskunnan puolelta siinä, että noit karkeista poistetaan näitä lisäravinteita ja mennään siihen vanhaan systeemiin enemmän. Pete sanoi, että meillä oli karkkipäivä, oli perjantai. Mulla ei ole ikinä ollut karkkipäivää, Pete. Joskus sai jopa ruokaa, mutta ei ihan joka päivä, mutta ei ollut kyllä mitään karkkipäivä. Sen takia mä en oikeastaan syö karkkia ja hyvin harvoin suklaatakin, kun ei ole ollut mitään karkkipäivää, ei ole mitään sipsejä ollut, ei ollut pizzaa ja niin edespäin. Niin klimppisoppaa mä itse tein ja en mä oikein muista penturuista mitään, mitä oli. Joskus oli jotain, mutta klimppisoppa mulla on jäänyt mieleen ja on se vaatimatonta ollut. Koulussa oli jotain ruokaa, mutta se pulpetin päällinen haisi pahalle muoville aikoina. Se jäi mieleen kouluruoasta. Mutta kanaviilokista mä tykkäsin, se oli hyvä, kun oli uusia perunoita, niin se oli hyvä kyllä. Kanaviilokki oli hyvä ja sitten oli jotain semmoista puurua ja sitten oli sitä sammakon kutukeittoa, ohrasuurimokeittoa ja se oli aika mautonta kyllä, mutta ei oikein mielikuvia kyllä. Katra oli karkkipäivä lauantai ja silloin sai viikkoina pystyä ostamaan irtokarkkeja vähäsen. Joo, mulla ei ole tämmöisiä kokemuksia ollenkaan. Ete saat 5 markkaa, sai viikkoina pystyä sillä ostamaan mitä sai. Pistitkö Pete jonkun hakea kaljaa vai ostitko ihan karkkia? Jotkut on aloittanut sen juomisenkin aika nuorena tietysti, mutta ei ole semmoista viikkorahakokemusta kyllä. Ekan kerran sai rahaa, kun menin tuonne Vantaalle Hiekkaharjun koelaitokselle kitkemään peltoa, olisiko ollut naurispelto vai mikäli. Siitä sai niin kuin ensimmäisen kerran niin kuin rahnaa niin kuin periaatteessa omaan käyttöön. Joskus toki tuli löydettyä, joskus sai jotain rahaa, mutta ei mitään ollut semmoista päivää tai viikkoa. Eli muutaman kerran vuodessa sai jotain rahaa ja niin edespäin. Mutta aika vaatimatonta se oli. Mutta sieltä sai sitten jonkun verran sitä, mutta olihan siellä ihan paska palkka siellä. Petion Sippi vitosta tuli ostettu aikoinaan. Arika Mirjam, milloin kirjaan taas vapaana kuusikkoon tästä Omaran pyörästä? Niin, Ari Korva, nyt sä painat töitä, että me eläkeläiset saadaan tulomme, että sulla ei nyt ole vaihtoehtoja. Pete, saat kun täytin 13. Kyllä Ari Korva, sun kohtalos nyt on ajaa sitä taksia eläkepäivää saakka. Se menee, sä oot niin vähän aikaa ollut siinä vielä, niin sä vielä haet paikkaas, mutta joku päivä se tulee sulle niin itsestäänselvyydeksi. Eli sittenhän sä et pääse. Yksi tapa tietysti on tehdä niin kuin toi roskakuski teki tuo Tampereella, mutta en suosittele sitä kuitenkin. Voi olla, että ei tuo normi-auto kestä 2 aitaa, mutta Katja sanoi, että muistaa, että 2 markkaa oli viikkoraha, se kiltti, jos tuhma ei tullut mitään. Eli Katja on palkittu kiltteydestä. Joo. Mä muistan itse pentuna, niin ei kyllä palkittu kiltteydestä, vaan jos oli tuhma, niin annettiin selkään. Se oli se ainut tapa, mitä sai. Eli sai selkään, jos käyttäytyi tosi huonosti. Ja joskus sai selkään, vaikka ei ollut edes syyllinenkään, että sekin on koettu. Ja se oli vähän epäoikeudenmukaista kyllä. Kyllä, että joskus sai syyttömänäkin selkään, mutta tätähän tämä ennen on. Ei ollut mitään tutkimusta sen eteen. Jos oli oletusarvoisesti syyllinen, niin silloin sai selkää. Mutta en mä nyt sano hirveän usein, että muutaman kerran vähän enemmän ja joskus vähän vähemmän. Pete sanoi, että Katja laittoi pohjat. Mun coveri sai Katja 50 markkaa joka perjantaina. Pete oli kateellinen.
Katjakin sai risua, jos oli todella tuhma. Onko Katja ollut pienenä tuhma? Uskotaanko me tätä? Oi. Vetesant koivuvitsaa on tullut. Mä sain kyllä enemmänkin niin vyöstä. Vyö oli semmoinen, mitä sai, että koivuvitsa on sitten pitänyt hakea, mutta eihän mä suostu siihen tietenkään, niin sitten sai vyöstä. Päätin, mutta eipä tuosta mitään raumaa jäänyt sitä rakkautta ja rajoja. Niin en mäkään koe, että mitään raumoja olisi tullut. En mä osaa sanoa. Voihan se olla, että on piileviä raumoja. Mistä sen tiedät? Mä näin viime yönäkin niin outoja unia taas, että voi olla vanhoja. Arisa korvasat kyllä 50 tiukasut joka päivä joku markka. Niin, aika paljon tuli entisaikoinaan löydettyä rahaa. Mä oon löytänyt kyllä monta kertaa niin kun semmoisia vitosia ja joskus 10, 50 joku sen kerran, jopa 100 on joskus löytänyt, mutta se oli sitten vähän myöhemmällä ajalla. Eli no joo, löytäminen on jatkunut. Toissapäivänkin löysin 5 senttiä ja niin edespäin. Et mullakin on tuossa pikkutaskussa ollut kolikoita, mä just otin pois, niin siellä on aika monta 5 senttistä ja jokunen 2 senttinen, mitkä mä oon löytänyt ihan tuossa kävellessä. Et mä yleensä poimin talteen. Arilla on ollut lupsakkaa sit lapsena. Joo. Mutta jonkun verran joo löydetty on noita rahoja kyllä. Tuolla oli joskus aikoinaan sellainen elokuvateatteri, missä oli takana sellainen tunkio, minne tyhjennettiin tuhkakupit ja muut. Siellä oli jonkunaikainen anniskelupaikka tai kahvio, mikä siellä nyt olikin siellä elokuvateatterissa. Niin viikonlopun jälkeen tuli tongittua aina sitä tunkiota, niin sieltä löytyi yllättävän monesti niin kolikoita. Eli tuhkakuppeihin joku työntänyt jäännöskolikoita tai jotain, niin sieltä tuli löydettyä joskus. Aika usein jopa, voisi sanoa näin. Ainakin nyt tuntuu siltä, että usein. Eli nyt jos lähtee elokuvateatterin taakse, niin ei siellä ole tunkio, mutta entisaikana oli sellainen tunkiokasa elokuvateatterin takana, ja sieltä tuli löydettyä jokunen kolikko. Peterson ritilät välit tuli tyhjennetty usein siitä. Joo, niin oli muuten kaupan ritilöiden välistä. Kyllä, se on totta. Sieltä löytyi kyllä joskus kolikoita. Kyllä vaan. Kyllä vaan. Mutta elokoitterin takana tunkio oli paras paikka, näin vanhemmiten muisteltuna, mutta voisi olla sitten, että se todellisuus on ollut kuitenkin erilainen, vaikea sanoa. Katja sanoi, että tuossa olin pöydistä, käytiin Eestinlaaksossa ja takapihalla alkoi nöykkien perssaukisten alue. Siinä teinit käydä, toinen sanoi, että saanut viikkorahaa kun 20 €. Katja sanoi, että 120 saksataan, niin saadaan ostettua kunnolla jotain tuotetta, okei. On aikamoista menoa. No joo, nuorenahan sitä ei ajattele tulevaisuutta. Että se on, elämä voi olla yllättävän pitkäkin. Ari Korva tietää sen, että elämä voi olla yllättävän pitkäkin, niin kyllä nuorenakin, no mä itsekään en ole ajatellut kyllä tulevaisuutta nuorena, että näin se vaan menee. Nuoruushan on nuoruuden aikaa, nuoret elää nuoren elämää ja näin se kuuluu ollakin. Ei siihen Katja mitään sanomasta ole. Nuoret elää nuorten aikaa ja ne toimii viisaasti ja typerästi ja niin edespäin, mutta nuoruushan kuuluu nuorille. Turha meidän vanhojen jääriään näitä miettiä, että jos näin on tapahtunut, niin se on heidän elämänsä, ei kai siinä sen kumman. Joskus aikoinaan Caesar sanoi, että nuoriso on turmeltunut ja pilalla. Miettikää sitä, ja siitä on jokunen vuosi vierehtänyt Caesarin ajoistakin. Ari Korvan mielestä itku, se on surullista. Pete sanoi, että mummola papalla marjat poimi hillat, mustat, puolukat torihinnan maksoin. Tiesivät, että olivat ainakin metsästä kerättyjä marjoja, jotka teitte nojista. Joo. Joo, paras bisnes oli mulla nuorempana silloin. Me oltiin koulusta jollain retkellä niin tuolla Tekojärvellä ja sitten kun oli kuuma ihan muuta, niin porukka oli janossa, niin mä kävin pullolla hakemassa Tekojärvestä vettä ja myin sitä pussissa olevilla ja tein niin bisnestä.
Ja muutamat pullolliset sain myytyä siitä. Tyhjään pullon siis hain vettä siitä Tekojärvestä ja myin porukalle, kun oli alansi. Niin se Tekojärvi oli vähän silleen hankala siitä ottaa, niin mä olin uhkarohkea. Mä tiedä, osasin vähän suida silloin, mutta kuitenkin sieltä kävin hakemaan vettä ja myin sitä pussissa olijoille. Se oli ensimmäistä semmoista niin bisnestä tuli aikoinaan tehtyä. Eihän siitä mitään isoja summia tullut, mutta sai vähän niin kuin ylimääräistä rahaa siitä. Ja toki he olisi voinut varmaan itsekin hakea, mutta jollain tavalla niin ehkä he eivät kehdanneet tai uskaltaneet, tai mikäli on ollut syy. Ari Korva sanoo, tunnit alkaa olla täynnä. Kai Ari Korva, mutta se on hienoa, että olisi työelämässä, eikö jääkin rahaa taskuun, kun on sillä elämäntyylillä. Ari Korva sanoo, että risua tai tyhjä kortti sunnarille. Joo. Oi. Niin Ari Korva onhan tuossa sekin sun taksikuljettaja hommassa, että känniset naiset tulee sulle juttelemaan mukavia, mitä ei normaali elämässä varmaan tapahdu. Eli jos sä menet ravintolaan istumaan, niin saat aika yksikseen istua. Muistaakseni meillä on jopa tästä yksi video, kun olet ravintolassa hyvin rauhassa saanut olla. Eli ei ole naiset tuppautunut samaan pöytään. Että tämmöinen videokin on muuten Ari Korva. En muista mikä ravintola oli, mutta hyvin rauhassa sait siellä olla. Niin nyt kun sä ajat taksin, aina siihen joku akka tuppautuu viereen. Eli on se maailma siinäkin muuttunut. Miten sä oot niin kyllähän sitä tienas lapsena, jos vaan jaksoi tehdä jotain rahansa etään. Nykyään ei taida jaksaa. Niin, se on muuttunut ja ihmiset on erilaisia ja kaikki on muuttunut. Mutta kuuluu se muuttuukin. Joku päivä ollaan sitten tekoäly hoitaa nämä hommat Pete tulevaisuudessa. Tekoäly pistää tämmöisen ruokarobotin hakee omenat ja myymään ne toiselle ruokarobotille ja niin se tulee menemään. Omenatkin toki saa sähköisesti tehtyä, ettei niitäkään fyysisesti tarvitse kasvattaa. Käyttää jotain sovellusta, millä kasvatetaan omenoita ja sitten virtuaalikauppaa, niin ei se. Katja, sä oot itse ajavat autot ihan pikkasen vielä aikaa. On niitä ollut, Katja, jo. Onhan noita itse ajavia autoja, Hervanassa taisi olla, mikä vei ratikkapysäkin. En tiedä, toimiko ne enää, mutta niitähän oli tuossa yhteen aikaan. Petri Hourula sanoi, vetää tämmöisen johtopäätöksen, me kaikki, jotka olemme yli 50-vuotiaita, voisimme vetää tämmöisen johtopäätöksen. Niin, voi olla näin. Mutta voiko se Pete sanoa, että puoli vuosisataa, se kuulostaa aika pahalta. Se kuulostaa pahalta, puoli vuosisataa. Se kuulostaa kyllä hurjalta ajalta. Katsotaan, että onhan niitä tuossa yksittäisiä autoja pikkupusseja stadissa lakasokoneita, mutta siihen, että taksi olisi tollaisia. Niin, mutta mietipä, jos Ari Korvankin korjaisi tekoälytaksi, niin sehän jaksaisi kököttää 24/7 tolpalla ja sitten kun se lähtisi siitä, niin se hoitaisi, ei olisi mitään vessakäyntejä eikä pysähdyksiä, se hoitaisi sen somman alusta loppuun ja niin edespäin, että on se omalla tavallaan niin kuin kustannustehokkaampi. Eikä tarvitsisi maksaa palkkaa kuin hankintakustannukset ja käyttövirta ja huollot. Eli mitä sä on se realismiin puoli vuosisataa? Vai saatan. Pete on nyt kyllä luikerellut tästä nuoren miehen imakosta nyt
toinen lähetys jo peräjälkeen, missä se nyt pääsee nyt luikuroimaan tästä nuoren miehen statuksesta eroon. Näin se on kohta. Se on kai Pete munkin hyväksyttävä. Kyllähän sä oot nyt niin hyvin tästä luikerella tästä nuoruudesta eroon. Ei Ari Korva tämmöisiä juttuja. Ei nää Ari Korva kiinnosta ketään tällä kanavalla. Ainakaan mua ei kiinnosta tykkää. Ajatuskin olisi ihan hirvittävä. Mehän elämme niin sanotusti maanpäällisessä helvetissä ja sehän ei ole ikuinen. Eli meidät on tuomittu tänne Ari Korvan edellisessä elämässä tekemien rikkeiden perusteella, että näin se on käynyt. Paitsi en mä usko mikä uudelleen syntyvä, sekin on nyt höpö juttuja niin kuin monet muut. Se on aina huvittavaa, että jos ihminen syntyy uudestaan, niin millä perusteella se menisi parempaan suuntaan? Eihän siinäkään ole mitään perustetta. Aakosot Jenkissä saa jo autota ja itsenäisesti Euroopassa tulee tänä vuonna itsenäinen ajamisen luvat. Tesla ottaa Alankomaissa käyttöön toukokuussa ekana EU-maa. Katja sanoo, Ari pysyttelee vaan maallisissa ongelmissa iloissa. Joo, näin on Katja. En tiedä Ari Korvalla, kun se ei ottanut koronapiikkiin, niin johtuuko se siitä, että se on nyt pari vuotta hokenut näitä juttuja jo, mutta en tiedä, onko se ikuista sekä. Aakosot ei mene montaa vuotta robotakseihin. Vaikea asia kyllä, mutta ja kyllä nykyisen liikennesysteemi siihen vielä menee. Mä epäilen, että roboratikka voisi olla ennen kuin taksi. Mutta miettikääpä mä mietin junajuttuukin. Jos mietitte, että Helsingistä lähtee Rovaniemelle juna, ja taisi menehän ne Kemijärvelle saakka ja sitten tonne Kolariin juna, niin näissä matkustajajunissa ei ole konduktöörillä vessaa ollenkaan. Eli tämä on kysytty ihan kuljettajalta itseltään, eli junissa kuljettajille ei ole WC:tä. Ja kyllä se tuntuu aika hurjalta, jos miettii, että vaikka Helsingistä lähdet, niin mietipä Pete, jos sä olisit junan kuljettaja, lähdet Helsingistä junalla pohjoiseen, ja Tikkurilan jälkeen tulisi niin sanottu märkäpieru, niin voi olla aika raskas matka kyllä sitten toi koko matka vetästä siellä kopissa. Ja vaikka ei nyt itselle olisi, mutta seuraavalle kuljettajalle. Toki ne vaihtaa noita kuljettajille välillä, on miehistön vaihtoa, mutta ei niitä aina ole tuolla pitkällä matkalla. Että siellä junan kuljettaja yksinään siellä istuu köllöttelee. Niin mun mielestä se ei ole kyllä mikään mieluisa ammatti, ettei pääse vessaan edes. AK sanoi, että nyt upesta voi katsella videot, kun Teslat ja jotkut kiinalaiset merkittäjä itsenäisiä Jenkeissä Kiinassa ihan talvikelissä. Pete meni Sarin kyytiin luottokuskiin. Ari Korosot kapakoissa on vain pintaliitäjiä. En tiedä, mikä on pintaliite. Mutta eihän siellä siis kapakassa istuu ihmiset, jotka monesti aika alkoholisoituneita. Että se on semmoinen olohuone ihmisiä. Nythän on toki näitä multilivejä, missä voi kännissä ei tarvitse lähteä kapakkaan, niin sehän ajaa saman asian. Periaatteessa multilivelle on kysyntää ihmisille, jotka käyttää paljon alkoholia. Nehän on rento tapa keskustella ihmisten kanssa, ottaa alkoholia. Toki rentous niissä aina kärsii, kun alkoholi paljon otetaan, mutta kuitenkin onhan ne niin kuin tehnyt paikkansa tänne YouTubeen nämä multilivet, missä alkoholin vaikutuksen alaiset juttelee keskellään niin kuin multiravintola. Että mun mielestä se on oikeastaan ihan hyvä, ettei toisaalta ravintoloitsijoille ei ole hyvä, mutta onhan toi. Jotkuhan on jopa saaneet seuraakin tuolta multiliveistä, että siinä mielessä niin kyllä ne ajaa paikkaansa, ei siinä mitään. Eli omalla tavallaan se on ollut ihan ok, että porukkaan ottaa niin netin äärestä alkoholia eikä lähde tuonne kapakoihin, niin se voi olla ihan hyvä juttu.
halvempaa se on ja helpompaa. Että tossakin kun rupeaa ottaa liikaa pattiin, niin pistää vaan lähetyksen kiinni. Niin yksinkertaista. Kapakassa joutuu odottaa niin kauan, että portsari heittää ulos tarjoilu. Vetekin on ollut taas viikon kuivilla. Joo, että siinä mielessä no multilivet hän ajaa kyllä paikkaansa hyvin. Mutta Ari Korvalle tiedoksi, en ole tekemässä multiliveä. Mä lopetin sen viime vuoden kesän jälkeen ja ei ole mitään aikomusta niitä enää aloittaa. Et sen voin sanoa tässä ihan rehellisesti, että ei ole mitään tarvetta, mutta siinä on aina semmoinen pieni riski, jos mä itse innostun ottaa rommia, niin onko siinä sitten, että mä pistän multilivet, että saa periaatteessa se ravintola käy, niin siinä en tiedä, mä en osaa sanoa sitä, mutta tulevaisuus näyttää. Eihän tässä tulevaisuutta ole etukäteen kirjoitettu kuitenkaan, että piruko näistä tietää. Mutta ei mun mitään tarvetta ole kyllä näihin multiliveihin. Nämä on ihan kivoja tässä istuskella ja kirjoitella niitä näitä ja niin edespäin. Ja sitten kun ei huvita, niin ei vaan tee. Pete sanoi, että selvää säästöä, kun multiliveitä sen kapakka. Näin se on, Pete. Ja monelta harmilta säästöä. Vaikka tuossa tulee omatkin lieveilmiönsä on, mutta kuitenkin. Tuossa on tietysti semmoinen ongelma, Pete, tässä multilivessä, jos siinä ottaa alkoholia, niin ravintolassahan on se, että tarjoilija ja portsari katsoo sun kuntoos, kun sä kävelet ja niin edespäin, mutta multilivessähän sitä ei oikeastaan kukaan katsele, että siinähän saattaa sitten vetää vähän liikaa sitä alkoholipohjaista tuotetta, kun ei ole valvontaa. Ja on tässä itsellekin käynyt joku sen kerran, että tullut vähän liikaa otettua, mutta tämmöistä tämä on. Ei me ihmiset ole täydellisiä. Seppo oli viikonloppuna Vindenmuutsen kerran Hanni ja Taine sinne. Ja Sepon mielestä Taines mukava ukko-ompi. Nämä on Seppo makuasioita, eikä niistä sen kummallisempaa. Jokainenhan katsoo semmoisia lähetyksiä, mitä haluaa. Näinhän se Seppo meni. Ja mun mielestä on hyvä, että on erilaisia lähetyksiä eri ihmisille, että voi katsoa mitä haluaa. Se on mun mielestä ihan niin kuin positiivinen kehitys. Enkä ota kantaa kuka on mukava tai vähemmän mukava. Otetaan vaan kantaa semmoisia Seppoja, jotka on tässä lähetyksessä paikalla, niin sitten voi sanoa mielipiteensä. Ei muuten, ei kommentoida. Mutta se on ihan hyvä, että on laajaa tarjontaa. Tuo telkkari on vähän tylsä kyllä, että on sielläkin jotain ohjelmia, mutta omalla tavallaan ne on tylsiä kyllä. Oliko Sepolla naamari päässä vai oliko se vain tarkkailevassa osiossa? Ari Korva saatettiin minun tuipata piikki. Tai koronapiikki. Joo, ei voi tietää. Ja onko sillä Ari Korva merkitystä loppupeleissä? No on periaatteessa yksityisasioita ja No joo, se koronajuttuhan oli semmoinen aika raju tietysti muutos tähän normielämään. Seppo oli äänellä vaan. Niin, mutta onhan sun silti voinut naamari olla päässä, vaikka se on äänelläkin. Eihän sitä voi tietää se. Seppohan voi olla multilive musta naamio, että se pitää naamariin päässä ja silti esiintyy vain äänellä. Eihän sitä voi tietää. Pete sanoi, että ei kyllä paareissa vara käydäkään, vaikka olisi hirveästi käy. Seppo sanoi, että ehkä oli päässä, niin ei voi tietää. Tämmöistä tämä on. Ehkä tälläkin hetkellä naamari. Niin, sitähän voi saada töissä, mutta jossain työpaikoissa käytetään naamari kyllä. Eihän sitä tiedä. Joo, tässä on viikonloppuna ohjelmaa. Mä en usko kyllä, että mä live teen viikonloppuna, mutta ei näistä koskaan tiedä, mutta epäilen, että en kyllä tee. Ehkä tämä perjantai Seppo riittää tältä viikon osalta.
osalta, että mulla oli viimeksi vissiin tiistaina ja nyt on perjantai, niin. Tässä lämmitellään tätä YouTubea ja sitten nämä ammattilaiset tekee sitten multilivet viikonloppuna. Et ehkä tämä on ihan hyvä näin. Mä en tiedä, mä meinaan tämän puhelimen vaihtaa tämän yhteyden. Tässä on oli se 1000 megaa, eihän se toiminut. 1000 megaa ei toiminut. Ja sitten mä vaihdoin tähän 300, niin ei tämäkään nyt kovin häämisti toimi. Että mä en tiedä, voiko se johtua puhelimesta vai onko noin liittymä niin paska vaan. Katsotaan, mitä tämä nyt antaa. Tämä pitäisi olla 300 megaa ja nyt mulla on ihan hyvä paikka tässä, niin katsotaan mitä tämä antaa. Kai Jokisamppa mennä illalla ehkä tehdä liveen. No nyt tämä antaa 100. No ihan kohtuullista, 203. Ja sitten 10 toiseen suuntaan. Tuo on tämä nyt kohtuullinen nopeus tässä. Mutta junassa toi ei kyllä toimi, ei edes junan wifillä, tosi huonosti. Pete sanoi, että ammattilaiset tulee illasta kuvioihin. Joo, niin on. Niin, no illan ja yöllä ammattilaisten aikaa, ei kun Suomen 1,75. Mikä on Suomen 1,75? Ari Korvo sanoi, että hyvä päätös. Niin mikä on hyvä päätös, Ari Korvo? Meni ohi jo, kun mä katsoin tätä puhelinliittymää. Mutta jos toi pelillinen kerroin tuossa Maltaa vastaan, sitäkö tarkoitat? Toihan on siis älyttömän hyvä kerroin, jos näin on. Katsotaanpa, sitäkö sä tarkoitat nyt? Sehän on ihan pelattava kerroin, jos näin on. Ei voi. Tämä veikkausta teksti tehdä. Eihän Suomi nyt voi tuon Maltan kanssa olla vaikeuksissa. Onko se edes mahdollista? Lontoossa on lentokenttä suljettu. Mitäs siellä on tapahtunut? Joo, taas jäi pyörittää tää puhelin. Mä en tiedä miksi tää on näin hankala. Mä oon päivittänyt ja muuta, niin ei tää paska toimi. Sähkökatkosta. Ei tulipalo, joo. Okei. Niin tänään jääkiekkokin jatkaa. Malta Suomi. Suomella 173 näyttää Veikkauksen sivuilla. Ja Maltalle 1 jos 325. Eli mitäs mä sanoin, että Suomi tekee 3 maalia. Ja periaatteessa toihan olisi pelikohde Malta 1 ja Suomen pelaa 325 olisi kerro. Eikö toi ole aika hyvä jo? Siis jos miettii tässä, ettei tasapeliä, niin 186 on molemmille. Miten tuo Malta on noin kovassa huudossa Suomeen vastaan? Tuntuu kyllä. Voittaisiko Bosnia? En uskalla arvaillakaan, mutta kyllä musta tuntuu, että Suomi nyt on Maltan voittaa. Tuntuisi oudolta, jos ei voittaa. En mä tiedä. Aika siis tasan kertoo, että jos Risti jättää pois 189 molemmille, niin onko toi noin tasainen ottelu?
Toihan olisi periaatteessa pelikohde 1,75. Kympillä sai 7,50, niin sehän olisi ihan hyvä palaute. Ari Korva ei ole merkitys, kommentokoitet esiin. Peti, miten Pete sanoisi, TPS Paksuman pudotuspelin liigamestari? Joo, näin Pete on, kyllä näin kävi. Mä mietin sitä, kun TPS otti voiton, että olisiko sulla sen takia tullut se märkä pieru lurahtanut, kun sä oot innostunut tuosta voitosta? Voihan se olla niinkin. Eli sehän voi liittyä siihenkin. Mutta tuossa voisi olla kyllä periaatteessa muutama euro ottaminen talteen Suomen voi. Markus sanoi, ei, että kerta ja matojen ruo. Mitähän tämä tarkoittaa nyt sitten? En tiedä, mitä tämä tarkoittaa, en osaa sanoa. Mikä toi on sitten? Pete sanoi, että saat olla rauta. Ari Korva, että rauhoitutaan viikonloppuna. Pete sanoi, että jännä kakka, joo. En tiedä, mitä tuon matojen ruokana tarkoittaa, en osaa tuohon sanoa. Mihin se liittyy? Joo. Vilttiketju sanoi, että mä oon pelannut Saipan mestaruutta jouluja, kun ne oli liidossa. Vilttiketju tunnari Bosnialle oli Romania vastaan vieras. Joo, mä en osaa noihin kyllä sanoa mitään, että ei ole mitenkään en ole perehtynyt noihin. Ei ole kyllä mitään sanottavaa, mutta kyllä mä uskon, että Suomi ton Maltan voittaa, että se olisi tuossa se ehkä ykkösjuttu meikäläiselle. Paitsi Suomihan on kyllä aiheuttanut pettymyksiä aina monta kertaa ja voihan sanoa, että nytkin aiheuttaa, mutta kyllä jumalauta Malta pitää voittaa. Mitäs Vilttiketjut mieltä, eikö tuo Malta nyt pidä voittaa? Mutta toisaalta, no joo. Mä en edes viitti kuunnella näitä suomalaisten valmentajien pelaajien ensiarvioita, kun ne rupeaa puolustuspelistä puhuu, niin kyllä tuommoinen Malta pitää runnata kumoon heti alusta alkaen. Joo, outo juttu, että joku voisi miettiä, että no joo, 1,89. Ari Korva sanoi, että multipäätös. Mulla ei varmaan näe teidän kaikki viestit, en tiedä. Ei kai niissä nyt mitään. Vilttiketju sanoi, että on kyllä kannattava kohde Suomen voitto 1,73. Niin, mä oon samaa mieltä, että siinä olisi niin jos vaikka laittaisi 30, niin se olisi se 20 ilmasta rahaa niin sanotusti. Sillähän syö jo 2 lounasta. Ja Ari Korva vetää jo R-kioskin aamupalaa 4 tuolla rahalla. Joo, kohta tässä alkaa tekee jo mieli ja naudanlihaa. Se voisi olla kyllä tämän päivän lounas ja piimää siihen kylkeen vielä, niin sehän päivä lähtee hyvin käyntiin tästä. Ja onhan tämä kivasti mennyt. Täällä on kiva, kun täällä on Lepponen tullut. Ari Korvakaan ei ole pahasti kiukutellut tänään, niin tämä on mennyt ihan kivasti nyt. Ja Ari Korvakin perjantai ja aurinko paistaa, niin eihän tässä rahaa tulee pilvin pimein, kun viittiin rattia käännellä. Niin ei kai se. Oikeastaan Kemini sanoi, että en voi olla enempiä kuvia tänään. Sä oot sitten paukuttanut vähän enemmänkin menemään siihen. Pete sanoi, että olen minä 150 markkaa myös hävinnyt, kun Brasilia hävisi jalkapallossa joskus 90-luvulla kertonut 1,05. Silloin vatutti oli 3 kohdetta pitkämpi, jossa Brasilia petti. Voi jumalauta, ja toi on paha tuommoinen 1,05, niin pallo on pyörä.
Marko sanoi, että Petestä tullut urheiluhullu. No Petehän tekee fitnesslivejä aina. Ari Korvaan sanoi, että Pete tekee fitnesslivejä. Ja kyllä mä hyväksyn tämän, että ei kai siinä. Ei kai siinä. Skepeli sanoi, että ei kai tuommoiselle kertoimaan kannata pelatakaan. Joo, Pete on pilannut lappunsa 1.05 kertoimella. Se on kyllä mielenkiintoista. Jokisampa kokeili, millaisia kuvia se voi luoda. Joo, se on kyllä niin surkea kerroin tuohon muiden pelien päälle, että se ei niinku hyödytä kyllä mitään. Eli jos 150 balance 1.05, niin paljon se nyt tekee siihen onko se euro 50 senttiä, se tekee, kun mitä se tekee? En tiedä, no 1.05. Nolla on 15,50 €. No joo, muutaman euron takia menee pelipilalle. Pete sanoi, että silloin piti laittaa 3 kohdetta pitkävetä ja pidit Brasiliaa varmana. Ai niin joo, se on totta. Silloinhan se vaikuttaa niin kuin, että pääsee pelaamaan 2 kohdetta vaan, mutta joo, tässä me opimme tämän pallon pyöreyden taas kantapään kautta. Eli ei noista peleistä koskaan tiedä. Mä muistan nuorempana yhden kaverin kanssa oltiin ottamassa vähän alkoholia ja sitten hän oli huima Liverpool-fani. Ja Liverpool pelasi kotona Wimbledonia vastaan ja jos nyt muistan se joukkue, oliko se Wimbledon, taisi olla jo. Niin se oli joku peli mikä meni ja mulla oli vakiossa sit varmana tämä Wimbledon ja hän nauroi mulle, että kyllä säkään et ymmärrä jalkapallosta mitään. Se totta onkin, en mä ymmärräkään, mutta kuitenkin mä hehkutin Wimbledonin puolesta ja kuinka ollakaan, niin Wimbledon voitti sen Liverpoolia yllätys, että kaveri oli maansa myynyt ja mua nauratti kyllä. Ei mun mitään tietoa ollut siihen, mutta se voittohan oli usko. Uskomaton juttu. Markus sanoi, että katsoisin mieluummin Susa Penttilä, ei vaan monelta meitä salille. Tuossa varmaan iltapäivällä mä syön ensin tuon sian ja naudanlihan annoksen ja sitten sen jälkeen vetoja tänään käytiin. Mä en tiedä kelloaikaa, mutta kyllä tänään on ohjelmistossa salille meno. Kellon aika vielä on hakusessa. Enkä mä kyllä Susanna Penttilää jaksa katsoa. Se ei ole kyllä yhtään meikäläisen makuun senainen kyllä, mutta maku on monenlaisia. Jokisampa voisi käydä kylillä pian APC:llä. Joo, tänään voisi katsoa tosiaan tuon Farmi-ohjelman toisen osan. Siinähän nyt ei tätä Susanna Penttilä ole mukana, mutta tänään voisi ehkä sitä. Pete sanoi, että Susanna Penttilä on 23-vuotias poikainen kihikari. Niin. Onko Pete ajatellut hankkia itselleen nuorempaa omaishoitajaa tässä, kun ikää tulee? Aako sanoi, että Penttilä voisi vielä runnarin ulos syömään. Ei voisi kyllä. Ei voisi. Ei ole mun makuun kyllä yhtään. Eikä muutenkaan mä olen naimisissa, mutta jos en olisi, niin ei siltikään. Ei olisi ei yhtään niin kuin. Mulle tulee mieleen tuosta Susanna Penttilästä, ja nyt en tietenkään häntä halua haukkua, että hän on oma elämänsä sankari eikä siinä mitään, mutta mulle tulee hänen ulkoisesta haputuksesta mieleen Saara Ranin, mikä oli tämän Raninin äiti, joka oli tässä ohjelmassa, tässä Komisario Palmun erehdyksessä, se vanha nainen, joka
oli se murhaaja, niin hän oli nimeltään Saara Ranin, ja mulle tulee tästä Susanna Penttilä ulkonäöstä mieleen Saara Ranin komisario Palmon erehdyksestä, eli tämmöinen assosiaatio tässä, niin se tekee sen ulkonäöllisesti, niin ei ole minun mieleeni. Eli mun mielestä se näyttää Saara Raninilta noin kasvopiirteitä ja muuta, ja komisario Palmussa Saara Ranin aiheutti aikoinaan kauhua, kun sitä pentuna kappoi, tai ainakin jonkun asteista pelon tunteen. Petäsät oli Ilta-Sanomien lööppi. Jokisamppa, sä oot luonne pitää olla humoristinen ja rento. Markus sanoi, että Pete, onko meidän aika mennyt? Sehän olisi parisuhteessa semmoinen juttu, kun jotkut on parisuhteissa ja sitten ne arvostelee puolisonsa päätöksiä, mitä puoliso ostaa tai mitä puoliso syö tai mitä vaatteet käyttää ja niin edespäin. Ja muistakaa arvoisat katsojat, että te olette itsekin sen puolison päätös. Eli Seppo hovimestari, jos arvostelet vaimosi päätöksiä, niin sinä olet itsekin hänen päätöksensä. Eli kannattaa muistaa sekin aina. Ari Korva sanoi, että vähästäkin kiukuttelusta vaan säästi isosta. Iso vittuista. Rautakunnorin miestä Petellä on Ari Korvan ryppy. Pete sanoi, Seppo sanoi tuolla. Niin, mä en osaa sanoa. Onhan tuon Danilläkin aika paljon nuorempi morsion. Noin 60 vuotta ikäeroa, niin kyllä en mä oikein tiedä. En oikein tiedä. Marko Petriä useasti on vastaus. Vanhemman jää voi rakastua tulisesti. Niin. Mitäs Markku se tarvii toi rakastuminen, niin voiko sitä olettaa, että on rakastunut, jos vaikka kuntosali käy ja joku nainen sanoo 2 kertaa terve, niin onko se melkein jo kipinät syttyy vai miten käy? Paljon se vaatii sitten. Jokisappa liikaa ikäerossa. Meinaatko Jokisappa, että sulle ei tuonne 40 morsian oikein kävisi? Oletko sitä mieltä? Tai Katri Helena Jokisamppa. Onko siinä jo, missä se raja kulkee? Ajattele nyt Jokisamppa, sä menet paikalliselle rillille illalla ja siinä oikein viehättävä nainen juttelee sun kanssa ja kaikkea muuta ja niin edespäin ja kysyy, että laitaanko vähän tyylailee, niin sä oot jo ihan niin kuin läpälä siihen ja sitten se sanoikin, että mä oon 4-5, niin mitäs sitten Jokisamppa? Sanoiko sä, että ne painu matkoihin sitten vai koitatko sä jatkaa kuitenkin sitä tilannetta? Pete sanoi, että rautakunnari, mistä sä et, onko faktaa tai faktatieto? Jokisamppa, sä oot 60 on liikaa jo. No entäs tää Frank Papan sisko, mikä tää nyt on? Sanokaa säkki, Seppo tietää, mikä oli Frank Papan sisko, tää Helena Lindgren, niin sehän on yksi niin mikä on, saattaa olla 70kin Jokisamppa. Niin sylkisitkö sä Jokisamppa niin sanotusti pulloon? Mikä Helena Lindgrenkö se on? Katsotaan nyt jos tää katkee tää lähetys, niin voi.
Helena Rinteen suomalainen maskeeraaja ja laulaja. Katas kuvahaku, onko tämä tuoretta. Tämähän oli tämä sama, mikä oli tämän tämä oli ton Jorma Uotisen kanssa naimisissa. No niin, Joki-Samppa, nyt tarkkana. Pistä rillit päähän ja katsoppa nyt tätä. Niin mitäs mieltä saat, Joki-Samppa, tästä? Oi, se ei näykään nyt. Niin, Joki-Samppa, mikä on mielipide? Olisiko liian vanha sulle? Olisiko Joki-Sampalle liian vanha tämä? Mitäs Joki-Samppa, jos tämä tulisi Ähtärin rillille? Pyytää vähän juustomakkaraa, niin mikä sun mielipide olisi tässä? Arikorvalla pitäisi olla vajaa 60. Niin, katsotaan Joki-Samppa. Nyt tämä on jaettu niin kauan, että kyllä tuosta nyt jo saa tietää. Tai tuosta saa sen. Markus sanoi, että kyllä sitä kerran näin kesän kynnyksellä. Joki-Samppa sanoi, että onhan toi kaunis, mutta etsi naista, jonka kanssa voisi perhettä perustaa. Eli sullahan nyt Joki-Samppa siis lapsen saanti tässä niin kuin se asia. Okei, että seurustelu ei ollutkaan niin tärkeä, vaan lapsien tekeminen. Niin, siitähän on ollut puhetta, että siellä Suomessa syntyy liian vähän lapsia. Okei, no niin, se on eri juttu sitten taas. Mutta toi nainen, mikä oli kuvassa, niin on tällä hetkellä 67-vuotias, eli meikäläisen ikäinen. Toki mä täytän tänä vuonna 68, mutta niin täyttää hänkin. Eli se on syntynyt samana vuonna kuin meikäläinen, huomasin tuossa vaan. Eli siinä olisi Joki-Samppa ollut toi Frank Papan sisko, olisi ollut meikäläisen ikäinen nuorikko. Erittäin hyvä. Ei välttämättä erittäin hyvin sanottu. Eihän toi liity ikään toikaan asia millään tavalla. Eli sulla on vähän tuommoinen ikärasismia erittäin hyvin sanotulla. Niin, oothan sä mulle hokenut eturauhashommaa. Sä oot ikärasisti. Voisitko sä vaihtaa nimimerkkisi ikärasistiksi, niin menisi paremmin tää perille. Mutta joo, Joki-Samppa siis etsii naista, joka tekee niin sanotusti jälkeläisiä. Mitäs Joki-Samppa, sä oot sitä mieltä, että nykypäivänä mieskin voi huhujen mukaan synnyttää, niin olisiko ajatus Joki-Samppa, että sä itse synnyttäisit vauvoja, olisiko se mahdollista? Erittäin hyvä sanoa, että en ole rikä. Ja kato, ensin hän kirjoittaa näin ja sitten hän väittää, että ei ole ikärasisti. No, nämä on näitä jänniä juttuja. Mutta mitäs toi Joki-Samppa kuulostaisi tommonen? Ajatuksena tuntuu aika hirveältä se, mutta en tiedä tätä nykymaailman muuta. Markus sanoi, että ei tiedä, ei koe kyydit ole hyvät. Rautakunnari Petri Houla, et vaan muista, mitä olet kännissä kerrotaan, mutta ei mene enempää teidän veppuleikkeihin. Joki-Samppa sanoi, että ei ole. Mutta sanoisinko näin, että mun mielestä ei Pete ole tuommoista kertonut. Mä muistan, että Pete olisi sanonut, että hän on Arikorvan kanssa nukkunut lusikassa. Tämä on mun mielestä, hän on näin sanonut, mutta liittyykö se sitten tähän asiaan? Toki voihan se kunnari olla, että se on sanonut jotain muutakin, mutta en mä ainakaan mun aikana, että olisi muuta sanonut, että Arikorvan kanssa on lusikassa nukuttu, mutta eihän se vielä tarkoita yhtään mitään. Vai tarkoittaako se? En tiedä, itse en ole miehen kanssa nukkunut lusikassa, niin en tiedä mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta
Näin mä muistan, että Petri Hourula sanoi minun lähetyksessä, mutta en toki tiedä, mitä muualla on sanonut. Jokisamppa ei voisi ikinä ajatella synnyttää tai että mies synnyttäisi. Pete, sä oot kunnari, sinä voit kirjoittaa minusta mitä taas vedota siihen, että en muista, kun olin kännissä. Tuo onkin hyvä syy vittuun. Niin, vaikea sanoa, en tiedä tästä, mutta mun mielestä Pete on sanonut vaan, että ne on lusikassa nukkunut, mutta sekin tosiaan, niin kuin Katja sanoi, saattaa olla huumoria läppää, vaikea sanoa, en tiedä. En osaa sanoa. Markus sanoi, että Petri on hyvä mies, oli humalassa tai ei. Kunnan Petri Hourula, älä nyt suuta, lusikkakin mainittu. Joo, no siitä on selkeä tieto, että näin on sanottu kyllä tässä lähetyssä. Ari Korva, sä oot miehen kanssa sängyssä, runnari ei nuku. En varmasti nuku, Ari Korva. Mulla on peltihousut jalassa. Se ei saa unta, kun peltihousut on niin jäykät. Eli siinä mielessä Ari Korva on oikeassa. Pete sanoi, että myös se lusikan nukkuminen läppää, toki jotkut ottaa sen tosissaan. Niin, vaikea sanoa. Markus kysyy, että Ari, saako kysyä, olisiko Haukuputaalla serkut osa sillä, tai siellä varmaan. Katja sanoi, että mä veikkaan lotolaitteen sohvalle tai sänkyyn ei 2 isokokoista ukkoa mahtuisi nukkumaan, mutta jotkut ottaa kaiken tosissaan nykyään. Niin, näinhän se menee. Pete sanoi, mutta on illuusion elää. Mutta kyllä tuossa Pete varmaan joku totuuden hyvä, koska Ari Korva lähti jo meikäläistä nyt vetää tähän juttuun mukaan. Eli periaatteessa tässähän on semmoinen, niin kuin Ari Korva oli tässä nyt epäilyksen alainen, niin hän yritti heittää runnarikortin tähän mukaan. Niin tämä nyt kertoo, että ehkä siellä jotain pientä taustaa voisi olla. Näin Ari Korvan ajatusmaailma. Minkä takia se runnari heitti? Ei mulla ole mitään tekemistä, jos Pete ja Ari Korva on sanonut nukkuvassa lusikassa, niin ei se runnariin liity millään tavalla. Eli siinä mielessä kunnari, kyllä sä oot vähän asian ytimessä, mutta eihän meistä kukaan tiedä totuutta. Paitsi Ari Korva ja Petri Hourula. Mutta joo, omalla tavalla Ari puolustautui ärhäkästi ja lähti runnariin vetämään tuohon mukaan, niin se vähän kertoisi, että jos ei Pete ja Ari Korva ole vielä nukkunut lusikalle, niin Ari Korvalla saattaa toive tähän olla, mutta ennen mä voi tietää, eihän hän mikään selvinnäkijä ole, vaikea sanoa. Markus, että ehkä nähdään jonain kahvit, kun pohjoisella tuossa loppukesäksi. Aamukahvi kioskilla Oulussa vai Haukiputtaa. Joo, mutta nämä on näitä juttuja. Tuossa on muuten lukee tuossa alapuolella, tämä on huumoria, this is humor. Eihän tuohon voi niinku oikeastaan, tämähän omalla tavalla kertoo aika paljon tämän lähetyksen jutuistakin, että tuosta nyt pitäisi selvitä, että eihän tässä ole mitään niinku oikeasti niinku sanomaa. Tämä on tämmöistä tyhjänpäiväistä lässytystä vaan tänäkin päivänä. Ja sitä me kaivataan, me miehetkin. Kun mä itse kertonut, että mä olen umpijuntti, vaikka olen nuoruuteni ja sen jälkeenkin elänyt Helsingissä ja Vantaalla, niin kyllä mä täysjuntti olen ajatusmaailmalta. Niin omalla tavallaan tämä on vähän niin kuin tämmöinen äijäparlamentti, akkaparlamentti tässä. Jutellaan näitä ja ei näitä kannata jälkikäteen miettiä sen kummemmin. Ei tässä mitään isoja asioita. Meillä on mielipiteitä kuin persereikiä tässä ja meillä on kaikilla mielipide, miten valtionjohdon pitäisi toimia paremmin ja miten Amerikan pitäisi toimia ja Ukraina ja niin edespäin. Mutta kuitenkaan ei me näistä hevon helvettiä ymmärretä, jos loppupeleissä. Me voidaan mielipiteitä voi olla, mutta se onko ne realismiin, se on eri toinen juttu.
En mä ainakaan koe, että mä pystyisin maailmassa asiat paremmin järjestämään. Näin se vaan on. Ja se myönnetään. Petri Houruset, että perkele pussiin puhuttiin. Joo. Mutta tämmöistä tää on. Omalla tavalla trollaaminen kannattaa jättää sinne multilähetyksiin, noihin rappiolähetyksiin. Siellähän ne puree paljon paremmin kuin tämmöisissä niin sanotusti normilähetyksissä, niin täällä nuo trollaukset ei oikein pure, mutta noissa toisenlaisissa lähetyksissä, siellähän kaikki trollaaminen menee läpi, että sinne kannattaa satsata. Katja sanoi, että mä veikkaan, että jenkit vetää onnellisen Suomen ohi, kun siellä iskee se laki, että alle $1,500 tienaa ei tarvitse maksaa veroa. Niin. Se voi olla. Mutta mä en tiedä, kuka Suomen onnellisuutta mittaa. Multa ei ainakaan ikinä kysytty. Että, kuten mä sanoin, että Suomessa hyvin voivat voi hyvin ja näinhän se menee. Onhan Suomessa paljon hyviä puolia kyllä. Ja kyllä varmaan toi siisteys on yksi myöskin. Vaikka jos ei nyt ABC-vessoja kattelee jotain McDonald'sia. Tuossa McDonald'sissa muuten oikeasti niin on aika likasta ja siellä on noin lattiat on niin rasvassa, että luistaako kävelee. Eli kyllä ne on aika paskaisia paikkoja nuo Mäkkärit ja ABC-vessat, mutta niin on pitkin maailmaa. Sekin on selkeä. Mutta kyllä Suomi niin omalla tavalla on. No toki katojen kunnossapito on jäänyt jo vanhan Venäjän tasolle tai Neuvostoliiton, mutta kuitenkin. Vete sanoi, että ei tuohon Katja oikein mahtuisi C-pap-koneineen. Jari Korvan vaellus on luvattu lopettaa. Joo. Ei nyt tarvitse muiden kanavien juttuja oteta tänne. Ne pitää jutella siellä, missä tuommoista tapahtuu. Tämä ei ole mikään semmoinen kanava, missä muiden kanavien asioita höpötellään, kun ei mua paskaakaan kiinnosta. Eikä mä usko, että mun katsojatkaan kiinnostaa. Noita kannattaa jutella noissa toisilla kanavilla, Ari Korva. Sähän sen tiedät kyllä, mutta ongelmista kannattaa keskustella semmoisen kanavalle, missä niitä ongelmia on. Ja tämä ei ole semmoinen kanava. Mä en ole mikään oikeuslaitos eikä mua muuten, ei mua kiinnosta oikein. Katso, että ei mahtuisi se. Ja Markus sanoi, että oikea asenne. Joo, näin on Markus. Tämä on vaan runnarin kanava ja täällä keskustellaan näitä runnarin juttuja, jotka on paikalla, mutta mitkään muut riitelyt ja kinat ja muut ei kuulu tänne, koska en mä jaksa semmoista tyhjänpäiväistä. Mä olin liian vanha siihen. Ariko juu, se ei ole kanavajuttu. Ei ole juu. Että ei ne kuulu tänne. Sitten jos henkilö on täällä paikalla, niin sitten voidaan jutella niitä näitä, mutta muuten poissaolijoista ei ole tarvetta keskustella. Niille varmaan löytyy sitten oikeat paikat keskustella. Joo, ja yritän sitä välttää. Joskus saattaa vähän lipsattaa, mutta aina vähän harvemmin ja harvemmin. Että yritän aina miettiä, että. No toki tässä puhutaan sitten julkisuuden henkilöistä, niin kuin tänään oli tuo Frank Papasisko, ja se on vähän eri juttu sitten. Ari Korva sanoi, että se oli myös riidatonta, mutta se ei silti kuulu tänne, Ari Korva. Että ei tämä ole mikään lähetys, missä voi muista asioista keskustella riidattomasti. Tämä on runnarin lähetys ja tämä keskustellaan, mitä tämä keskustellaan. Että kaikki muu, mitä tapahtuu muualla, niin se tapahtuu siellä, se ei tapahdu täällä. Eli tämä on tiukka linja, Ari Korva, sä kyllä tiedät sen. Mutta sinä nyt haluat tuota jauhaa, mutta ehkä se nyt riittää. Katja sanoi, että julkisuuden henkilöt voi läpätellä poliitikoista, joo, ja uskonnosta ja rahaliikenteestä ja tiekunnossapidosta ja kevään tulosta, kun fokelit tsungaa. Tänään täytyy mennä kyllä höörään. Tänään täytyy mennä höörään, kun fokelit tsungaa. Eli muistan aikoinaan, kun asuin tuolla Vantaa Helsinki-alueella, piti opetella stadislangikin.
Ja onhan se hauskaa se stadislangi. Petellä on kevättä rinnoissa. Joo, kyllä tästä kevät ja tänään aurinko paistaa ja Katja sanoi, tai tuosta tuli mieleen, eilen oli porojen röyhtäily, joka pilaa Lapin hiilineutraalit hommat. Porojen röyhtäily pilaa Lapin. Voi saatana. Markus sanoi, että aina voi naisista puhua. Niin, poikamiehet puhuu, mutta mähän olen ollut 30 vuotta naimisissa, niin silloin ei puhuta naisista. Se on ihan selkeä. Joskus vähän tietysti lipsahtaa, mutta yritetään varoa sitäkin. Eli ei mulla oikein tarvetta ole siihenkään. Mitä sanot niin sanotusti? Ari Korvan mielestä kuukauden päästä rouvat alkaa huomaa villahousuista. Ei kai nyt vielä. Mä itsekin vasta juhannuksena otan villahousut jalasta. Juhannus, jos ei saada lunta. Katja sanoi, että Purra laittoi onneksi hyvä settiä vastaan, että onneksi motori menee Espanjan puolelle, mutta täällä nämä peuratte, miten se. Pete sanoi, että tuota en Katja tajunnut, olisi siihen kommentoinut, mutta en halua kuukauden pännejä faseen aamulla huomasin. Ai niin, mä ajattelin itse poistaa tuon Facebookissa on niin. Facebookissa on semmoisia juttuja, että siellä on selkeästi vilpillisiä rahankerjausta ja sitten toisten ihmisten nimissä esiinnytään ja muuta. Ja mä oon tehnyt ilmoituksen Facebookiin, että tämä on niin kuin virheellinen juttu, niin Facebookista tulee sitten ilmoitus, että Facebookin sääntöjen mukaan tämä on ihan ok tämä mainos ja voit tehdä uuden ilmoituksen 180 päivän kuluttua, niin ihan oikeasti tuo Facebook, niin kyllä se lähtee, mutta hei, nyt katsojat teille kysymys. Lopetanko tähän lähetyksen ja lähden syömään sian ja naudanlihaa vai jatkanko lähetystä ja syön tässä samalla sian ja naudanlihaa? Tässä on 2 vaihtoehtoa, kumpi tässä on parempi vaihtoehto. Jatketaanko me vielä tässä höpöttelyä vai siirrymme syömään, miten te haluatte? Katja Runnaria välitä niistä, laita vaan 3 pisteitä. Joo Katja, kyllä mä ton tiedän, mutta se on periaate siis. Kun oikeasti selkeästi huijaavia viestejä laitetaan, niin eihän mun niitä tosiaan pakko katsoa, mä voin poistaa, mutta kun mun mielestä niitä ei saisi olla Facebookissa, että se on se pointti. Ari Korva sanoo, että syö samalla ja Markus sanoo, että syö samalla. Joo, eli nyt kannattaa sitten sanotaanko vegetaristien poistua, koska tässä syödään sian naudanlihaa, valmistetta ja päälle juodaan AP-piimää. Eli mäpä käyn hakemassa piimää tässä. Pete, sä jatkat toki, mie poistun välillä, tiedät kyllä minne. Etkä sä nyt 3. kertaa käy, Pete, tänä aamuna jo. Se on jo aika paljon, Pete. Etkä sä hommannut itsellesi norovirusta. Tuosta vähän piimää ja sitten haluaisit paperit, jos mä kuitenkin sotken. Tuonne mä oon ottanut jo tänään. Mikäs toi nyt? Maitohappobakteeri täytyy ottaa. Mä oon nyt ottanut näitä tiedä onko näistä mitään hyötyä, mutta oon nyt ottanut. Noin.
Katselin Jenkkien sääntöjä sananvapaus, siksi niitä ei poisteta. Niin se voi myöskin, Katja, olla, että nämä mainostajat maksaa Facebookille siitä, että ne saa noita petollisia mainoksia laittaa, niin se on yksi syykin siihen. Eli sen takia naurettava koko palvelu, että anna mainos, jos on selkeä huijaus, mutta sitä ei poisteta, koska ei ole Facebookin sääntöjen vastainen, niin raha ratkaisee. Eli täällä sian ja naudan lihaa, nötköt. Vai että tämä tuoksu on kyllä tietynlainen. Joo, tämmöistä ruokailua tänään, sian ja naudanlihaa. Tämä on muuten aika hyvä tämä kirkas rasva tässä myös. Joo, tämä on näitä vanhoja ruokia, mitä joskus tuli syötyä. Ja hyvä, että näitä on nyt pikkupurkeissa. Iso purkki on vähän. Pete sanoi, että eikö se toinen juttu kun poistuu? Okei. Ai se pienempi juttu, joo. Vai onko se, Pete, se kolmas juttu, mistä tarvitaan polkupyörää? Ei voi tietää. Niin kolmas juttu, mistä tarvitaan pyörä. Eka juttu on se itäsiipi ja toinen on se itäsiipi pienemmän kaavan mukaan. Ja onko kolmas juttu se, mistä tarvitsee polkupyörä? Arikolla sä oot kolmas. Pete, sä oot polkupyörä juttu. No niin, joo, sitten. Nyt on hyvä ilman pyöräillä kyllä. Eli nythän me arvoisat katsojat tiedämme, kuka tänään pitää multiliveä. Voisiko tästä vetää tämmöisen johtopäätöksen? Ja tänään on hyvät kertoimet sitten, että Suomi voittaa Maltan jalkapallossa ja Petri Hourulla pitää multilive tänään. Nämä on hyviä pelikohteita, mutta toisaalta voi olla tuossa Peten pitämässä multilivessä kertomassa sama kuin oli Brasiliassa, että 1,05. On tämä vähän jumalaista ruokaa tämä nötkötti. Miten joku on keksinytkin näin hyvää ruokaa? Arikorva sanoi, että olisiko Pirkka-live 20 tuntia. Niin. Siinä olisi Pete sulla vähän urakkaa sitten. Kahden tunnin Pirkka-live. Tämäkin on periaatteessa tämä purkki, kun tässä on 200 grammaa. 400 grammaa on liikaa, mutta tämä 200 grammaa kyllä menee niin nopeasti, että pitäisikö tässä olla 250 grammaa vai peräti 300? No joo, 300 on sitten ehkä vähän liikaa. Tämä pohjalta on kyllä sen näköistä, että olisiko tuo Seppo hovimestari vänkännyt tänne, kattokaa nyt. Eikö se ole vähän sen näköistä tuo pohja? Miten sä 20 tuntia tulisi jo
kuoleman olotila. Maukkaan näköistä, on hyvä. Ai että. Eikä tässä tarvi mitään oikeastaan. Tässä on nyt kun miettii, niin tässä on sian ja naudanlihaa, sitten tässä on rasvaa ja päälle piimää, niin eihän tässä nuori mies muuta oikeastaan kaipaa. Kato, Eemeli tuli heittämään 2 euroa perjantai kunniaksi. Kiitos, Eemeli. Se on kaunis teko kieltämättä. Noi kaikki kommentit näköjään näy, mutta Eemelikin on herännyt. Onko Eemeli ollut nukkumassa taas? Ai. Kyllä tämä PCH on kuninkaiden ruokaa tämä notketti. Jätetään noin herneet ja porkkanat suosiolle muille ja syödään me tätä nötkettiä vaan. Koskaan tulee vegetaarinen sian ja naudanlihan myynti? TPS-ottelu illalla. Ja huomenna vasta ei meni Jokerit, se on vähän harmi juttu, mutta katsotaan vähän noit, miten noin menee noin. Niin TPS johtaa 2-0. Kiina ja Venäjä sopun yhteistyössä. Tuo on pakko katsoa väliin. No joo. Saipa TPS 0-2. Tänään voisi periaatteessa pelata Saipaa ja Suomea. KK Sport, Ässät HPK tasasta. Jumalat Kiekko Espoo Tappara 1-1. Ässät HPK 2-0. Emil sanoi, että tänään ratkaisu vai että TPS voittaa muutamalla eurolla. Mä en usko siihen, mutta on se Emil mahdollista. Tänään Malta-Suomi, niin 1,75 Suomelle ja katsotaan paljon tuossa on muuten kerroin. Saipan kerroin 2,04, TPS 3,20.
Joo, en tiedä, viittyykö tuommoiseen sekaantua, mutta tietysti jos laittaisi tuon Suomen voittaa ja Saipan voistaa, siinä olisi jo 3,7 kerroin. Melkein mä rupean aivastuttaa. Onko mä allerginen netkötille rupeaa aivastuttaa? En tiedä. Mutta siitä tuli päivän lounas syöty. Mitä Seemeli oot mieltä? Siellä naudanlihapurkki ja lasillinen piimää, niin onko se kelvollinen päivän lounas? Tuosta tuli 502 vai 504 kaloria tuli tuosta naudanlihasta ja sitten toi piiman kalorit päälle, niin kyllähän tuossa pitäisi päivä pärjätä kivasti. No niin, katsotaan yläpeukkujen tilanne tähän mennessä. Paljon mitä se näyttää. Joko se 20 on mennyt rikki. Tässä aina vaikuttaa, kuinka kauan pitää lähetystä. Niin sillä on aina vaikutusta. 23 yläpeukku, yli 20, se on hyvä. No se on ihan hyvä. Hyvä määrä. Mutta olisi se omalla tavallaan, Pete, kyllä hauskaa, että tuo TPS pääsisi jatkoon tuosta. Että en mä sitä sano. Ei mulla mitään TPS vastaan, eikä mitään muutakaan joukkuetta. Että siinä mielessä olisi se piristävää, jos TPS tuossa jatkaa. Tuossa tapahtuu. Joo. Joo, Satti hiljenee, kun mä söin tämän uskomattoman hienon lounaan tässä. Eikä täällä ituhippejä katsella taas. Ketä sä toisaan se? Kasvissyöjä paikallinen hiljeni, kun mä söin siellä naudalle. Ja kauhea teko, nyt kyllä ilmasto järkytty tästä. Mä en tiedä, olisiko se järkyttynyt yhtä paljon, jos mä olisin jättänyt sen kaupan hyllylle, että olisiko se sitten joku muu sen olisi ostanut. Tuossa oli muuten, kun Katja puhui tuosta, että porojen röyhtäisyt vaikuttaa ilmastoon, niin kukaan ei ole uskaltanut sanoa tämmöistä asiaa, että miten paljon koirat ja kissat, lemmikkieläimet vaikuttaa tähän ilmastoon. Niitä on niin paljon näitä koiriikin, niin niitä on ihan älytön määrä Suomessa ja maailmalla, niin paljonko niillä on vaikutusta tähän ilmastoon ja niin edespäin, niiden ruoalla ja jätöksillä ja niin edespäin ja kissoilla, että kai niilläkin joku merkitys on. Mutta sitä ei ole missään mainittu sen takia, kun ei ole tuotantoeläimiä, niin sen takia sitä asiaa ei ole mainittu. Pete yllätti, ekas voi vieras otti nyt 1, 2. Purra sanoi, miten peurat, niin porojelliset peurat. Emelin mielestä Saipaa jännitti selkeästi liikaa. Niin porojen hengitys haittaa, mutta peurojen ei. Joo. Kotieläimissä sama juttu, kun niitä ei käytetä ravinnoksi, niin niiden määrällä ei ole mitään rajaa. Että se on aina, jos on tuotantoeläimestä kyse, niin silloin siinä on se juttu.
Näin se muuten vaan taitaa olla. Eli sekin on vähän sellaista kaksinaismoraalia. Pete laittoi Katjalle viestiä, en tiedä huomasitko. Emeli, että alkaako Mestisvinat? Joo, huomenna Jokerit pöllyttää vastustajansa, Emeli, se on huomisen päivän homma. Tänään pelataan SM-liigaa jääkiekossa ja huomenna Jokerit pöllyttää IPK. Näin se menee. Siinä on viikonlopun kohokohdat, nyt kun ei ole Englannin jalkapalloa. Eli tänään pelataan SM-liigaa jääkiekko ja huomenna Jokerit pöllyttää IFPK. Katja huomasi ja kommentoi. Ota vielä kupin kahvia tässä. Ruokakahvit, Pete, nyt tähän päälle. Mä käyn nyt vessassa vielä. Onko erittäin hyvin sanottu paikalla laittaa ylös tämän vessakäynnin? Muteeksi yksi aika.
Noin. Vessassa käytiin ja kahvi otettu. Melkein 4 tunnin tauko oli vessassa käymässä. Ehkä vähän reilumpikin, koska en mä nyt just ennen lähetystä käynyt vessassa. 11.2 vessa. Joo, se välipete. Melkein 4 tuntia. Tämä on tässä tälle erittäin hyvin sanotulle. Hän on huolissaan minun eturauhasen kestokyvystä, mutta kyllä kai se koko elämän kestää tuo eturauhanenkin, vai mitä Emeli on mieltä? Joo, reipas lounas tässä ja sitten kahvit tähän päälle ja sitten iltapäivän kuntosali sitten. Näin mä vähän funteerasin kyllä. Joo. Tänään tulee yleisurheilun hallikisat Nanjing 12.30. Mikä he toimit sitten on? Onko siellä suomalaisia mukana? Nanjing, sehän menee jonnekin. Kyllä tämä Satti toimi. Mulla ei kyllä kaikki viestit näy, kun mulla on tässä tämä live päällä. Monesko kahvi? Tämä on 4, eli Petri Hourula 2 mottia on tänään juotu. Onko se paljon vai vähän? Petellä on 4 motillista mennyt, niin 8 kuppista tälle aamulla. Kyllä sekin kahvi maistuu. Von Hana sanoo, että Vanninen voittaa. Onko se mukana tänään juoksemassa vai? Eikö sehän on se moniottelija toi Vanninen? No ilmanko se sitten televisioidaan, kun siellä on suomalainen mukaan? Onko siellä muita suomalaisia? Tämä seiväshyppääjä voisi olla ja miksei pituushyppääjäkin vai kolmiloikkaaja? Erittäin hyvin sanottu, että minun viestini eivät näy. Mitenhän tähän pitäisi nyt reagoida sitten? Hän sanoi, että hänen viestinsä ei näy. Miten tähän pitäisi Pete reagoida nyt sitten? Googlehan näitä välillä estää ja poistaa, ei siinä mitään logiikkaa ole mun mielestä. Mutta ei, kyllä mulla ainakin toi viesti ja aikaisempikin, mutta en minä tiedä. Piruko näistä tietää? Sehän voi näissäkin olla, jos on kirosanoja tai jotain, niin se... Tarkoittaa, että osa näkyy, osa ei. No se on Googlen juttu, en mä osaa tuohon mitään sanoa. En minä näille mitään voi, vaikka olen tässä tämän lähetyksen ylläpitäjä, niin näille Googlen jutuille, niin Googlella on isompi mahti, en mä noille mitään voi. Ja sitten täytyy vaan kirjoittaa uudestaan, eikä siinä sen kummallisen. Mä muistan, että joskus taisi olla niin, että Google esti jopa minun viestit, vaikka itse olin lähetyksen ylläpitäjä. Joskus on näinkin käynyt. Pete sanoi, että ei ole kyllä jäähytelty. Niin, joskus oli niin, että jossain lähetyksessä mun omat viestitkään ei tullut läpi. Google oli pistänyt ne hyllylle, että tämmöistä tätä. Mutta tässä on hyvä puoli tänään, että tämä lähetys on kestänyt melkein 4 tuntia katkeamatta, eli nyt on toiminut kyllä hyvin. Mutta todennäköisesti jossain kohti tämä sitten sanoo, että kaput. Benzino finito ropelo stoppo, eli siihen loppuu tämäkin lähetys, ja se on varmaan ihan hyvä kyllä sekin, eikä sen kummallisempaa. Etäsät pitäisi näkyä, jos Google estää viestis. Moni näkee, mutta et olisi estänyt. Ei näy aina. Joskus se tekee niin, että se ei vaan näy koko viestiä. Mullakin
välillä joku kirjoittanut, eikä vaan näy sitä viestiä, niin se Google ei näytä sitä edes minullekaan välillä, saatika moderaattorille. Mutta siinä on kirjava käytäntö, että yleisesti ottaen, jos viesti ei näy, niin pitää kirjoittaa uudestaan, ei kai tuohon muuta pysty sanomaan. Ei mulla ole mitään erikoissäätöjä tässä. Erittäin hyvin sä äsken näkyy Twitterin viestiä. Niin, no sille ei oikein voi mitään. Ei mulla tässä mitään erikoissäätöjä ole tässä. Tää on ihan normaali tää lähetys ja ohjelma. Monen sanot, Pete, joo, mulle tulee tieto heti. Minuutti sitten kirjoitin eikä näkynyt. Joo, mutta ei sille voi mitään erittäin hyvin sanoa. Usko nyt vaan, ei sille pysty mitään. Ei siihen osaa mitään sanoa. Google tekee mitä haluaa, ei se mitään pysty tekemään. Se on vähän sama kuin sä menet kauppaan ostaa makkaraa ja syytät makkaraa pakettiin, että paketti on väärän värinen. Tässä on vähän sama tilanne, että ei makkarapaketti itsessään voi sille tehdä mitään, jos on määrätyn värinen. Eli se on tavaran toimittajat, tekijät ja toimittajat ja myyntiin laittajat, jotka ratkaisee sen makkarapaketin värin. Ei itse makkarapaketti voi sille asialle mitään. Tässä on vähän sama tilanne. Maailma on täynnä ihmeellisyyksiä, joo. Eipä tolle mitään. Mä uskon, että se on kuule tekoäly, mikä siellä toimii. En mä usko, että kenelläkään Googlen työntekijällä aikaa katsoa jotain runnarin lähetyksiä ja poistella viestejä, en mä siihen usko. Tekoäly hoitaa nämä ja silloin täytyy muotoilla teksti niin, että tekoäly sen hyväksyy, ei kai se. Mutta sanotaanko näin, että asialla ei ole mitään tehtävissä, niin tässä se on oikeastaan kiteytetty koko tarina. Joo, eihän näissä lähetyksissä muutenkaan sen kummempaa tasoa eikä muuta, niin se nyt on sama, mitkä viestit näkyy. Mitkä ei. Seppo sen on poistanut. Pete sanoi, että niin, siis minä keskuudella saa edes omaa viestiä näkyviin, jos Google estää, eikä voi sille mitään. Näin se Pete on, että se ei ole mitään tehty. Makkarapaketti ei voi värilleen mitään, että näin se vaan on. Modessa tekoäly voi poistaa aggressiivista ja kirosanoja sisältävää viestejä. Ja yksi on semmoinen, että jos muissa lähetyksissä jossain käy kirjoittamassa jotain sekopäisiä viestiä, niin Google voi merkata sen viestin kirjoittajan ja sitten sen ei pääse normilähetyksissäkään viestit läpi. Ja tämäkin on yksi juttu. Eli jos on jossain toisessa lähetyksessä kirjoittelee ja sitten kirjoittaa joku laittaa siihen jonkun merkinnän tai muun, niin se voi olla, että se ei sitten näy muissakaan lähetyksissä. Että tämmöistä tämä on. Onko Seppo? Erittäin hyvin sanottu. Seppo ei ole Googlella töissä, vaan Google on Sepolla töissä. Tässä on se pieni ajatusvirhe. Eli Seppo ei ole Googlella töissä, vaan Google on Sepolla töissä. Pette käy pyöräilemässä. Erittäin hyvin sanottu, en kirjoittele sekopäisiä. Mistä sä tiedät sen? Meillähän on maailma täynnä sekopäitä, jotka kirjoittelee pitkin nettiä, mutta eivät itse tiedä kirjoittavansa sekopäisiä. Eli ei ne oma kritiikki välttämättä ole. Emme voi tietää. Me emme nähdä sun viestejä, me voidaan osaa sanoa, että oliko ne sekopäisiä vai eikö. Seppo, niin. Ari Korvas siitä huomaa, etten ole turhia haastellut. Voidaan sanoa, että Pete on ketjupolttaja. Pete sanoo, että estelee normaali viestiä. Mikäs näistä tiedät? Mene nyt Pete sinne kauppaan jo. Eikö se ole nyt joku kaupan leipomon lakkokin kohta, niin se menee kiikko, sä oot jo 2 tuntia ollut lähes kauppaan. Mutta liukkaat on kelit, mutta
Pete nyt sinne kauppaan, niin pääset sujuvasti jatkamaan sitten lähetystä tästä, kun minusta vieteri loppuu niin sanotusti. En tiedä loppuksi ihan vielä, saa nyt nähdä. Katsotaan, eikä tämä ei merkitystä ole. Mä muistan silloin tästä vuosia aikaa, kun oli yksi arvoisa katsoja täällä, kun oli multilive, niin hänen ääni kiersi koko ajan. Mä sanoin siitä, että tekee sille jotain ei muuta. Ja sitten mulla oli pakko ottaa se pois lähetyksestä. Niin hän suuttui verisesti siitä, että häntä niin sorsitaan, kun ei päässyt lähetykseen. Mutta muistatte, silloin entisaika oli helvetin paljon sitä, että äänet kiersi ihan älyttömästi. Niin se oli nykyisistä ongelmaa ei läheskään niin paljon ole. Toki en ole tehnyt multiliveä, en tiedä onko niitä, mutta epäilisin, että ongelma on vähentynyt kyllä. Mutta aikoinaan se oli isokin ongelma kyllä. Aina kun tuli lähetykseen joku, niin ääni kierti. Seppo sanoi, että miksi leipurit menivät lakkoon, halusivat pysyä kiinni leivässä. Ari Korva sanoi, että hunaja ja rommi jälkiruoksi. Ari Korva ei ole alkoholia minulla, niin se on vaikea. Mode sanoi, että olisi kiva kun on live, mutta kaffepaussi loppu nyt. No niin. Joo, töihin vaan taas ilolla ja tuurilla myöskin, ei kai siinä mitään. Mutta mä muistan joskus Seppo aikoinaan Pikkuproidin kanssa keksittiin spitaalisvitsejä. Ja se oli kyllä aika hauskaa. Joku uusi vitsikin tuli keksittyä siinä, kun niitä heiteltiin. Eli sitten ensin tuli toki niitä vanhoja spitaalisvitsiä, mutta sitten alkoi tulee itse keksittyjä myöskin. Tiedätkö Seppo, minkä takia Spitaalinen sai sakot? Jokainen tietää, että Spitaalinen söi niin hyvää ruokaa, että se vie kielen mennessään, mutta minkä takia Spitaalinen sai sakot? Mitäs mieltä olette, arvoisat katsojat? Spitaalinen sai sen takia sakot, kun se ajoi polkupyörällä ilman käsiä. Eli ei ollut kädet ohjaustangolla. Spitaalinen sai sen takia sakot. Sehän on vieläkin se tauti, se spitaali, ettei se ole hävinnyt maailmasta, vaikka miettii, että se liittyy siihen Raamatun aikoihin. Tai nyt periaatteessa Raamatun aikoina, kun tarkoitat niitä kirjoituksia, mistä koottiin Raamattua, niin niihin liittyviä aikoihin. Silloinhan oli spitaalisia myöskin. Ja vielä nykypäiväkin spitaalia on maailmassa. Eli tässä, jos mietitään tätä koronarokotetta, niin tämä on vain yksi osa tätä tautikirjoa, mikä maapallolla on, että spitaaliakin esiintyy edelleen maapallolla. Oletteko tienneet, arvoisat katsojat, tämmöistä? Eli se ei ole voitettu tauti, tämä spitaalikaan. Emil, sä oot erittäin hyvin sanottu, kyllä näyttää. Spitaali eli lepra. Eli tässä vähän lukuja. Suomesta on lepra hävinnyt lähes kokonaan. Miettikää tätä. Tässä lukee, että spitaali eli lepra on Suomesta hävinnyt lähes kokonaan. Eli se tarkoittaa, että sitä edelleenkin on, koska lähes-sanahan tarkoittaa, muuten siis lukee, että Suomesta hävinnyt kokonaan, mutta lähes-sana tarkoittaa, että Suomessakin on spitaalia vielä. Mutta maailmassa todetaan vuosittain noin 200 000 tautitapausta. Eli
sauvabakteeri aiheuttaa. Eurooppalaisen elimistö oppi hylkimään lepraa. Suomessa kuuluisin leprahoitolla oli Paraisten kaupungilla se Seilin sairaala, jonne jouduttuaan potilaalla ei ollut enää paluuta. Eurooppalainen elimistö hylkii lepraa. Eli tässä on Ari Korvallekin pohdittavaa, kun Ari on niitä vanhoja arabien ja israelilaisten tekemiä tekstejä tulkinnut oman maunsa mukaan, niin jos miettii, että niissä puhutaan leprasta, mikä levisi kyseisessä populaatiossa tehokkaasti, niin eurooppalainen ihminen, se ei leviäkään niin, että eurooppalainen elimistö hylkii lepraa. Eli tässä voi miettiä sitten, että olemmeko valittua kansaa, Ari Korva, koska valitulla kansalla lepra oli ongelma, mutta Peräpohjolan miehillä se ei ole ongelma. Eli tässäkin on mielenkiintoinen juttu pohdittavaksi. Ja Intiassa paljon on. Nykyisin tauti on helposti hoidettavassa monilääkehoidolla. Okei, eli sekin on selvä. Eli nykypäivänä lepra häviää. Emeli kysyy, että onko Ari Korva valittu mies jopa merkattu mies. Joo, mä en tiedä mihin hänet on valittu, se on toinen juttu. Mutta Ari Korva itse voi kertoa, mihin hänet on valittu. Onko Ari Korva niin sanottu, jos mietitään sillä tavalla näissä avaruuselokuvissa, kun sinne aina valitaan porukkaa kansasta, niin siinä vähän miettii, että mikä se määritelmä, miksi ne on valittu. Ja sitten kun puhutaan tästä niin sanotusti elämän jatkumisesta, niin Ari Korva on ilmeisesti omien puheittensa mukaan myöskin valittu tähän tehtävään, mutta en tiedä kyllä perusteita. Sitä on vaikea sanoa. Luulisin, että sinnekin on jonkunasteiset perusteet. Minä en ole menossa kyllä ikuiseen elämään. Että ajatuskin olisi aika rasittava, että joutuisi ikuisesti elämään. Ajattelee Emeli ikuisesti elämään, niin kyllä siinä alkaisi niin syömään jo miestä vähän enemmän. Mutta uskooko Emeli uudesti syntymään? Emeli uskoo uudelleen syntymään. Sitten siinä on pieni usko, Emeli, että sä synnyt raumalaiseksi seuraavassa elämässä. Ei voi tietää. Mutta toisaalta, jos sä uskot uudelleen syntymään, tarkoittaako se, että sä synnyt ihmisenä uudestaan vai jonain muuna oliona? Sitähän voi tietää. Jos se syntyy esimerkiksi amebana, niin sillähän ei ole sydäntä eikä aivoja, niin sehän ei tiedä edes syntyneensä. Eli tarkoitatko se, että sä syntyisit uudestaan nisäkkääksi vai voisiko olla, että olisi joku matelia tai nilviäinen tai mikä tahansa? Ari Korva kysyi, että syntyykö Lasarus uudestaan. Se oli sen aikainen huijaus. Se oli taikuri, teki sen homman. Toihan on tehnyt nykypäivän taikurit samanlaisia juttuja. Siellä on taikurit ollut, Ari Korva, silloin jo liikenteessä. Vanhin taikatemppu oli tuo Lasaruksen huude. Ja toinen oli se, että Jeesus ei pysy haudasta. Nämä on vanhimpia taikatemppuja, mitä on tiedossa. Varmaan kyllä tosi Egyptin historiassa saattaa olla vastaavia juttuja, mutta nämä on vanhimpia taikatemppuja, nämä Jeesuksen uudelleen syntymä ja Lasaruksen touhut. Ja Saaran touhut myöskin. Miksi Saara nauroi?
Niin, ja Ari Korvo, sähän tiedät, että Lasaruksesta on 2 tarinaa. Toinen on Johanneksen evankeliumissa ja toinen Luukkaan evankeliumissa. Lasarus oli eri henkilö. Joo. Eli siellä on Raamatun kootuusteksteissä ero, että puhutaanko Johanneksen vai Luukkaan evankeliumista. Eli täällä on selkeä ristiriita. Puhutaanko Johanneksen evankeliumista vai Luukkaan? Kuuko on nekrit? En usko, Kuuko, kyllä. Pistä Facebookiin kuva, muuten en usko. Joo, siellä on kova ristiriita, Ari Korva, Johanneksen ja Luukkaan evankeliumin välillä tästä Lasaruksesta. Mutta toisaalta eipä näistä vanhoista teksteistä kannata, ne on ihan tyhjä. Keskustellaan mielemmin Kalevalasta, mikä on meidän kansalliseepos niin sanotusti. Ja siellähän on kerrottu, miten ihmiskunta on saanut alkunsa ja siellä on Ukko Ylijumala ja Ahti Merenjumala ja Tapio Metsän Jumala ja niin edespäin. Niin nämä on selkeästi niin kuin totuutta, Ari Korva, että puhutaan niin kuin meidän omasta historiasta eli Kalevalasta, eikä lähdetä mitään länsirannan uskontoja ja Arabian ja Egyptin historiaa miettimään, vaan puhutaan meidän omasta uskonnosta eli Kalevalasta. Siellähän oli kaikki tarpeellinen. Siellä oli metsäjumala Tapio, minkä mukaan on alkoholikin tehty, ja Ahti Silliä on, ja Ukko Ylijumala. No nythän meillä on Ukko-palvelu tuon netissä yrittäjälle, ja mitäs muuta siellä on? Sampo Pankki tuo rahaa, ja onhan sitä paljon käytetty Kalevalan hahmoja suomalaisessa yritystoiminnassakin. Eli Kalevala on, Ari Korva, se meidän juttu. Suomen kansalliseepos. Kalevalan alussa luomismyytti, joka maailma syntyy Sotkan munasta. Sehän on muuten lähellä alkuräjähdystä toi Sotkan muna. Ristinusko on syrjäyttänyt meidän Kalevalan, eli siinä on valtaeliitti murjonut sen. Eli kyllä me lähdemme, Ari Korva, tähän Kalevalan uskomukseen. Kai mikä saat jokaisen kehittyyn Suomen kirjasta olisi hyvä löytää Kalevala. Vitsi, mun täytyy hommattua, mulla ei ole Kalevala, mutta täytyy hommattua. Heitä tuo Raamattu roskiin. Mulla on meidän vihki Raamattu, mutta mä taidan vaihtaa sen Kalevalaan. Eli tehdään radikaaleja toimenpiteitä. No, Raamattuhan on joku tuolla Arabimaissa, Egyptissä ja Länsirannalla kehitetty tekstit siellä. Miksi me niitä luettaisiin? Mä en oikein ymmärrä. Kai sä oot Oulussa enää -3 tästä päivälenkin, jossa on aamulla vihdoin sillä krossa-aineen liinalla. Joo, tänään on hyvä ulkoilukeli, plussan puolella iltapäivällä. Ajattele, Ari Korva, Kalevala on Suomen keskeinen symbolinen. Se on Suomen kansallisepos, joka on nostettu yhdeksi suomalaisen kansallisen kulttuurin kulmakivistä ja merkkipaaluista. Mieti sitä. Eli se, että niin vouhuttaa jotain Raamattua, niin se on ihan perseestä, kun meillä on Kalevalaa. Eli mun täytyy enää panostaa Kalevalaan. Kalevalan rooli suomalaisessa aatehistoriassa ja kansallisen kulttuurin rakennus on kansainvälisestikin vertaansa vailla. Mieti sitä. Kalevala on nähty ilmentävän ja kuvastavan kansallista henkeä, yhtenäistä sekä kansallisia ominaislaatuja. Lisäksi Kalevala on antanut suomalaisen useita erilaisia sankaruuskuvia.
Kalevala vaikuttaa Suomessa laajasti myös taiteisiin ja tieteisiin. Nykyisen Kalevalan merkitys kasvussa on venäjän karjalaisten keskuudessa karjalais-suomalaisena kansaneepoksena. Vuonna 1923 Kalevalalle elävänä epoksena myönnettiin Euroopan kulttuuriperintötunnus. Aika mielenkiintoista. Eli koulussahan pitäisi olla uskonnon opilla, tai mikä se on nämä elämänkatsomusopilla, pitäisi olla Kalevala. Eli suomalaisten eli karjalaisten kehittivät omanperäisen laulumuodon suuressa kulttuurimuutoksessa 1000-500 ennen ajanlaskun alkua. Eli aika aikaisin. Mä voisin rupea tällä kanavalla lukemaan Kalevalan tekstejä, tai ne pitäisi laulaa kai, mutta mä en tiedä lähdekö mä siihen. Matti Kuusi ja Matti Pellala, merkittävä osa kalevalaisen runoudesta on tullut Karjalan Pohjanmaalta ja Savosta tulleiden siirtolaisten mukana. Eli siis periaatteessa toihan olisi ihan lähtenytkin Pohjanmaalta ja Savosta toi Kalevalan runous. Vienan alueella tallennetut runouden juuret löytyvät Kainuussa ja Pohjois-Pohjanmaalla esiintyneestä perinteestä. Mutta siinä on myös Karjalasta ja Savosta saatuja vaikutteita. Myös Kari Salma kirjoitti 2015, että Vienan runonlaulantasuvut on pääosin tulleet Oulun jokivarresta Vienaan. Eli Oulun jokivarresta on lähtenyt Kalevalan sanoma tuonne Vienaan. Joo, aika mielenkiintoista. Tämäpä hauskaa tämä tarina kyllä. Maailma syntyi sotkan munasta ja Väinämöisen syntymä veden emosta. Joo. Tämähän muuten on Arikorva aika lähellä Raamatun satuja, tämä Kalevakin. Marjatta tulee raskaaksi syömästään puolukasta ja synnyttää pojan tallissa. Eli Kalevalassa Marjatta tulee raskaaksi puolukasta. Eli siinähän on toinen neitseellinen syntymä. Kun tässä oli puhetta, että Arikorva sanoi, että Jeesus Maria on ainut neitsyys synnyttänyt, niin onhan tämä Marjatta myöskin tullut raskaaksi puolukasta ja synnyttää pojan tallissa. Joo. Eli onhan täällä Kalevalassa samanlainen neitseellinen raskaus.
Väinänen on Kalevalan keskushenkilö, tietäjä, joo. Ilmarinen on seppä, joka kesyttää raunan. Tako Sammoni näin Pohjolan neidon. Louhi Pohjolan emäntä. Joukahainen, Väinämisen suuri haastaja. Kullervo on Untamalassa kasvanut Kalvakon orpolapsi, joka yrittää sopia tekee tuhoutua myydä orjaksi, selviytyy murhahdista ja kostaa, viettelee vaimossa sisään, lopuksi surmaa itsensä. Niin Kullervon kiroushan siinä on. Lemminkäinen on naisihminen ja seikkailija. Oi vitsi, mun täytyy kyllä nyt perehtyä tähän enemmän. Olen mä joskus lukenut Kalevalaa, mutta siitä on kyllä aikaa. Ja no runomitta, onhan tuossa Vänrikki Stoolin tarinoissakin se runomitta, mutta toihan voi olla ihan hauskaa. Ja nyt voidaan Ari Korvan kanssa vääntää sitä, kun Ari Korva sanoi, että vain yksi on neitseellinen henkilö, Raamatun Jeesus Maria, niin onhan myöskin Kalevalan Marjatta tullut raskaaksi puolukkaa syönyt. Eli nythän meillä on molemmilla sitten oma neitseellinen raskaus tiedossa. Ja vaikea kiistää, kun molemmat löytyy kirjasta. Ja Kalevalakin on hyvin vanhaa tekstiä, eli me kai ymmärrämme, että se on omalla tavallaan se on meidän suomalaisten historiaa, toi Kalevala. Raamattuhan ei liity suomalaisuuteen millään tavalla. Eli muslimeilla on tämä Korani ja juutalaisilla on Raamattu ja kristinusko ja sitten suomalaisilla on Kalevala. Eli tässähän nämä on nämä valtauskonnot, minkä puolesta hehkutamme. Jumala, täytyy oikein niin ottaa tämä asiaksi ja lukea tämä Kalevala. Katsotaanpa muuten Adlibriksessä on 17 € Kalevala. Joo. Katsotaan Elias Lönnröt Kalevala, 17 €, ei ole paha. Kieli on suomi. Sitten tässä teksti on englanniksi. No joo. Kalevalalla oli keskeinen rooli suomalaisen kansan identiteetin kehittymisessä. Johti jopa Suomen kielikiistä kiristymistä kasvavassa kansallisuuden tunteessa. Se johti jopa Suomen itsenäityyn Venäjältä 1917. Joo. Miksi täällä on 2 Kalevalaa? Nidattu. Kalevala. Ei. No joo. Siellä löytyy jopa itsikö. Tässä on aika huono tuo kansikuva, tuosta olisi ollut parempi. 475 sivua. Nauran tänä päivänä mukin väittää, että tuosta raskaaksi pettävästä pyhästä hengen sisusteista vähän se olisi lievirangaista. Niin. Mutta Marjakka tuli puolukasta ja Jeesus Maria tuli pyhästä hengestä. Nämä on näitä jänniä hommia. Naiset, jos olette paikalla, niin varovaisia nyt syksyllä puolukkametsässä, ettei tule paksuksi siitä sitten. Puolukan syömisestä voi helvetti. No joo, tämmöistä tämä on maailma ja ei kai
sille mitään voi. Tällä mennään. Jokainen uskoo mihin haluaa, eihän sille mitään. Eihän mikään välttämättä ole faktaa, kuten Esko Valtaajakin sanoi, että ei me tiedetä edes ollaanko me olemassa, niin mitäpä me täällä nyt murehditaan. Maailma jatkaa omalla radalla, ollaan me täällä sitä ihmettelemässä tai ei. 4,5 tuntia tänään olen tuhlannut teidän kallisarvoista aikaanne ja mä lähden nyt tästä valmistautumaan kuntosalille. Eli ei se muuta sen kummempaa tarvitse kuin henkistä valmistautumista, mutta kiitos kaikille, kun jaksatte tässä mukana olla ja palataan taas sitten jossain kohti asiaa. Mun täytyy oikeasti hakea kyllä toi Kalevala-kirjastosta ja perehtyä siihen vähän tarkemmin, että antaisiko se mulla jotain uutta syvyyttä asioihin. Voi olla näin. Ainahan lukeminen jollain tavalla antaa jotain ihmiselle. Joko ajateltavaa sitten tai sitten tarvitsee ajatella vähemmän, mutta jompaa kumpaa. Mutta kiitos kaikille ja mukavaa viikonloppua. Aurinkoista ja mukavaa viikonloppua.